Pyydän edustajia ottamaan paikkansa. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja edelleen pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Vehviläinen. Puhemies. Pääministeri on korostanut, että mitä enemmän tehdään pidemmän aikavälin uudistuksia, joilla turvataan yhteiskuntamme rahoituspohja ja hyvinvointi, sitä vähemmän tarvitaan välittömiä leikkauksia ja verojen korotuksia. Esimerkkinä pitkän aikavälin uudistuksista olette moneen kertaan ottaneet esille työurien pidentämisen. Pyysitte ennen joulua työmarkkinajärjestöiltä esityksiä eilisen mennessä näistä työurien pidentämisestä, ja nyt tiedämme sen, että tämähän oli täydellinen pannukakku, ette eilen saaneet yhtäkään, ette ainuttakaan esitystä. Kiitos. Työurien pidentämisestä. Ja kysynkin nyt teiltä, arvoisa pääministeri, että mitä te vastuullisena pääministerinä aiotte tässä tilanteessa tehdä, sillä tekemättä ei voi jättää. Pääministeri Katainen. Arvoisa herra puhemies, ensinnäkin kiitokset siitä, että pidätte minua vastuullisena. Me tuossa puoliväli-istunnossa ja erityisesti sitten kehysriihessä etsimme ratkaisuja kolmeen asiakokonaisuuteen. Noista ensimmäinen on tietysti valtiontalouden budjettisopeutus niin, että voimme varmistua siitä, että velkaantumiskehitys käännetään laskuun. Mehän vuosi sitten teimme päätöksiä, mutta maali on liikkunut. Toinen, etsimme ratkaisuja kilpailukyvyn ja kasvun vauhdittamiseksi, eli uusien työpaikkojen synnyttämiseksi. Ja kolmanneksi, etsimme niitä keinoja, jotka on puhtaasti hallituksen käsissä, jolla tätä kestävyysvajetta voitaisiin kuroa umpeen. Mutta se on todella iso haaste edelleenkin. Työmarkkinajärjestöillä on edelleenkin tässä asiassa erittäin suuri vastuu, koska perinteisesti Suomessa työuriin liittyvistä asioista työmarkkinaosapuolet ovat neuvotelleet ja päätyneet yhteisiin ratkaisuihin, että katsotaan nyt, mitä sieltä vielä on saatavissa ja onko joskus myöhemmin jotakin saatavissa. Mutta olen samaa mieltä teidän kanssa, tekemättäkään ei voi olla. Ja pyydän niitä edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta. Edustaja Vehviläinen. Arvoisa puhemies, niin pääministeri, te ette tässä vastauksessa ne pystyneet kertomaan yhtään konkreettista esitystä työurien pidentämiseksi. Todettakoon se, että tämä nykyinen eläkejärjestelmämme on kaiken kaikkiaan kyllä hieno, joustavinen eläkeikineen. Siitä on tullut paljon kiitosta, mutta sen ehkä huonoin puoli on se, että se ei ota riittävällä tavalla huomioon sitä tosiasiaa, että me suomalaiset olemme saavuttaneet sen, että me elämme entistä pidempään. Ja tästähän tässä on kysymys, eli miten me pystymme turvaamaan tulevaisuuden hyvinvoinnin, meidän palvelut. Ja me keskustassa katsotaan, että tarvitsemme lisää työtä, lisää työpaikkoja, nopeampaa valmistumista, parempaa, laadukkaampaa työelämää ja sitten ikääntyneiden työntekijöiden arvostusta siellä työpaikoilla, eli niistä aineksista tämä syntyisi. Mutta kysyn kyllä uudestaan teiltä, että missä ovat ne teidän oma-aloitteiset toimenne? Eihän voi olla niin, että työurien pidentäminen olisi ainoastaan vain työmarkkinajärjestöjen asia. Pääministeri Katainen. Puhemies, niin kuin tuossa totesin, niin me kehysriiheen mennessä tai kehysriihessä etsimme ratkaisuja näihin, että vielä meillä ei ole päätöksiä, mutta niitä päätöksiä tullaan tekemään. Ihan oikein sanotte, että ei se yksin voi olla työmarkkinajärjestöjen käsissä. Yhtä sun toista voidaan tehdä ilman työmarkkinajärjestöjäkin, mutta kaiken kaikkiaan niin työmarkkinajärjestöjen rooliin kuuluu niin paljon semmoisia asioita, joilla on todella iso merkitys kestävyysvajeeseen, eli tosi iso merkitys siihen, kuinka työurat pitenevät ja kuinka työssä jaksetaan pidempään. Eli heilläkin on vastuu, erittäin iso vastuu. Ihan samaa mieltä kaikesta, mitä tuossa totesitte. Meillä eläkejärjestelmä on sinänsä ihan hyvä, mutta siinä on semmoinen, että kun elinajat pitenevät,
terveet elinvuodet pitenevät, niin nykyjärjestelmän mukaan eläke leikkautuu. Ja sen sijaan, että sitten työurat pitenisivät. Ja se on kyllä haaste. Se on ihan toimeentulohaaste. Ja sitten toisaalta me tarvitaan pidempiä työuria. Edustaja Sipilä. Arvoisa puhemies, työurien jatkamiseksi pitää tehdä monia toimia, niin kuin pääministeri tuossa totesi. Terveet elinvuodet edellyttävät sitä, että työssä ollaan pitempi pätkä. Tarvitaan toimia sinne työurien alkupäähän, koulutukseen, ennen kaikkea siihen keskelle, johtamiseen, mutta tarvitaan myöskin toimia työurien jatkamiseksi sieltä loppupäästä. Nyt työmarkkinajärjestöt ovat arvostelleet hallitusta siitä, että heille ulkoistettiin tämä tehtävä, mutta samaan aikaan kuitenkin toinen päähallituspuolue on ilmoittanut etukäteen, että tämä hallitus ei tule tekemään eläkeiän nostamisen päätöstä. Te olette ilmoittaneet, että jos ei sitä tehdä, niin sitten tulee veronkiristyksiä ja leikkauksia. Voisitteko vähän avata nyt, minkälaisia leikkauksia on tulossa, jos ei tätä ehdotusta tule? Pääministeri Katainen. No näistä asioista me tehdään päätöksiä sinne kehysriihen yhteydessä, että ei meillä vielä ole päätöksiä tästä tehty. Sen tietysti kaikki tietääkin, että kehysriihe on se paikka, jolloin tämmöisiä isoja ratkaisuja tehdään, mutta semmoinen kritiikki, että hallitus ulkoistaa päätöksentekoa työmarkkinajärjestöille, niin sitä minä en kyllä hyväksy sen takia, että työmarkkinajärjestöt ovat perinteisesti Suomessa valmistelleet ja etsineet ratkaisuja nimenomaan vaikkapa eläkejärjestelmän kehittämiseen tai moneen muuhun työurakysymykseen. Eli se on perinteisesti ollut ja sieltä on aina tähän saakka tullut ratkaisuja. Eli sen takia heiltä on vaadittu ja pyydetty esityksiä. Niitä ei valitettavasti ole saatu. Mutta tämä ei ole pelkästään työmarkkinajärjestöjen kahdenvälinen kysymys, vaan he ovat vastuussa koko Suomelle siitä, että miten paljon Suomessa on työpaikkoja ja miten pitkiä työuria tehdään. Edustaja Soini. Herra puhemies, eläke ja työvuosien nostaminen on hyväksyttävä tavoite. Meillä on aika hyvä lainsäädäntö 63-68, joka kannustaa, ja se on hyvä puoli tätä. Mutta yleinen eläkeiän nostaminen ei auta, jos ihminen ei ole työkykyinen. Ja tämä on se suuri ongelma, mitenkä ihmiset pysyvät työkykyisenä sekä fyysisesti että henkisesti. Ja tähän liittyy vielä sitten työpaikkakiusaamiset, ikärasismit, monet muut tällaiset inhimilliset ongelmat. Mitä hallitus on tehnyt ja aikoo tehdä, että nimenomaan tämä työssä jaksaminen ja etenkin mielenterveyspuolella niin kuin paranee? Ja tässä yksi mittari on aina ikävällä tavalla hyvä. Mikä osa nuorista pystyy asepalvelukseen, se kertoo aika paljon tästä asiasta. Eli mitä hyvää aiotte tehdä? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, tuo minkä edustaja Soini kuvaili tämän haasteen, niin se on hyvin pitkälti luonteeltaan semmoinen, johon ei lainsäädännöllisiä vastauksia oikeastaan kovasti ole. Meillä on totta kai terveydenhuoltoa ja nuorten syrjäytymistä ehkäistä hyvin monella tavalla. Nuorisotakuuseen takuuajattelu on otettu ja yritetään saada siis mahdollisimman monet nuoret kouluun ja koulun penkiltä työelämään ja näin. Mutta ehkä ne kaikkein suurimmat ja vaikuttavimmat vastaukset tähän tulee siitä työelämästä itsestään. Meillä on paljon yrityksiä, joissa on otettu vapaaehtoisesti, omaehtoisesti esimerkiksi tämmöisille ikääntymineille, kokeneemmille työntekijöille erillisiä ohjelmia, joilla tuetaan terveyden edistämistä ja osoitetaan monella muulla tavalla sen kokeneemman työntekijän arvostusta. Ja näissä työpaikoissa yleensä työurat ovat myös pidempiä. Mä kannustaisinkin yrityksiä ja työelämää ylipäänsä katsomaan näitä parhaita käytäntöjä, koska sillä on tosi iso merkitys. Lainsäätäjä ei voi mennä sen työpaikalle sisälle ja sanoa, että näin pitää toimia, vaan kyllä se tulee vapaaehtoisuuden kautta. Edustaja Lindström. Arvoisa herra puhemies, pari näkökulmaa tähän äärettömän tärkeään kysymykseen. Kysyisin hallituksen linjan perään vielä uudestaan, olen kysynyt sitä jo monta kertaa, eli
Onko hallituksen linja pakottaa ihmiset jaksamaan työelämässä kategorisella eläkeiän nostamisella vai olisiko se oikea keino kuitenkin panostaa sinne työpaikoille, työhyvinvointiin ja toiseksi, erityisesti kuntatasolla, sairauspoissaolot ovat äärettömän kovia ja tämä kuntauudistus tuskin helpottaa tätä tilannetta. Miten hallitus aikoo tukea kuntia ja niiden työntekijöitä tässä muutosaallossa? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, ketähän ei voi pakottaa jaksamaan. Meillä on samaan aikaan kuntia, joissa työelämä on kestävää, jossa ihmiset jaksavat ja haluavat ja saavat tehdä terveenä ja normaalimittaisia työuria. Samaan aikaan on sitten kuntia, joissa se ei ole mahdollista. Aivan yhtä lailla yrityksissä on tavattomasti eroja. Tämä vaan osoittaa sen, että ne sosiaaliset innovaatiot, jos niitä nyt sillä nimellä kutsuu, mitä työpaikoilla tehdään, niin niillä on mielettömän suuri merkitys. Eli lainsäädännöllä ei pystytä takaamaan fiksua käyttäytymistä tai järkevää toimintaa. Et lainsäätäjä tekee tietysti se, mikä pystyy terveydenhuoltoon ja terveyden edistämiseen, mutta kyllä ne käytännön työt tehdään siellä työpaikoilla tai muutokset tehdään työpaikoilla. Kuntauudistuksella voi olla se merkitys, että meillä on vahvempia kuntia, joissa pystytään maksamaan ihmisille palkkaa ja palkkaamaan riittävä määrä henkilökuntaa, ettei työn alle sitten uuta. Edustaja Rehula. Puhemies, arvoisa pääministeri, se on kyllä hyvä, että meillä on yhteinen näkemys siitä, että tässä maassa tarvitaan lisää työtä, tarvitaan työelämän kehittämistä, tarvitaan nopeampaa valmistumista opinnoista ja tarvitaan lainsäädännöllisiä muutoksia eläkeasioissa. Arvoisa pääministeri, teiltä kysyttiin aika suoraan, että mitkä ovat ne teidän keinonne, jolla te tulevassa puolivälitarkistuksessa ne teette päätöksiä. Kolmikantainen sopimusyhteiskunta on vahvimmillaan silloin, kun se pystyy tuottamaan sekä esityksiä että pystytään tekemään päätöksiä. Te vastasitte edustaja Vehviläisen kysymykseen, että tullaan tekemään suora lainaus, yhtä sun toista voidaan tehdä. Ja sitten te vakuutitte edustajille Vehviläinen ja Sipilä, että te teette päätöksiä. Kertokaa 300 000 TV-katsojalle, lehteriyleisölle ja muille paikallaolijoille, mitä tuo yhtä sun toista voidaan tehdä ihan oikeasti tarkoittaa. Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, niin kuin minä totesin, niin ne päätökset tehdään silloin kehysriihessä, eikä meillä niitä päätöksiä tällä hetkellä ole. Näinhän tietysti jokaisella päätöksellä on aina oma aikansa, ja kaikki tietävät, että se aika on 21.3., jolloin näitä päätöksiä tehdään. En lähde niitä nyt ennakoimaan, mitä ne on, koska hallituksella ei ole vielä valmista, mutta neuvotellaan ja etsitään yhdessä niitä keinoja, mutta hallitus ei yksin pysty koko kestävyysvajetta umpeen kuromaan. Me tarvitaan siihen myös työmarkkinajärjestöjä. Valitettavasti heidän vastaus oli se, että heillä ei ole ollut kykyä päättää asioista vielä, mutta mä uskon, että jossakin vaiheessa heillä on, koska ei näitä asioita karkuun pääse. Edustaja Matikainen Kallström. Arvoisa puhemies, siis se, että me saadaan työuria pidemmäksi, niin me tarvitaan työmäärän lisääntymistä ja lisäämistä, ja siihen on nimenomaan ne kasvun tehtävät, kasvu, että saamme Suomen kasvuun, me saamme sitä työmäärää lisättyä. Mutta se, että työuria pystytään lisäämään monestakin paikasta, ja olisin halunnut korostaa sen, että meillä tällä hetkellä keskimäärin opiskelemaan pääsemisen vuosimäärä on 4,6. Se on aivan liian pitkä siitä, että nuori pääsee opiskelemaan. Siinä ikävaiheessa hukataan monta kuukautta. Ja toisaalta sitten olisin myöskin kysynyt sitä, että mitä ensinnäkin tämän eteen tehdään, että nuoret saadaan opiskelemaan. Se on se takuukysymys on yksi, mutta se ei riitä. Se, että myöskin tehdään saneerauksia vanhemmista ikäluokista. Mitä tänne voidaan tehdä, jotta se asenneilmapiiri muuttuu, että myös nämä 50 plus olisivat mielenkiintoisia työmarkkinoilla? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, opetusministeri saattaa olla halukas vastaamaan tähän nopeampaan opiskeluun pääsyyn. Se on totta, erittäin hyvä huomio, että meillä menee näissä välivuosissa monta arvokasta työvuotta. Että sieltä saataisiin ne vuodet, siellä nuorten päässä on aivan yhtä arvokkaita kuin sitten loppupään vuodet. Mutta tästä ikääntyneempien tai kokeneimpien työntekijöiden arvostuksesta, niin
niin se on kyllä Suomessa tämmöinen henkinen heikkous, että meillä ei sitä kokemusta arvosteta. Nyt täällä on nyt viime päivien aikana aika paljon tästäkin teemasta puhuttu, niin hyvin yleinen tarina, mihin törmää tuolla toreilla ja kauppakeskuksissa, on se, että ihminen sanoo, että on tehnyt 35 vuotta työtä ja yritys joutui vaikeuksiin ja työpaikka loppui. Ja nyt kun on hakenut työtä, niin ei sitä suoraan sanota, mutta kyllä sen haastattelussa tuntee, että ikä on se ongelma. Ja tämä on henkinen vaiva Suomessa. Se on täysin anteeksi antamatonta. Sille ikärasismille pitää saada kerta kaikkiaan loppu. Lainsäädäntö ei todennäköisesti siihen hirveästi auta. Mutta kun meillä tulee olemaan tiukkaa työvoiman riittävyydestä, niin minä uskon, että tämä jo itsestään tulee muuttamaan tilannetta. Edustaja Korhonen. Arvoisa herra puhemies, välillä tulee aina sellainen ajatus mieleen, että tätä ongelmaa lähestytään vähän väärästä tulokulmasta, kun puhutaan mekaanisesta eläkeiän nostamisesta ja sen kautta saavutettavista tuloksista. Meillä on hyvät tulokset edestä eläkeuudistuksesta. Se nosti enempi eläköitymisikä kuin mikään muu. Mutta nyt kannattaisi joskus miettiä myös sitä, että mikä on tämä työnantajakuva. Ja arvoisat ministerit ja myös koko eduskunta, me olemme edustamassa melkoista työnantajaa. Ja onko valtio tehnyt työnantajana kaiken sen, mitä se voi hyvän työnantajan rooliin hakea? Mä uskalla epäillä, että pikkusen on tekemistä ehkä meilläkin. Ja toisaalta myös tässä salissa on valtava määrä kuntien valtuutettuja, jotka myös on työnantajan edustajia. Kannattaisiko meidän joskus käydä sitä keskustelua, herra pääministeri, myös siitä näkökulmasta, että mikä on oikeasti tämä työnantajan rooli ja kantaa myös vastuumme siitä tässä salissa? Pääministeri Katainen. Herra puhemies, ihan hyvä huomio. Valtiovarainministeri ei ole nyt täällä paikalla, mutta entisiltä ajoilta muistan sen, että kun valtiovarainministeriössä ollaan vastuussa valtiotyönantajuudesta noin niin kuin konsernitasolla, niin kyllä tällä saralla paljon on tehty. En väitä sitä, etteikö valtiolla työnantajuudessa olisi ongelmia tai työelämässä olisi ongelmia, voitaisiin asioita tehdä paremmin, mutta mä uskaltaisin väittää, että valtio on Suomessa aika lailla edelläkävijöiden joukossa siinä, miten esimerkiksi muutostilanteissa työntekijöitä tuetaan ja etsitään niitä uusia mahdollisuuksia. Eli valtio on kohtuullisen edistysmielinen ollut tässä, mutta en väitä sitä ollenkaan, etteikö vielä tehtävä olisi. Edustaja Rantakangas. Hiljattain tiedotusvälineissä SAK ja STTK:n puheenjohtajat kertoivat, että syksyllä jatketaan neuvotteluja näistä työurakysymyksistä. Täällä pääministeri totesi, että kehysriihessä tarvitaan päätökset työurakysymyksistä, mutta myöskin talouden kasvuun liittyvistä kysymyksistä. Voiko tämä yhtälö siis käytännössäkään toimia, vai toimiko hallitus sillä tavalla, että vielä kerran tämä pallo annetaan työmarkkinajärjestöille? Onhan se aika erikoinen tilanne, kun nyt tarvittaisiin nimenomaan päätöksiä, jämeriä päätöksiä, miten talouden kasvua vahvistetaan, miten työuria jatketaan ja miten saadaan niin kuin vahvempi näkymä Suomen nousulle. Ette kai te voi jättää tätä kysymystä syksyksi odottelemaan ja sitä kautta niin kuin epätietoisuuden varaan. Nyt on todella kriisitietoisuus hukassa, jos tätä kysymystä ei pysty ratkaisemaan nyt nopealla aikataululla. Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies. Jos edustaja Rantakangas tarkoittaa sitä, että hallitus tekisi itse eläkeuudistuksen kuulematta työmarkkinajärjestöjä, niin sitä me ei varmaankaan tehdä. Työmarkkinajärjestöt ovat sopineet omasta neuvotteluaikataulustaan. Me tietysti olisimme toivoneet, että he olisivat tuoneet erilaisia keinoja työurien pidentämiseen jo nyt kehysriiheen. Tämän hetken tieto on, että he eivät sitä kykene tekemään. Joten hallituksen pitää sitten etsiä muita keinoja kestävyysvajeen paikkaamiseen. Ja sitä työtä kehysriihessä tullaan tekemään. Edustaja Kantola. Eläketurvakeskuksen tänään julkaiseman uutisen mukaan suomalaisten keskimääräinen eläkkeelläoloaika on pidentynyt viimeisen 10 vuoden aikana huimasti, mutta samaan aikaan myös työurat ovat viimeisen 10 vuoden aikana pidentyneet useilla vuosilla. Näin siis tänään julkaistun uutisen mukaan. Kun työurien pidentämistä pyritään tästä jatkamaan, niin sieltä työuran alkupuolesta pitäisi tietysti saada sitä pidennystä aikaan. Kysyisinkin, minkälaisia toimia hallituksen suunnitelmissa on
tehdä sen eteen, että päätoiminen opiskelu olisi paremmin mahdollista, jotta opiskelu olisi tiiviimpää ja sitten valmistuminen ja siirtyminen työelämään tapahtuisi nopeammin? Ministeri Arhinmäki. Arvoisa puhemies, ensimmäinen kysymys on se, että miten päästään nopeammin niin haluttuihin opintoihin. Siinä jää välivuosia, tarvitaan opinto-ohjausta ja tarvitaan sitä, että päästään nopeammin kiinni. Toinen seikka, että opintojen aikana, erityisesti korkeakoulu-yliopisto-opinnoissa, niin voitaisiinko esimerkiksi lukukausia pidentää niin, että pystyttäisiin enemmän suorittamaan opintoja ja myös joustavuutta niin, että yksittäiset kurssin väliin ei tarkoita, että seuraan kerran vasta vuoden päästä voidaan suorittaa. Nämä on sellaisia pehmeitä keinoja, joilla aidosti saadaan nopeutettua. Opintotuki tällä hetkellä ei tasolta ole sellainen, että se mahdollistaa täyspäivästä opiskelua kaikkien osalta, vaan aika moni joutuu käymään töissä. Ja tässä taloudellisessa tilanteessa voi olla vaikea nostaa opintotuen tasoa, mutta samaan aikaan vaikea nähdä, että se, että heikennettäisiin tai lainapainotettaisiin opintotukea, niin se erityisesti nopeuttaisi. Voi käydä juuri päinvastoin, että ihmiset joutuu käydä opiskelijat entistä enemmän töissä, ja se hidastuu entisestään se opiskelu. Näiden niin kuin reunaehtojen ympärillä me yritetään löytää sellaista ratkaisua, jolla pystyttäisiin parantamaan opiskelumahdollisuuksia ja niin, että opiskelijat valmistuisivat nopeammin. Edustaja Alanko-Kahiluoto. Johtaja. Jos eläkeikä ei nouse, niin köyhät varmasti kärsivät eniten, koska silloin emme pysty pitämään nykyisiä palveluita yllä. Sen vuoksi eläkeikien nostaminen on erittäin tärkeää. Mutta vaikka eläkeikä nousisi, niin se ei auta yhtään niitä nuoria, jotka tällä hetkellä jäävät työelämän ulkopuolelle sen vuoksi, että eivät valmistu peruskoulusta tai putoavat koulutusjärjestelmän ulkopuolelle toisella asteella. Mitä hallitus on tekemässä näiden nuorten hyväksi? On paljon puhuttu siitä, että saisimme tällä hallituskaudella opiskelija- ja oppilashuoltolain käsittelyyn, joka esimerkiksi parantaisi psykologipalveluiden saatavuutta oppilaitoksissa. Ministeri Gustafsson. Niin, arvoisa puhemies, opiskelijahuoltolakiesitys on käytännössä valmis. Se on tällä hetkellä lausunnoilla. Ja uskallan luvata, että tämä opiskelijahuoltolakiesitys tulee nyt keväällä, kevät-talvella eduskuntaan. Ja aivan niin kuin edustaja Alanko-Kahiluoto sanoi, niin se mahdollistaa merkittävän panostuksen lasten ja nuorten terveydenhuollon ennaltaehkäisyyn ja sen parantamiseen. Mitä tulee sen kysymyksen alkuosaan, niin hallitushan on tehnyt hartiavoimin töitä nyt sen suhteen, että nuoret pääsevät peruskoulun jälkeen opintojen pariin. Me olemme uusineet nyt tätä opiskelijavalintajärjestelmää niin, että se itse asiassa antaa merkittävästi paremman mahdollisuuden, itse asiassa takuun sille, että nuori pääsee joko lukioon, ammattikouluun tai sitten kymppiluokkiin tai vastaaviin. Että nuoret eivät jää siinä vaiheessa hunningolle. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Jurva. Arvoisa herra puhemies. Sosiaali- ja terveydenhoitoalan työvoimapulasta on puhuttu jo pitkään, ja viimeisimmässä työ- ja elinkeinoministeriön analyysissä todetaan, että työvoimapula ei ratkea ilman rekrytointia ulkomailta. Kuitenkin samaan aikaan monet nuoret, jotka haluaisivat sosiaali- ja terveydenhoitoalalle, jäävät ilman opiskelupaikkaa. Herääkin kysymys, onko meillä pula ulkomaisesta työvoimasta vai opiskelupaikoista? Kysynkin asianomaiselta ministeriltä, näkeekö hallitus tarpeellisena rekrytoida sosiaali- ja terveydenhoitoalalle työntekijöitä ulkomailta, ja onko hallitus ajatellut alkaa toteuttaa sellaista työvoimapolitiikkaa, jolla pyritään ohjaamaan työvoimaa sinne, missä sitä tarvitaan? Ja ministeri Guzenina Richardson. Arvoisa puhemies, meillähän tällä hetkellä täällä Suomessa on noin 30 000 hoito- ja hoiva-alan ammattilaista siirtynyt toisiin hommiin. Tehy on tehnyt asiasta kyselyn ja sen mukaan ovat olleet hyvin motivoituneita siinä vaiheessa, kun ovat
töihin päässeet, mutta sitten hyvin nopeasti ovat katsoneet, noin 40% on katsonut, että eivät jaksa työuran loppuun saakka siinä työssä, johon heidät on koulutettu. Nyt näkisin, että tässä täytyy tätä kysymystä lähestyä moneltakin kantilta. Me tarvitsemme tulevaisuudessa aivan varmasti myöskin ulkomailta tulevia työntekijöitä, jotta me pystymme turvaamaan meidän palvelut, mutta samaan aikaan meidän pitää myöskin huolta siitä, että meillä Suomessa työskentelyolosuhteet ovat sellaiset, että ihmiset jaksavat sitten siellä hoito- ja hoiva-alalla. Ja pyydän niitä edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Jurva. Arvoisa herra puhemies, kuten ministeri tuossa otti esille tämän 30 000 sairaanhoitajan ja lähihoitajan koulutuksen saaneet, jotka ovat vaihtaneet alaa, niin on myös tehty tutkimuksia ja selvityksiä, että merkittävä osa nykyisestä hoitoalan henkilökunnasta pohtii alanvaihtoa, vaikka kokee työskentelevänsä toiveammatissaan. Hoitoala kiinnostaa ihmisiä, mutta alan työolosuhteet ja palkkaus eivät ole kunnossa. Eli tälle on jotain tehtävä ja nämä ongelmat tuskin ratkeavat tuomalla hoitohenkilökuntaa ulkomailta. Joten kysynkin ministeriltä, tiedostaako hallitus sen, tai kuten sanoit, että tiedostatte tämän 30 000 hoitajan määrän, jotka eivät hoitoalalla työskentele, mutta onko teillä keinoja, jolla parannetaan tätä arvokasta työtä tekevän hoitohenkilökunnan asemaa, ihan konkreettisia keinoja? Ministeri Guzenina-Richardson. Arvoisa puhemies, meillä todellakin on samat tiedot nyt käytössä. 41% ei usko jaksavansa työuran loppuun ja 35% harkitsee alanvaihtoa top-tykkänään. Eli kyllä tämä on hyvinkin hälyttävä viesti ja hallituksella aivan erityisen hyvin tiedossa. Ja sen vuoksi me olemme lähteneet kehittämään sosiaali- ja terveydenhuollon työtapoja. Kuntapalvelurakenneuudistuksella myöskin pyritään varmistamaan se, että meillä ei ole sellaisia heikkoja yksiköitä, joissa joutuu työskentelemään ilman muun työyhteisön tukea. Esimerkiksi lastensuojelussa saattaa olla hyvinkin hankalia tilanteita, jossa vaikkapa yksi sosiaalityöntekijä vastaa liian laajan väestöpohjan lastensuojelutapauksista. Ja tällöin totta kai se työmotivaatio heikkenee, mutta kuten totesin, niin tulevaisuudessa näkymät ovat kyllä sellaiset, että ei Suomi tule pärjäämään yksin, ja silloin meidän pitää myöskin miettiä, millä tavalla me houkuttelemme tänne esimerkiksi Ruotsista, Virosta ja muualta Euroopasta sellaisia työntekijöitä, jotka pystyvät täällä työskentelemään, haluavat täällä työskennellä ja pysyvät sitten täällä myöskin sen työuran loppuun asti. Edustaja Koskela. Arvoisa puhemies. Todellakin noin 30 000 hoitoalan koulutuksen saanutta henkilökuntaa työskentelee joko ulkomailla tai on vaihtanut työpaikkaa. Mielestäni tulisi kiinnittää erityistä huomiota työolosuhteisiin. Kunnat säästävät sijaistyövoimasta ja vakituinen hoitohenkilökunta joutuu tekemään tuplavuoroja. Esimerkiksi jäämään iltavuorosta yövuoroon. Yhtäjaksoinen työaika on näin jopa 17 tuntia. Vuorokauden vaihtuessa tämä on sallittua työaikalain puitteissa. Arvoisa ministeri, miten aiotte puuttua näihin epäkohtiin hoitoalalla ja miten kiinnittää huomiota, että näissä olosuhteissa henkilökunta jaksaa tehdä näin pitkiä työvuoroja? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, aivan niin kuin täällä on todettu, niin meillä on todella suuri pula tulevaisuudessa sosiaali- ja terveysalan henkilöstöstä ja on arvioitu, että vuosina 2008-2020 välisenä aikana tarvitaan 234 000 uutta työntekijää sosiaali- ja terveydenhuoltoon. Sitä selittää 70% eläkepoistuma ja sitten tarvitaan todellakin uusia henkilöitä. Tässä on esitetty erilaisia vaihtoehtoja sen ratkaisemiseksi. Myöskin aloituspaikkoja on lisätty, mutta aivan niin kuin kysyjä kysyi, myös työoloilla on merkitystä. Meillä on niin sanottu työhyvinvointifoorumi, jossa pohditaan myöskin työelämän laatuun on kiinnitetty huomiota tässä hallituksessa. Meillä on myös johtamisen verkosto ja nyt aivan uutena on myöskin se, että me pohdimme, miten työväkivaltaa voidaan vähentää, koska sekin on vetovoimaa vähentävä, jos on pelko väkivallasta, aivan niin kuin tämä traaginen tapaus ennen joulua tuossa Lappeenrannassa. Ja näistä työajoista, mistä puhuitte, juuri eilen tässä salissa esittelin työturvallisuuslain muutoksen, jossa nyt työturvallisuuslaki tulee sanomaan, että myöskin työaikaa pitää seurata, koska sillä on vaikutusta siihen työhyvinvointiin. Edustaja Saarikko. Arvoisa puhemies, tämä on tärkeä kysymys, joka nostettiin esiin ikään kuin jatkoksi tälle työurapohdinnalle.
kyllä se, miten töissä jaksaa ja viihtyy ja alalla pysyy, on pitkälti myös työhyvinvointi- ja johtamiskysymys työpaikoilla. Mutta onhan se myös henkilöstömääräkysymys. Tässä yhteydessä, kun pitkälti sosiaali- ja terveydenalan huutava hoitajapula, joka tulevaisuudessa on edessä, liittyy Suomen väestön ikääntymiseen, on ehkä syytä vielä kääntää katse siihen pitkälliseen vanhuspalvelulakiprosessiin, jota eduskunnassa viime syksynä käytiin. Se lopputulemahan oli sitten kaiken hallituksen sisäisen suuren väännön jälkeen, että sitä henkilöstömitoitusta ei lakiin kirjattu, se ei tullut asetukseenkaan ja lopulta se on ikään kuin ilmaan laitettu toive, että ehkä näin sitten joskus tulisi tapahtumaan. Kysyisinkin, arvoisa puhemies, peruspalveluministeriltä, miten olette nyt saaneet palautetta kunnista tämän lain, kun se kohta tulee voimaan, sitä pitäisi kovaa vauhtia nyt kunnissa valmistella, ja miten ajattelette tämän henkilöstömitoituksen toteutumisesta, se jos mikä liittyy työssä jaksamiseen ja työhyvinvointiin? Ministeri Guzenina Richardson. Arvoisa puhemies, vanhuspalvelulaki astuu todellakin voimaan ensi kesänä ja kunnissa on syytä jo valmistautua. Monissa kunnissa suunnitelmia on tehty, millä tavalla lakia lähdetään sitten implementoimaan käytännössä. Tähän lakiin sisältyy 27 miljoonaa euroa lisähenkilöstön palkkaamiseen. Tämä sovittiin jo aikoinaan siinä lain valmisteluvaiheessa, kun me jyvitimme sitten lain eri pykälät ja katsoimme, että tämä lisähenkilöstön parkkaaminen, se liittyy todella paljon paitsi työhyvinvointiin, niin myöskin hoidon laadun turvaamiseen. Ja edustaja Syskovits. Arvoisa herra puhemies, pääkaupunkiseudulla on huutava pula hoitohenkilökunnasta ja ymmärtääkseni yksi syy näihin ongelmiin juuri tällä alueella on se, että täällä asunnot ovat hyvin kalliita, sekä vuokra- että omistusasunnot, ja tavallisten sairaanhoitajien tai perushoitajien on aika vaikea täällä pystyä palkallaan tulemaan toimeen näissä olosuhteissa. Ministeri Kiuru, olette julmistellut julkisuudessa sillä, miten aiotte ryhtyä ponteviin toimiin asuntotilanteen kohentamiseksi nimenomaan pääkaupunkiseudulla ja ennen kaikkea edullisempien vuokra-asuntojen tuotannon lisäämiseksi, joka tuotanto taitaa olla historiallisen alhaisissa lukemissa. Kysyn teiltä, ministeri Kiuru, mitä olette konkreettisesti tekemässä pääkaupunkiseudun asuntotilanteen helpottamiseksi? Ministeri Kiuru. Ja arvoisa puhemies, kiitän myöskin mahdollisuudesta osallistua tähän keskusteluun, koska koen, että työvoiman liikkuvuuden ja saatavuuden varmistamiseksi niin asuntopoliittisiakin toimia tarvitaan. Ja minusta edustaja kysyy hyvin siitä, että otammeko nämä asiat tosissamme. Mä oon nyt 1,5 vuotta katsonut tätä pääkaupunkiseudun toimintaa. Me ollaan monelta osin eduskunnan tahtotila laitettu kuntoon, kuntien tahtotila. Ja meillä on olemassa jo vanhoja välineitä, mutta on myönnettävä, että ne eivät kaikki ole riittäviä. Siksi tarvitaan uusia toimia. Ja olen nyt saanut tämän hallitusrivistön myöskin vakuuttumaan siitä, että me voimme asuntopoliittisia toimia ottaa puolivälitarkasteluun ja sitten myöskin riihessä näitä lisätoimia esittää. Edustaja kysyi myös, että minkälaisia ne voisivat konkreettisesti olla. Ne ovat juuri niitä, joilla me olemme aikaisemminkin käyneet yhteiskuntapoliittista keskustelua. On ensinnäkin myönnettävä, että valitettavasti meillä enää ei ole sellaisia yleishyödyllisiä toimijoita, jotka heti tulisivat markkinoille hoitamaan tätä asuntopoliittista hankalaa pullonkaulaa erityisesti pääkaupunkiseudulla. Eli tarvitaan lisää pieniä ja keskisuuria toimijoita, ehkä myöskin valtion lisäpanoksia. Ja seuraavaksi edustaja Kiljunen. Arvoisa on arvioitu, että noin 20 vuoden päästä Suomeen tarvitaan, aivan kuten ministeri Risikko totesi, noin reilu 200 000 uutta työntekijää sosiaali- ja terveydenhuollon alalle. Jo pelkästään ikääntyminen ja lisääntyvät palvelutarpeet tulevat vaatimaan tätä. Ja on myös arvioitu, että nimenomaan sosiaali- ja terveydenhuollon rakenneuudistus on yksi mahdollisuus tämän asian korjaamiseksi ja sitä kautta saamme tähän sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin saamme tehokkuutta, vaikuttavuutta ja toimivuutta. Ja kysyisin vielä kerran ministeri Risikolta, että toitte esiin hyvin niitä erilaisia avauksia, joita ollaan tekemässä, mutta koska henkilöstön hyvinvointi ja johtaminen on myös yksi tärkeä osa, niin tullaanko nyt näiden prosessien aikana kiinnittämään erityistä huomiota henkilöstön hyvinvointiin, vaikuttavuuteen, palveluiden johtamiseen sekä sitten myös selkeisiin henkilöstöstrategioihin, että ihmiset, jotka kunnissa työskentelevät julkisilla sektoreilla, niin voivat luottaa siitä, että heillä on tulevaisuudessa Suomen paras työpaikka. Ministeri Risikko.
Arvoisa herra puhemies, meillä todella on tässä hallituksessa myöskin tämä työelämän laatuun liittyvän strategian toteuttaminen, eli se, että me pyrimme edistämään, että työelämä olisi sellaista, jotta siellä pysyttäisiin, koska se on osa tätä työurakeskustelua. Sosiaali- ja terveydenhuollossa meillä on erityiset haasteet, niin kuin tuossa äsken todettiin. Meillä on työhyvinvointifoorumi, joka pohtii nimenomaan tätä väkivaltakysymystä, joka on lisääntynyt alalla, ja sitten myöskin yleensä tätä työhyvinvointia. Meillä on myös johtamisverkosto, jossa on erityisenä kohdealueena sosiaali- ja terveydenhuolto. Mutta mitä kysyjä viittasi tähän palvelurakenneuudistukseen, niin se on kyllä erittäin tärkeää, että tähän muutosjohtamiseen ja kaiken kaikkiaan siihen, että tuetaan henkilöstöä jaksamaan tässä muutoksessa. Sosiaali- ja terveydenhuolto on ollut aina muutoksen alla ja tuntuu, että ollaan jo vähän niin kuin väsyttykin siihen, ja siitä syystä tämä muutosjohtaminen on erittäin tärkeää tukea myös valtakunnan tasolta. Edustaja Mäntylä. Mies. Pula pätevistä sosiaalityöntekijöistä on ajanut osaltaan koko sosiaalityön vakavaan kriisiin. Sosiaalityöntekijät vaihtuvat jatkuvasti, jolloin asiakassuhde alkaa aina alusta. Vaikka asiakkaiden elämäntilanteet ovat hyvin usein monimutkaisia ja vaatisivat nimenomaan pysyviä kontakteja. Esimerkiksi lastensuojelussa tehdään jopa elämänmittaisia päätöksiä lapsia ja perheitä koskevissa asioissa. Kuitenkin lastensuojelupäätöksissä valmisteluprosessin voi suorittaa epäpätevä sosiaalityöntekijä, jonka suosituksiin lopullisen päätöksen tekevä viranhaltija sosiaalityöntekijä joutuu vahvasti luottamaan. Hänellä on viimeinen vastuu päätöksistä. Niin sanotuilla keikkasossuilla tai ostopalveluilla yksityisiltä tilannetta ei korjata. Päteviä lääkäreitä haalitaan kuntiin 10 000 euroilla, sosiaalityöntekijäksi kelpaa sijainen ilman pätevyyttä tai sitten ei tule ketään. Ja valitettavasti olemme joutuneet esimerkiksi lastensuojelun osalta toteamaan, että elämästä ja kuolemasta sielläkin on kyse. Kysynkin ministeriltä, mitä tälle asialle aiotaan tehdä, jotta sosiaalityöntekijöiden tekemää työtä arvostettaisiin, sekä kuinka alalle aiotaan saada riittävästi tulevaisuudessa pätevää henkilöstöä. Ministeri Guzenina-Richardson. Arvoisa puhemies, meillä on jo muutama kuukausi sitten alkanut Aulikki Kananojan johtama työ, jossa koko meidän lastensuojelukenttä perataan ja pyritään löytämään myöskin niitä keinoja, joilla me pystymme varmistamaan, että alalla on riittävästi sosiaalityöntekijöitä ja että ne työtavat, joilla sitten sosiaalityöntekijät omaa työtään tekevät, ne ovat riittävän vaikuttavia. Ja myöskin näitä panostuksia tänne ennaltaehkäiseviin toimiin täytyy ehdottomasti saada, koska tänä päivänä meillä sosiaalityöntekijöiden työpanosta käytetään todella paljon niihin tulipalojen sammuttamisiin. Sen sijaan, että meillä paitsi sosiaalityöntekijät, niin muutkin ammatti-ihmiset voisivat jo siinä ongelmien varhaisessa vaiheessa puuttua. Ja tämä oppilashuoltolaki, joka on nyt sitten, kuten ministeri Gustafsson totesi, tulossa pian myöskin tänne eduskuntaan käsittelyyn, niin siinähän on sisällytetty tällainen hoitotakuuajattelu, että viikon sisällä pitää päästä siellä koulussa ammattilaisen puheille siinä vaiheessa, kun ongelmat ilmenevät. Ja tällä tavalla painopisteitä muuttamalla me saamme myöskin meidän sosiaalityöntekijöiden resurssit riittämään, mutta me olemme kyllä saaneet lisättyä myöskin sosiaalityöntekijöiden aloituspaikkoja, mikä on todella hyvä asia. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Pelkonen. Arvoisa puhemies, laajentaisin hieman tätä jo aloitettua keskustelua maahanmuuttajista. Kuluneella viikolla olemme saaneet lukea ja kuulla tiedotusvälineistä ennusteita maahanmuuttajien väestön osuuden huimasta kasvusta, ja Helsingin seudun vieraskielisen väestön osuuden arvioidaan jopa kaksinkertaistuvan vuoteen 2030 mennessä. Hallitusohjelma lupaa vahvistaa maahanmuuttajien kiinnittymistä suomalaiseen työelämään ja asettaa tavoitteeksi maahanmuuttajien työllisyysasteen nostamisen ja työttömyyden puolittamisen. Nämä ovat erittäin kunnianhimoisia tavoitteita ja tärkeitä sellaisia. Kysyisinkin ministeri Ihalaiselta, että millä konkreettisilla toimilla hallitus aikoo nämä tavoitteet saavuttaa nyt haastavina taloudellisina aikoina? Ja ministeri Ihalainen. Joo, arvoisa puhemies. Se on totta, että meillä on nyt 190 000 ulkomaalaista. 2020 meillä on 330 000 ulkomaalaista Suomessa tällä kasvuvauhdilla. Ja näistä ulkomaalaisista nyt puolet asuu kolmessa pääkaupunkiseudun kaupungissa. Helsinki, Vantaa, Espoo. Täällä tavallaan keskittyy. Ja syy tulla tänne Suomeen on pääosin perheyhdistäminen, opiskelu, työperusteinen maahanmuutto ja sitten humanitaariset syyt.
Ja se on totta, että maahanmuuttaneiden työttömyysaste on kolminkertainen kantaväestöön nähden. Ja sen puolittaminen on haasteellinen tehtävä niin hallitukselle kuin kunnillekin. Se, mitä me ollaan nyt tehty tässä asiassa, me on lisätty koulutuspaikkoja, työvoimapoliittista koulutusta maahanmuuttajille, koska se kotouttamisen juureva tapa on, niitä on vain kolme, kielitaito, koulutus ja työ. Ja näitä mahdollisuuksia meidän pitää tarjota maahanmuuttajille, nähdä tästä maahanmuuttajista tämmöinen meidän yhteiskunnan vahvuus, eikä mikään riski tulevaisuuden työelämässä. Kehysriiheen me ollaan tuomassa konkreettisia ehdotuksia siitä, että me voisimme tehdä tukevampaa kotouttamispolitiikkaa, perustaa tämmöinen kotouttamisen osaamisen keskus, joka tukee ja antaa palveluja myöskin tähän kotouttamistyöhön. Se on yksi konkreettinen esimerkki. Kiinnitän ministeri huomiota aikarajoitukseen. 1 minuutti myös ministerillä. Ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää jatkokysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Pelkonen. Arvoisa puhemies, ministeri Ihalainen jo nostikin esiin kielitaidon tärkeyden, ja kuten kaikki tiedämme, kielitaito on avainasemassa maahanmuuttajien kotouttamisessa yhteiskuntaamme. Hallitusohjelman tavoitteena on luoda maahamme järjestelmä, joka tukee ja kannustaa sekä työnantajia että työntekijöitä työn ohessa tapahtuviin suomen tai ruotsin kielen opintoihin. Ja tämä on oivallinen ja erittäin tärkeä linjaus, mutta jättää huomiotta ne maahanmuuttajat, jotka ovat työelämän ulkopuolella. Eli kysynkin, miten taataan se, että myös työelämän ulkopuolella olevat maahanmuuttajat saadaan mukaan kieliopintoihin. Ja ministeri Ihalainen. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Kiinnitän kahteen asiaan konkreettisen asian huomenta. Toinen on siis se, että on järkevää rakentaa kielitaidon ja ammatillisen osaamisen yhdistelmiä, jossa voidaan molempia asioita yhtä aikaa toteuttaa. Sittenhän ministeri Gustafssonin johdolla on tehty paljon töitä, että meillä on paljon sellaisia maahanmuuttajanuoria, joita on jäänyt peruskoulu kesken, mutta ovat peruskoulu iän ylittäneitä. Ja heillekin pitää järjestää peruskoulua vastaava koulutus, jotta ne ylimalkaan pystyy sitten pääsemään toiselle asteen koulutukseen. Tähän on varattu myös osana tätä nuorten yhteiskuntatakuuta rahoitusta, että me huomioidaan myös nämä nuoret, jotka eivät ole saaneet peruskoulutasoista koulutusta Suomessa. Pari esimerkkiä alueelta. Sitten vielä kolmas esimerkki. Usein maahanmuuttajaäidit unohdetaan tässä koko keskustelussa. Ja silloin me tarvitaan sellaisia yhdistelmiä, että miten voisi yhdistää päiväkotihoidon ja näiden maahanmuuttajaäitien kielitaidon opiskelun yhtä aikaa tapahtuvaksi. Me tarvitaan luovia ideoita, joita Ruotsissa on ollut, ja me halutaan myös tämmöisiä Suomessa kehittää. Edustaja Mattila. Puhemies, juuri näin varmaan on, että on erilaisia tilanteita, minkä takia suomen kielen opintoihin ei pääse käsiksi, ja yksi on varmasti myös resurssipula. Eli haluaisin kysyä suoraan, aiotteko lisätä niitä resursseja suomen kielen opetukseen, joita tarvitaan. Ja tämä asia, mikä tuli ilmi, että perheen äidit eivät pääse koulutukseen, eivät osaa ehkä hakeutua, mielestäni siihen tarvitaan myös ehkä vielä todellista hakemista, että nämä äidit saadaan mukaan koulutukseen. Ja haluaisin tuoda tässä esiin ne maahanmuuttajien lapset, jotka oppivat nopeasti suomen kielen, mutta voivat joutua tässä tilanteessa, kun perheen vanhemmat eivät opi suomen kieltä, tulkeiksi vanhemmille, mikä ei voi olla lasten kannalta hyvä asia. Mutta olisin halunnut kysyä niistä resursseista. Aiotteko lisätä resursseja suomen kielen opetukseen maahanmuuttajille? Ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, niin kuin äsken kuvasin, me ollaan sekä työvoimapoliittista koulutusta että muuhun koulutukseen haluttu ja lisätään resursseja, ja se kielitaito on niin kuin aivan olennaisen lähtökohta kaikille tälle. Haluaisin vain kertoa sen, että jos me saataisiin lyhennettyä kuukaudella tätä kotoutumisen aikaa, niin se merkkaa työmarkkinatuen kustannuksessa 9 miljoonan säästöjä tässä yhteiskunnassa. Meidän pitää nopeuttaa sitä, että nämä ihmiset pääsevät joko koulutukseen, työhön tai kielitaidon opiskeluun, jotta me vältytään myöskin niitä kustannuksia, joita tämä yhteiskunta muuten tuo. Ja mä sen ison kuvan vielä haluan sanoa, että kun me puhutaan työvoiman tarjonnasta, kun me puhutaan siitä, että mitkä meillä voimavarat on tulevaisuudessa, niin nämä muuttajat ovat tärkeä voimavara myös Suomen työmarkkinoille. Ne ikärakennetta muuttaa, mutta se täytyy tehdä fiksusti, heitä kunnioittaa. Ja meillä on sellainen kokemus, että kun maahanmuuttaja saa koulutuspaikan, niin se on erittäin motivoitunut opiskelemaan, viemään ne loppuun. Ne ei keskeytä. Ne haluaa tulla tämän yhteiskunnan jäseneksi. Ja tämä pitää tehdä. Jos ei me näin tehdä, niin tästä tulee iso ongelma tähän yhteiskuntaan. Edustaja Kontula. Arvoisa
puhemies. Työperäiseen siirtolaisuuteen liittyy Suomessa monia sellaisia ongelmia, joita meidän työmarkkinat aiheuttaa. Yritysten ulkomailta tulevaan siirtotyövoiman alipalkkaus on yleistä, harmaa työ on yleistä, työehdot on yleensä huomattavasti heikommalla tasolla kuin vastaavia töitä tekevien suomalaisten. Sitten taas jos katsotaan sellaisia ihmisiä, jotka asuvat jo Suomessa, mutta ovat muualta kotoisin tai joilla on vierasperäinen nimi, ei auta koulutus, ei auta kielitaito, siitä huolimatta heidän on huomattavasti vaikeampi saada työpaikkaa kuin suomalaisten. Tästä on myös tutkimustietoa. Heitä myös käytetään joustotyövoimana, eli sitten kun lama tulee, niin ulkomaalaiset potkaistaan työpaikasta ensimmäiseksi ulos, ja heidän työttömyydessään se näkyy ensimmäisenä. Ruotsissa onkin kiinnitetty huomio ei vain maahanmuuttajien koulutukseen, vaan myös työnantajien koulutukseen siihen, että mitenkä hallinnoidaan monikulttuurisia työpaikkoja. Kysyisin, onko tätä harkittu myös Suomessa? Ministeri Ihalainen. Arvoisa puhemies, kyllä on. Työmarkkinajärjestöt ovat yhdessäkin todenneet, että tämä maahanmuuttajien tulo työelämään täytyy olla arvokasta, monikulttuurista, arvostavaa, ja työnantajalla on suuri vastuutehtävä myös kertoa niistä mahdollisuuksista työelämässä. Ja meillä on monia pilotteja sellaisissa monikulttuurisissa yrityksissä, missä on näitä kulttuurillisia ja muita käytännön ongelmia yritetty ratkoa niin, että maahanmuuttajat pääsevät hyvin työelämään kiinni. Hyviä esimerkkejä löytyy. Mutta kyllä minuakin on järkyttänyt se, että meillä alkaa olla sellaisia ihmiskaupan piirteitä myös ulkomaalaisten hyväksikäytössä. Maassa, jossa pitäisi olla kaikki nämä pelisäännöt kunnossa, täällä ei saa tehdä toisen luokan kansalaisia ulkomaalaisista suhteessa työehtoihin, suhteessa muihin pelisääntöihin. Ja tämmöistä vaan ilmenee tässä yhteiskunnassa. Kerta kaikkiaan tämmöistä ei saa enää olla. Että me niin kuin tehdään lähes niin kuin ihmiskauppaa vertaavia, löydetään tämmöisiä esimerkkejä. Kyllä tämä sivistysyhteiskunta vaatii vähän toisenlaista otetta. Edustaja Tuurs. Arvoisa puhemies, menneellä viikolla oli uutinen Hesarissa, että Tampereen niin sanottu työlupayksikkö on aivan ylityöllistetty. Siellä kestää ainakin 9 kuukautta, ellei enemmän, ennen kuin saa lausunnon, saako henkilö työluvan tulevaisuudessa. Tämä on paha resurssipula. Aiotteko tehdä sille jotain joko resurssien kautta tai muuttamalla lainsäädäntöä? Toinen asia on, että yksi osa Helsingin kaupunki otti nyt nimettömän työnhaun käyttöön, jotta maahanmuuttajat pääsevät paremmin työhön. Erinomainen esimerkki siitä. Tiedämme, että jos on vierasperäinen nimi, olko se vaikkapa Vain Bogomolov, niin kestää 2-kertaisen ajan ennen kuin saa mitään työtä. Onko teillä aikeita puuttua myöskin tähän asiaan? Ministeri Ihalainen. Arvoisa puheenjohtaja, todella tästähän tehtiin tällainen yliopiston myötävaikutuksen tutkimus näistä asenteista maahanmuuttajia. Ja siinähän kävi ilmi, että jos sä niin kuin vierasperäisellä vähän kielellä haet työpaikkaa, sun kynnys nousta sinne on erittäin suuri. Mutta sitten kun näitä ratkaisuja on tehty, niin sitten yrittäjät on tyytyväisiä. Siinä on tämmöinen asenteellinen kynnys, jota meidän pitää purkaa. Olen menossa Tampereella käymään, siellä on haasteita muutenkin työvoimapalveluissa, ja haluan perehtyä tähän. Olen nämä viestit saanut, ja minusta se on vakava ongelma, jos se tavallaan ruuhkautuu, ja siitä syystä nämä, niin kuin pitkittyy nämä ajat päästä sitten koulutukseen, työhön tai muihin toimenpiteisiin. Että tähän täytyy meidän ilman muuta tarttua. Edustaja Halla-aho. Niin, arvoisa herra puhemies, viitaten tähän Helsingin Sanomien uutiseen siitä, että Helsingin kaupunki on ottamassa käyttöön niin sanottua nimetöntä työnhakua, jossa työnhakijan taustatiedot säilyvät piilossa aina mahdolliseen haastattelukutsuun asti. Helsingin kaupunki on vedonnut hollantilaisiin ja ruotsalaisiin esimerkkeihin tällaisista käytännöistä. Kuitenkin ruotsalaiset ja hollantilaiset lehtitiedot kertovat, että sikäläisten tutkimusten mukaan nimetön työnhaku ei millään tavalla vaikuttanut tai parantanut maahanmuuttajien mahdollisuutta saada työtä. Työnantajan asenteet ovat todennäköisesti aivan liian helppo selitys maahanmuuttajien tai tiettyjen maahanmuuttajaryhmien huikealle työttömyysasteelle. Todennäköisempi selitys on se, että näitä ihmisiltä vain keskimääräistä useammin puuttuu niitä ominaisuuksia, jotka ovat suomalaisessa yhteiskunnassa tarpeellisia tai välttämättömiä työllistymiseksi. Ja ministeri Ihalainen.
Arvoisa puhemies, noin yleisellä tasolla kaikki ne selvitykset, joita me kotouttamiseen ja maahanmuuttoon liittyen on tehty, osoittavat kuitenkin sen, että maahanmuuttajat ovat halukkaita integroitumaan tähän yhteiskuntaan. Ne haluaa olla koulutuksessa, ne haluaa tehdä töitä, maksaa veroja, ja näitä edellytyksiä meidän pitää parantaa ja luoda tämä mahdollisuus ja tehdä siitä tälle yhteiskunnalle mahdollisuus. Jos emme me näitä asioita hoida ja suhtaudu tähän vakavasti, niin sitten tulee isoja ongelmia tähän yhteiskuntaan. Syrjäytymisen ja monen muiden haasteiden kanssa. Meidän kokemukset on se, että tässä maahanmuuttajat ei ole semmoista asenteellista ongelmaa. Ja totta kai se vaatii sitä, että niillä on osaamista, koulutusta, että on asuntoja. Ja ne on erittäin haavoittuvia ryhmiä, varsinkin maahanmuuttajanuoret, saada sitä koulutuspaikkaa. Ja meidän pitää koettaa tehdä voitavamme, että nämä olosuhteet paranee. Ja tämä asenneilmasto, suvaitsevaisuutta tähän yhteiskuntaan enemmän. Suvaitsevaisuutta tähän yhteiskuntaan enemmän. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Tuula Väätäinen. Puhemies, Suomi on suhteellisen turvallinen maa. Vakavien henkirikosten ja niiden yritysten määrä on vähentynyt ja poliisi selvittää hyvin tehokkaasti henkirikoksia ja tapahtuneita asioita. Ja tämä näkyy suoraan henkirikosten selvittämisprosenteissa, jossa Suomi sijoittuu Euroopan maiden kesken kärkijoukkoon. Todellisena häpeäpilkkuna on piiloon jäävät väkivallanteot, erityisesti perhe- ja parisuuden väkivalta, jotka pääosin kohdistuvat naisiin. Esimerkiksi vuonna 2009 vain 15% vähintään lyönnin sisältäneistä tapauksista tuli poliisin tietoon. Me tiedämme myös, että tavoitteena poliisin palvelurakenteen uudistuksessa on 10 miljoonien eurojen säästöt, ja tämä herättää huolta kansalaisissa ja on omiaan heikentämään turvallisuuden tunnetta. Kysynkin ministeriltä, miten poliisia riittää jatkossa esimerkiksi pari- ja perheväkivaltojen valloista aiheutuviin kotihälytyksiin, ja onko varmaa, että hälytysajat eivät veny entisestään? Ministeri Räsänen. Joo, arvoisa herra puhemies, edustaja tarttuu vakavaan asiaan. Tämä naisiin kohdistuva väkivalta on tullut kyllä jonkin verran enemmän esiin viime vuosina nimenomaan sen takia, että vuonna 2011 lakia muutettiin, jonka mukaan pahoinpitely lähisuhteessa tuli yleisen syytteen alaiseksi rikokseksi, jolloin näitä myös selvitetään enemmän. Kysyitte tästä poliisin hallintorakenneuudistuksesta. Sen tarkoituksena on nimenomaan se, että poliisin hallintoa kevennetään ja siitä säästyvät rahat, niitä ei leikata poliisista pois, vaan ne käytetään nimenomaan siihen poliisitoimintaan, jotta voidaan turvata se operatiivinen toiminta, niin hälytystoiminta, valvontatehtävät kuin rikostutkinta, jotka kaikki ovat tärkeitä nimenomaan myös naisiin kohdistuvan ja lähisuhdeväkivallan selvittämiseksi. Poliisi on myös ottamassa vuoteen 2016 mennessä käyttöön kaikilla poliisilaitoksilla tällaisen moniammatillisen riskinarviointityökalun, jolla pyritään seulomaan ne vakavat lähisuhdeväkivallan tilanteet, ja jotta pystytään varhaisessa vaiheessa puuttumaan ja ennaltaehkäisemään näitä tilanteita. Ehdimme ottaa vielä pari kysymystä siksi, ja tämän keskustelun tällä kertaa tähän. Seuraava kysymys, edustaja Haapanen. Arvoisa puhemies, meitä on maapallolla jo yli 7 miljardia, ja eri puolilla maailmaa jaetaan huoli ruoan oikeudenmukaisesta jakautumisesta sekä ruoan riittävyydestä. Ruoan tuotantoon vaikuttavat monet tekijät, eikä vähiten, yllättävää kyllä, pölyttäjähyönteiset, kuten mehiläiset. Viime vuosien laajoille mehiläiskuolemille on löytynyt ainakin yksi syy, neonikotinoidit, jotka ovat hyönteismyrkkyjä. Nämä myrkyt kulkeutuvat siitepölyn ja meden kautta mehiläisiin aiheuttaen joukkokuolemia. Kysyn ministeri Koskiselta. Nyt kun syy laajoihin mehiläiskuolemiin on löytynyt, aikooko Suomi kannattaa myrkkyjen käytön kieltämistä EU:ssa ruoantuotannon turvaamiseksi ja mehiläiden pelastamiseksi? Ministeri Koskinen. Arvoisa herra puhemies, kysymys on tärkeä ja aiheinen. EU:ssa on menossa paraikaa vähän useampiakin selvityksiä siitä, että mikä on tilanne. On löydetty tutkimustuloksia, jotka osoittavat, että neonikotinoideilla on ollut
merkitystä mehiläisille näin tiettyihin kuolemiin, mutta on myös toisenlaisia tutkimustuloksia ollut. Eli asian selvittely on kesken, jos pystytään selvästi osoittamaan, että näitä kuolemia on aiheutunut nimenomaan näistä aineista, niin silloin totta kai ne kielletään ja myös sitten esimerkiksi näiden peittausaineiden käyttö kielletään, vaikka nyt sitten öljykasveilla, missä niitä yleensä on käytetty, ja sitä myöten toivottavasti asiat mennä parempaan suuntaan. Ja tämä kysymys jää myös tähän yhteen kysymykseen. Palataan siihenkin paljon ajalla. Vielä yksi kysymys, edustaja Jestivas. Arvoisa puhemies, mikroorganismiministeri Ihalainen. Hallitusneuvottelussa sovittiin hankintalain uudistamisesta, jotta kuntien suorahankintamahdollisuudet lisääntyisivät. Sananmuoto on hyvin yksiselitteinen. Kansallisia kynnysarvoja tullaan nostamaan lähemmäksi EU-direktiivitasoja ja tavaroiden sekä palveluiden kansallista kysymysarvoja tullaan korottamaan tuntuvasti kohti EU:n kynnysarvoja. Min fråga är, när kommer detta lagförslag till riksdagen, eli kysymys, milloin tämä lakialoite tulee eduskuntaan käsiteltäväksi? Ministeri Ihalainen. Hankintalakidirektiivi on nyt parasta aikaa EU:ssa valmisteilla, jossa me olemme kovasti olleet sen mukana. Siitä on neuvoston esitys ja se on kohta tulossa parlamentin, komission ja neuvoston väliseen keskusteluun. Ja tässä on aika tärkeitä uudistuksia. Hankintamenettely yksinkertaistuu, nämä ympäristö- ja sosiaaliset näkökohdat vahvistuu muun muassa sillä tavalla, otan vain yhden esimerkin, että voidaan rajata myöskin yrityksiin hankinnat, jotka tarjoavat vammaisille tai pitkäaikaistyöttömille työtä. On ja muitakin asioita. Eettisyys tulee korostumaan ja PK-yritysten kohdalla tullaan tekemään sellaisia ehdotuksia, jotka johtaisivat siihen, että hankkija joutuu perustelemaan, miksi jotain hankintaa ei ole pilkottu niin, että PK-yrittäjätkin pääsee siihen mukaan, joka on hirveän tärkeä asia myöskin meille. Näiden lisäksi tämä sosiaali- ja terveyspalvelujen osalta luodaan säännöstöä, jossa tämä korkeampi kynnysarvo tulee, siis direktiivin mukaan 750 000 euroa, alempi 200 000 euroa, ja sen kynnysarvon alapuolella voidaan sitten aika niin kuin suurella harkinnalla tehdä ratkaisuja. Eli sieltä tulee erittäin isoja muutoksia, ja meidän ajatus on, ja mä oletan, että tulee 2000 keväällä, toivon mukaan saadaan tämä direktiivi, sen pohjalta on järkevää sitten uudistaa kansallinen hankintalaki. Meidän pitää odottaa ne EU-säädökset, jotta ne voidaan siirtää sitten tähän kansalliseen omaan lainsäädäntöön. Mutta tämä työ on niin kuin tekeillä. Tämäkin kysymys on tällä erää loppuun käsitelty, ja näin ollen kyselytunti on päättynyt. Siirrytään päiväjärjestyksen muihin asioihin. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sivistysvaliokuntaan. Edustaja Saarakkala. Arvoisa herra puhemies, opiskelijan saamista opintoetuuksista säädetään opintotukilaissa 65/1994. Opintotuen myöntämisen yleiset edellytykset määritellään lain 5 pykälässä, jonka mukaan ne ovat oppilaitokseen hyväksyminen, opintojen päätoiminen harjoittaminen ja opinnoissa edistyminen sekä taloudellisen tuen tarve. Opintotukilain 11 pykälä ja 14 a pykälä määrittelevät opiskelijan saaman opintotuen määrän, joka koostuu opintotuesta sekä opintorahasta. Opintotukea korotettiin edellisen kerran vuonna 2008, jolloin kuukausittain maksetun opintorahan enimmäismäärä nousi 298 euroon. Asumislisän määrä on nykyisellään enintään 201,60 euroa kuukaudessa. Opintotuki on tarkoitus sitoa elinkustannusindeksiin hallitusohjelman mukaisesti. Tämä on kuitenkin tarkoitus toteuttaa vasta vuoden 2014 syksyllä poiketen monista muista etuuksista, jotka sidottiin indeksiin jo tämän vuoden alusta lähtien. Arvoisa herra puhemies, opintotuen ostovoima on huomattavasti alhaisempi kuin 1990-luvun alussa. Tähän ovat syinä kansantalouden inflaatiokehitys sekä erityisesti pääkaupunkiseudun korkea hintataso vuokra-asuntomarkkinoilla.
Korkeakouluopiskelijat ovatkin pakotettuja elinkustannustensa kattamiseksi tekemään töitä opiskelujensa ohella. Opintotuen tarkoituksena on kannustaa etenemään opiskeluissa, mutta tuen alhainen taso estää toivottavan vaikutuksen syntymisen keskimääräisiin opiskeluaikoihin. Palkkatulojen ja opintotuen samanaikaista nauttimisesta on tiukat säädökset opintotukilain tulorajojen muodossa. Opintotukilain 17 pykälässä säädetään opiskelijan omien tulojen vaikutuksesta opintorahaan ja asumislisään. Opiskelija on vuoden aikana oikeutettu ansaitsemaan jokaista tuotonta kuukautta kohden 1970 euroa ja kutakin opintotukikuukautta kohden 660 euroa. Kalenterivuodelle tukien ohella määritettyä sallittua toimeentulon määrää nimitetään vapaaksi tuloksi. Opiskelijan on itse huolehdittava lain 17 pykälän mukaan, etteivät vuositulot ylitä vapaan tulon rajaa. Tulorajojen ylittyessä peritään liikaa maksetut osuudet opintotukilain 27 pykälän nojalla takaisin 15% korolla. Arvoisa herra puhemies, opintotukilain tulorajoissa voidaan havaita rangaistuksenomaisia piirteitä, koska opiskelijan arvioidessa väärin saamansa palkkatulot opintotukia on maksettava takaisin erittäin korkealla 15% korotuksella. Tämä on varsinkin vähävaraiselle opiskelijalle kohtuuton taakka ja voi pahimmassa tapauksessa johtaa maksuhäiriömerkintään, mikäli henkilön varallisuus ei kata takaisinperinnän kustannuksia. Maamme koulutuspolitiikassa olisi samanaikaisesti edistettävä korkeakouluopiskelijoiden aikaista työmarkkinoille kiinnittymistä ja toimeentulon turvaamista. Tämä voitaisiin toteuttaa poistamalla opintotukilain mukaiset tulorajat niiltä korkeakouluopiskelijoilta, jotka pystyvät suoriutumaan opiskeluistaan opintotukiasetuksen 4 pykälän määrittelemän 5 opintopisteen vauhdilla opintotukikuukautta kohden. Tällä toimenpiteellä parantaisimme akuuttia työvoiman tarjonnan pulaa niillä elinkeinoelämän sektoreilla, joilla on suuri työvoiman vaihtuvuus ja pula työntekijöistä. Lisäksi uudistus kannustaisi nuoria hankkimaan työkokemusta, joka on ensisijaisen tärkeää jo haettaessa ensimmäistä työpaikkaa valmistumisen jälkeen. Opiskelijoiden elintason ongelmia ei voida ratkaista lisäämällä opintolainan merkitystä opintotukipolitiikassa. Opintojen aikainen velkaantuminen yhdistettynä epävarmuuteen tulevaisuuden työtilanteesta asettaisi tiettyjen koulutusalojen opiskelijat huonompaan asemaan niihin henkilöihin nähden, joilla valmistumisen aikaan on paremmat työllistymismahdollisuudet uravalintansa tähden. Tämän takia esitänkin seuraavaa lakialoite. Lisätään opintotukilain 17 pykälään sellaisena kuin se on osaksi laissa 52/2001 ja 297/2012 uusi 3 momentti, jolloin nykyinen 3 momentti ja 4 momentti siirtyy 4. ja 5. momentiksi sekä muutetaan 27 pykälän 1 momentti sellaisena kuin se on laissa 341/1997 seuraavasti. Opiskelijan omien tulojen vaikutus opintorahaan ja asumislisää. Mikäli opiskelija opiskelee lain 3 pykälän mukaisesti korkeakoulussa, eivät häntä koske vapaan tulon rajoitukset, mikäli hän pystyy osoittamaan edelleensä opinnoissa opintotukiasetuksen 4 pykälän määrittelemän 5 opintopisteen tahtia opintotukikuukautta kohden. Ja 27 pykälä takaisin perintä. Jos tämän lain mukaista etuutta on maksettu aiheetta tai määrältään liian suurena, liikaa maksettu etuus on perittävä takaisin. Takaisinperintää ei suoriteta, jos kyseessä on korkeakouluopiskelija, joka on edennyt opiskeluissaan lain 17 pykälän 3 momentissa määritellyssä tahdissa. Tämä laki tulee voimaan 1. päivänä syyskuuta 2014. Edustaja Kiuru. Arvoisa herra puhemies, suurella kiitollisuudella kuuntelin edustaja Saarakkalan lakialoitepuhetta. Tämä lämmittää porvarin sielua ja sydäntä. Opiskelijalla voi opintotuen lisäksi olla muita veronalaisia tuloja, eli niin sanottua vapaata tuloa, kuten tässä äsken kävi ilmi.
Ihmettelen sangen suuresti, miksi tälle tulolle on asetettu ja miksi sillä pitäisi olla yläraja, varsinkin siinä tapauksessa, jos se tulo on työnteolla ansaittua. Teen tässä nyt rajauksen pääomatuloon. Ja jos opinnot etenevät normaaliaikataulussa, ihan kuten Saarakkalan lakialoitteessa erinomaisella tavalla tuotiin ilmi. Mihin tämä nykykäytäntö johtaa? Se johtaa siihen, että opiskelijat pakotetaan seuraamaan työtulojaan ja Kansaneläkelaitos velvoitetaan tekemään takaisin perintää. Tässä on esimerkki Kansaneläkelaitoksen 4-sivuisesta kirjeestä vai 3-sivuinen kirje, ja niitä lähetettiin esimerkiksi vuonna 2010 peräti 24 500 kappaletta. Ihmettelen sangen suuresti, että ketä tällainen näennäispuuhastelu hyödyttää. Se luo yhteiskuntaa turhaa byrokratiaa ja kuluja ja hankaloittaa opiskelijoiden asemaa ja tilannetta. Otan tästä pienen otteen. Tämä on omasta valiokunnasta, jossa olen jäsenenä, sivistysvaliokunnan mietintö viime vuodelta ja suora lainaus, sitaatti alkaa. Nykyinen opintotukilaki on lukuisista muutoksista johtuen sekava ja osin vaikeaselkoinen. Järjestelmä ei nykyisellään esimerkiksi ole riittävän kannustava eikä tue päätoimista yksilöllistä opiskelua. Voisiko asian paremmin sanoa? Kertaan vielä, miksi kannatan tätä tehtyä lakialoitetta. Jos opiskelija tekee töitä opiskelun rinnalla, hän saa työkokemusta. Ja työkokemus auttaa häntä valmistumisen jälkeen saamaan vakituisen työpaikan. Kun opiskelija on työelämässä mukana, hän maksaa veroja ja hyödyttää yhteiskuntaa. Hallituksen tavoitteena on työurien pidentäminen myös alusta, keskeltä ja lopusta, ja tämä on nimenomaan sitä alkupäätä. Kun opiskelija opiskelee, etenee opintojen tahdissa, ja jos hän pystyy samaan aikaan tekemään töitä, niin minkä ihmeen käsittämättömän syyn takia yhteiskunnan pitäisi siitä rangaista, ja Kansaneläkelaitoksen pitäisi lähettää 25 000 kirjettä, ja sanoa, että rahat takaisin, olet tehnyt liian ahkerasti töitä. Ei sovi kerta kaikkiaan suomalaiseen arvomaailmaan. Aloitteen mukainen järjestelmä kannustaisi opiskelijoita ottamaan vastuuta omasta elämästään, toimeentulostaan ja kaikenlainen byrokraattinen puuhastelu loppuisi. Tämä on erinomainen aloite ja olen kaikilla tavoilla tukena, että tämä asia menisi eteenpäin. Jossain vaiheessa järjen on pakko voittaa. Kiitos. Edustaja Immonen. Arvoisa herra puhemies, korkeakouluopiskelijat saavat nykyisin opintotukea enintään 469,80 € kuukaudessa. Tämän lisäksi opiskelijat voivat nostaa opintolainaa 300 € jokaista 9 tukikuukautta kohden. Tällä hetkellä korkeakouluopiskelija, joka nostaa opintotukea 9 kuukautena vuodessa, saa tienata vuoden aikana enintään 11 850 €. Jos tämä raja ylittyy vähintään 220 €, opintotukia aletaan periä takaisin 15% koron kerran. Tänä vuonna Kela aikoo periä opintotukia takaisin jopa 33 900 opiskelijalta, ja näin vain siksi, että kyseiset opiskelijat ovat tehneet liikaa töitä. Arvoisa puhemies, nykyinen järjestelmä siis rankaisee työssäkäyviä opiskelijoita ahkeruudesta. On selvää, että tulorajat ovat tällä hetkellä liian matalalla, jolloin opiskelun ohella tehdystä työstä tulee käytännössä taloudellisesti kannattamatonta. Olisiko opiskelijoiden sitten parempi jäädä kotiin makaamaan sen sijaan, että heitä kannustettaisiin hankkimaan kokemusta työelämästä ja antamaan panoksensa yhteiskunnan hyväksi tuottavaa työtä tekemällä? Kyllä työnteon tulee olla aina joutenoloa kannattavampaa. Korkeakouluopiskelijoiden tulorajoja
pitäisikin siis joko korottaa tuntuvasti tai vaihtoehtoisesti poistaa kokonaan, kuten edustaja Saarakkalan lakialoitteessa ansiokkaasti esitetään. Opintotukijärjestelmän uudistamisesta ja tulorajojen korottamisesta tai poistamisesta hyötyisi opiskelijoiden lisäksi myös valtio, joka saisi työnteon kautta lisää verotuloja kassaansa. Monet opiskelijat tekevät opintojensa ohella sellaisia töitä, joita työttömät eivät suostu ottamaan vastaan. Työttömät eivät halua ottaa näitä töitä vastaan, koska niistä ei makseta kovinkaan suurta palkkaa. Sen sijaan opiskelijoille tämä palkka on kuitenkin aina lisää alhaisen opintotuen päälle. Lisäksi Suomesta ja erityisesti pääkaupunkiseudulta löytyy paljon opiskelijoita, joiden on suorastaan pakko käydä opiskeluidensa ohella töissä. Ja tämä johtuu pääasiassa Helsingin ja muun pääkaupunkiseudun korkeista asumiskustannuksista. Arvoisa puhemies, ymmärrän kyllä joidenkin ihmisten huolen opintoaikojen venymisestä, jos opiskelija keskittyy opintojensa ohella liikaa työntekoon. Huoli opiskeluajan venymisestä on erityisen aiheellinen tilanteessa, jossa opiskeluaikoja tulisi lyhentää ja nuoret saada nopeammin mukaan työelämään. Jos opiskelija kuitenkin joutuu maksamaan opintotukea takaisin Kelalle, hänen täytyy korjata liiallisesta työnteosta aiheutuneet vahingot uusilla opintotuilla ja lainoilla tai tekemällä lisää töitä. Tässä on olemassa selkeä vaara luisumisesta oravan pyörään, jonka seurauksena myös opiskelijan opinnot voivat viivästyä. Uskon vahvasti siihen, että työelämästä saatu kokemus kasvattaa opiskelijoiden ammatillista osaamista ja sitä kautta edesauttaa nopeampaa työllistymistä valmistumisen jälkeen. Työnantajat arvostavat sellaisia työnhakijoita, joilla on edes vähän kokemusta työelämästä. Arvoisa herra puhemies, työssäkäyviä opiskelijoita ei saa rangaista ahkeruudesta. Siksipä kannatan edustaja Saarakkalan tekemää lakialoitetta. Edustaja Kivelä. Puhemies, opintotukireformi on välttämätön. Opintotuen, joka ei perustu lainaan, tulee olla ensisijainen opintojen rahoituksen väylä. On väärin, että opiskelija joutuu työskentelemään jokapäiväisen toimeentulonsa hankkimiseksi sen vuoksi, että opintotuet ovat liian pieniä. Mutta niin kuin täällä on todettu, ne opiskelijat, jotka kykenevät opiskelemaan, työskentelemään opintojen ohessa, opintojen siitä kärsimättä, heitä ei saa rangaista. Tämä edustaja Saarakkalan aloite on kannustava. Tarvitaan nimenomaan porkkanoita kepin asemesta. Kyllästymiseen saakka on jaksettu hokea työurien pidentämistä alusta, keskeltä ja lopusta. Kaikissa ollaan kaikissa vaiheissa kylläkin lähinnä epäonnistuttu, vain liikuteltu suuta, mitään todellista ei ole saatu aikaiseksi. Mutta joka tapauksessa tämä aloite toteutuessaan olisi hyvä myös siitä näkökulmasta, että sitä paljon hoettua kestävyysvajetta olisi kuromassa ja pidentäisi toteutuessaan työuria. Aloite on tässä suhteessa mitä kannatettavin, mutta samanaikaisesti on muistettava, että opintotuen tulee olla ensisijainen opintojen rahoittamisen väylä ja työnteko ei saa olla pakko, jota on tehtävä, koska opintotuella ei tule toimia. Edustaja Saarikko. Arvoisa puhemies, tämä edustaja Saarakkalan lakialoitetta koskeva keskustelu jatkaa luontevasti sitä kyselytunnilla alkanutta keskustelua kestävyysvajeesta ja työurien pidentämisen paineesta. Aivan totta, että alusta, keskeltä ja lopusta hokema alkaa kyllästyttää ja toisaalta on myös lupa kysyä, että onko hallituksen näytöt erityisesti tästä työurien alkupään tehostamisesta laisinkaan riittävät.
hämmennyksellä ja mielenkiinnolla luin tämän päivän Helsingin Sanomista tässäkin kysymyksessä varsin ristiriitaisen kuvan siitä, mitä hallitus tulee tälle isolle opintotukikokonaisuudelle tekemään. On puolueita oikealla, jotka ovat ehkä edustaja Saarakkalan linjoilla suhteessa siihen, miten opiskelijan kuuluisi saada tienata rahaa opintojen ohella. Osa puolueista vaatii kokonaisuudistusta, laajempaa remonttia, osa taas ei ole valmis oikein mihinkään toimenpiteisiin, ja mikä on lainan osuus. Tässä kysymys on paljolti myös opiskelijoiden asenteesta. Oma ikäpolveni, joka on opiskellut, ja meitä nuoremmat eivät ole erityisen motivoituneita ja halukkaita ottamaan lainaa. Se on vääristänyt opintotukijärjestelmää. Toisaalta helppo olisi yhtyä edustaja Saarakkalan aloitteeseen, itsekin varsin paljon opintotukia takaisin maksaneena, kun töitä opiskelujen ohessa tein, vielä osan korkojen kerran, se 15% tuntui kovalta. On muuten hyvä, että jotain uudistuksia kuitenkin tässä yhteiskunnassa tässä suhteessa on tapahtunut. On erittäin hyvä, että niinkin pieni, mutta merkittävä käytännön uudistus on saatu aikaiseksi, että verotustiedot valmistuu nyt ennen kuin tieto siitä, pitääkö opiskelijan palauttaa rahaa. Näin olen ymmärtänyt, ja se on monen opiskelijan arjessa ollut yksinkertainen parantava tekijä. Olisi helppo siis tukea edustaja Saarakkalaa, mutta samaan aikaan on kuitenkin todettava, että suomalaisten työmarkkinoiden yksi ongelma on se, että osa-aikatyöt ovat nyt pitkälti opiskelijoiden käsissä tulon opiskelujen rahoitusmielessä, ja siksi meillä vajaakuntoiset ja osatyökykyiset osittain ovat työelämän ulkopuolella, ja monet muut, esimerkiksi pienten lasten äidit, jotka haluaisivat tehdä osa-aikatyötä. Edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, kannatan lämpimästi tätä edustaja Saarakkalan lakialoitetta. On hienoa, että hän on tarttunut tähän keskeiseen opiskelijoita koskettavaan ongelmaan. Haluan palata tässä siihen aikaan, kun itse olen opiskellut 70-luvulla. Silloin oli aivan tavallista, että kaikki ottivat opintolainaa. Jos joku ei sitä ottanut, se oli harvinainen poikkeus, ja hän sitten sai varmaan perheeltään lähinnä tämän toimeentulon itselleen. Mutta siihen aikaan kaikille opiskelijoille oli tarjolla hyviä kesätyöpaikkoja ja valmistumisen jälkeen lähes kaikki saivat hyviä, vakituisia, turvallisia työpaikkoja. Inflaatio oli reippaasti yli 10%, joten se söi mukavasti tätä opintolainan pääomaa. Samaten siihen aikaan myös helposti nuoret ottivat jo asuntolainaa, saivat aravalainoja, joilla pääsivät kiinni ensimmäiseen omistusasuntoon. Ja sillä tavalla elämän alkuun, kun taas nykypäivänä tilanne on aivan toinen, asuntoja ei ole tarjolla, ei ole kohtuuhintaisia omistusasuntoja, vuokra-asuntoja, kaikesta on kova puute, erityisesti pääkaupunkiseudulla, ja työpaikat, nuoret eivät saa muuta kuin pätkätyöpaikkoja, monesti heille ei makseta kohtuullista korvausta, vaan heitä pidetään erilaisissa harjoittelusuhteissa, jolloin he joutuvat melkein nälkäpalkalla olemaan töissä, niin on täysin ymmärrettävää, että nykyaikana tämä tilanne ei houkuttele ihmisiä ottamaan lainaa, sillä millä sen lainaa sitten maksaa valmistumisen jälkeen pois, kun ei ole mitään tietoa siitä turvallisesta työpaikasta ja turvallisesta elämästä. Et siinä mielessä mä toivon, että tämä lakialoite johtaa toimenpiteisiin, jos ei tällä hallituskaudella, niin sitten seuraavalla hallituskaudella. Edustaja Kerola. Arvoisa herra puhemies, tämä lakialoite siivittää tietysti keskustelua, kuten täällä on mainittu, työurakeskustelua. Ja itse olen ihmetellyt sitä, kuinka paljon painotetaan työurien loppupäätä, eikä tarkastella niitä alkupään vuosia, jotka opiskelijoiden ja nuorten elämään läheisesti liittyvät. Viimeinen tilasto kertoo siitä, että 33 900 opiskelijaa on joutunut palauttamaan Kelalle saamiaan opintotukia. Ja se kertoo minusta siitä, että joko järjestelmässä on ongelmia, seurannassa on ongelmia, tai sitten on jotakin muuta ongelmia tässä meidän yhteiskunnassa ja yleensä opintotuki ja sitten ansaitsemislogiikassa. Itse kannatan lämpimästi sitä, että meillä olisi vapaa ansaitsemisoikeus, mutta se tarkoittaa sitä, että opintojen tulisi onnistua ja mennä eteenpäin päätoimen alla niin sanotusti, nopeaa tempoa,
mutta toisaalta täytyy kantaa huolta myös siitä, mitä opiskelijajärjestöt ovat kantaneet huolta, että meillä ei kaikkialla Suomessa ole tasapuolisesti saatavilla työpaikkoja, kesätyöpaikkoja tai loma-aikojen työpaikkoja. Ja näin ollen tietysti nuoret joutuvat eriarvoiseen asemaan verrattuna tähän kokonaisjärjestelmään. Tärkeintä olisi, että meidän opintotukijärjestelmämme kulkisi kustannustason mukana ja ennen kaikkea, että hallitus olisi valmis tekemään myös ratkaisuja, jotka edesauttavat opintoja ja edistymistä päätoimisen opiskelun alla niin, että nuorilla olisi mahdollisuus valmistua myös ajoissa ja painotan sana olisi mahdollisuus valmistua ajoissa, sillä monen nuoren valmistuminen on kiinni siitä, että esimerkiksi lopputenttejä ei saada tarpeeksi ajoissa tehtyä. Eli voisi sanoa näin, että osittain kannatan tätä lakialoitetta, mutta edellytän, että tämän rinnalla viedään eteenpäin myöskin muita opintoja nopeuttavia järjestelmiä. Edustaja Kiuru. Herra puhemies, edelliseen puheeni vielä lisäyksenä ja täydennyksenä tähän takaisinperintäasiaan. Tämä takaisinperinnässä käytetty prosentti 15, niin se on koettu rangaistuksen omaisena eleenä valtion taholta. Viime viikolla puhuimme pikavipeistä täällä ja siellä käytetyistä kohtuuttomista koroista. 15%, niin nykyisellä korkotasolla niin tämä on aivan käsittämätön, miten tällainen voi olla. Tämä on siis valtiovalta lähettää opiskelijoille viestin, että työnteko on rikollista toimintaa ja niin ei saa menetellä. Se on täysin kestämätöntä. Tässä kädessäni on Tampereen teknillisen yliopiston opiskelijan paperi. Hän on saanut liikasuoritusta noin 1 000 euroa ja sitä peritään nyt takaisin ja korotus on 149 euroa. Ei ole ihan tästä maailmasta. Ja viimeisenä asiana, jos tämä vapaa tuloraja poistettaisiin kokonaan, niin keskustelu tästä kohtuuttoman kovaksi koetusta 15%, niin se loppuisi kertaheitolla. Ei meidän tarvitse puhua enää silloin mistään prosenteista, koska opiskelijat voivat tehdä työtä sen, minkä ehtivät, kunhan etenevät opiskeluissaan normitahtia. Edustaja Östman. Arvoisa herra puhemies, tämä edustaja Saarakkalan aloite on ihan todella varteenotettava vaihtoehto. Tiedän, että hallitus on asettanut työryhmän, jonka tehtävä on ollut pohtia opintotukijärjestelmän uudistamista, mutta ryhmä ei ole toistaiseksi päässyt yhteisymmärrykseen. Itse toivon kuitenkin, että tämä työryhmä vielä jatkaisi selvitystyötään ja löytäisivät järkevän ratkaisun. Ja tässä työskentelyssä edustaja Saarakkalan ohjeet voisivat toimia hyvänä pohjana. Edustan itse tätä samaa linjaa, että näitä tulorajoja voitaisiin poistaa kokonaan. He, jotka haluavat opiskella ahkerasti, niin heidät palkitaan opintotukijärjestelmän kautta, joka voisi olla sidoksissa opintopisteisiin. Ja sitten sen lisäksi olisi vapaata ansaita sitä, mitä ehtii ja jaksaa. Edustaja Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies. Opintotukijärjestelmässä on kaiken kaikkiaan tällä hetkellä monta kannustavuusongelmaa. Sinällään olen lakialoitteen tekijöiden kanssa samaa mieltä siitä, että nykyiset tulorajat eivät kannusta työntekoon ja meillähän ei voi sen tyyppistä lainsäädäntöä mielellään olla, joka loisi tällaisia epäterveitä kannustimia ikään kuin väärään suuntaan. Toisaalta nykyinen opintotukijärjestelmä myöskin opintorahan puolelta ei kannusta valmistumaan. Se on nähty meidän opintoaikojen pidentymisenä. Lisäksi opiskelijaelämä on monesti aika arvaamatonta, että ei välttämättä tiedä, mitä vuoden aikana tulee tapahtumaan, löytyykö työpaikka ja kesätyöpaikka ja niin edelleen. Sen sijaan sitten toinen keskustelu kokonaan on se, että kuinka realistinen tässä taloudellisessa tilanteessa meidän tulorajojen poisto opintotukijärjestelmästä olisi. Se maksaisi siis arvioiden mukaan 300 miljoonaa euroa vuosittain poistaa tulorajat opintotuesta ja tietysti tässä, kun ollaan kaikki huolissaan valtiontalouden tilasta, niin kiinnostaisi tietää, että mistä tämä sitten voisi olla perussuomalaisten mielestä pois. Hallitusohjelma on kirjattu tämä opintotukijärjestelmän kokonaisuudistus nimenomaan kustannusneutraalilta pohjalta ja sillä on kyllä kiire ja näitä malleja odotamme ja tarvitsemme nyt myöskin esittelyyn. Ja sen järjestelmän tulisi, tämän uuden järjestelmän nähdäkseni, olla sen tyyppinen, että se
nimenomaan painottaisi sitä kannustavuutta, eli kannustaisi valmistumaan, tekemään niitä opintoja, ja että se opintotukijärjestelmä turvaisi niiden opintojen etenemistä paremmin. Eli tällä hetkellähän se taso, opintorahan taso ja opintotukijärjestelmän taso on riittämätön erityisesti pääkaupunkiseudulla opiskelemiseen ja asumiseen. Ja toisaalta tämä koko tulorajakeskustelu, mitä nyt käydään, niin sehän korjaantuisi sillä, että saisimme Suomessa aikaan jonkinlaisen perustulomallin, mutta se on vielä ehkä pidempi tie. Toivottavasti sekin etenee. Edustaja Karhu. Puhemies, edustaja Annika Saarikon pohdiskeleva puheenvuoro oli mielestäni hyvä ja siihen voi pääsääntöisesti yhtyä. Ongelma on aika laaja-alainen. Olen joskus itse pohtinut vähän samaan tyyliin kuin edustaja Ruohonen Lerner tuossa, että omaan aikaan tukia ei ollut, tehtiin lainarahalla työ ja sitten tienattiin siinä sivussa, mutta tosiasia oli, että silloin oli työpaikkoja eri lailla kuin tänä päivänä. Pidän myös itse tätä 15% korkoa tämän päivän korkomaailmassa aivan kohtuuttomana. Eli se olisi ensimmäinen, jota voitaisiin kyllä pikaisesti lähteä tarkastelemaan. Arvona näin kuitenkin sen, että noihin vanhoihin aikoihin verrattuna tukia saa tänä päivänä ja myös sen, että opiskelu on ilmaista. Ollaan menty parempaan suuntaan. Toki parannettava aina löytyy ja nythän asia on vaiheessa, kuten tässä on todettu. Ideaali mielestäni olisi se, että tuet olisivat riittävän suuret, että ne mahdollistaisivat täysipäiväisen opiskelun. Nythän näin ei ole, mutta mikä sitten on riittävän suurta? Näissä puheenvuoroissa ei ole tullut vielä esiin se, että useimpien opiskelijoiden tuet, palkat, kaikki mahdollinen menee pääsääntöisesti vuokranantajille. Eli meillä ei ole kohtuuhintaista asumista, ei oikein missään päin, varsinkaan pääkaupunkiseudulla, mutta ei myöskään Tampereella. Ja siinä nyt kiitos sitten ministeri Krista Kiurulle, joka ponnistelee tosissaan, että tätä asiaa saataisiin paremmalle tolalle. Edustaja Saarikko. Niin, arvoisa puhemies, mitä tulee tuohon asuntopolitiikkaan, se on varsin totta. Nykyisellään opintoraha asumislisänsä kään kanssa ei riitä alkuunkaan erityisesti pääkaupunkiseudun vuokrahintoihin. Toden totta myös asuntoministeri Kiuru on luvannut ponnistella, mutta toimenpiteitä on tämä asia eteen vielä toistaiseksi tapahtunut varsin vähän. Myös on niin kuin syytä korostaa ja tähdentää sitä osuutta tässä, että kyllä kysymys on myös opiskelijoiden asenteesta. Ja edelleen toistan tämän niin kuin oman ikäpolven ja nyt opiskeluihin tulevien ihmisten suhteen lainan ottamiseen. Se on ehkä joku trauma 90-luvun lamasta, jolloin ihmiset ylivelkaantuivat ja lainaan jäi paha kaiku. Sitä olen koittanut itselleni selittää, miksi se ei tunnu luontevalta. Tai se on kysymys myös luottamus ja pikemminkin luottamuksen puute työllistymiseen ja työelämään kuvastaa yleistä epävarmuutta, joka työelämän ympärillä leijailee. Ei uskalleta ottaa riskiä ja velkaantua, koska ei ole varmuutta siitä, että työtä saa, kuten täällä muutkin edustajat ovat jo aiemmin todenneet. Ehkä yhden näkökulman on hyvä tähän vielä nostaa esiin. Kyllähän työtä opiskelujen ohessa tehdään monissa ammateissa, vaikkapa esimerkiksi humanistisilla aloilla, siksi, että saisi työelämäkokemusta ja sitä kautta valmiuksia saada työpaikka valmistumisen jälkeen. Meidän koulutuksemme ei anna niin kuin puhtaasti valmiuksia menestyä työelämässä, lukuun ottamatta niitä koulutuksia, jotka selkeästi valmentavat tiettyyn kohdennettuun ammattiin, niin kuin vaikkapa lääkärin kohdalla. Meidän koulutuksen työelämälähtöisyyttä parantamalla ei tarvitsisi tehdä työtä, koska raha ei ole se ainut motiivi, vaan myös työkokemus, jos katsotaan omaan alaan liittyviä töitä. Siis koulutuksen työelämälähtöisyys, asenne lainaan, ja mitään tällekään asialle ei tapahdu, ellei hallitus tässä saa yhteisymmärrystä aikaiseksi. Että kello käy, ja minusta nämä uutiset opintotukityöryhmän hyvinvaisuista esityksestä ja nyt hallituksen eripuraisuudesta eivät kerro omiaan siitä, että edes tänne työurien alkupäähän olisi saatavissa parannuksia. Edustaja Kontula. Arvoisa puhemies, mä kyllä ihmettelen sitä, että täällä ollaan niin järkyttyneitä siitä, että en opintotuesta, että sillä on jonkinnäköinen takaisinmaksuvelvoitus, jonkinnäköinen palautus, kun samaan aikaan suurin osa meidän tukijärjestelmästä nojaa siihen samaan tarveharkintaisuuden periaatteeseen. Jos ajattelee työkkäritukia, jos ajattelee toimeentulotukia, niin kaikkiahan niitä sitä mukaan, kun käydään töissä, joudutaan maksaa takaisin tai se osuus, tuen osuus pienenee. Tässä ei ole mitään yllättävää tai uutta. Tämä on järjestelmä, joka on pitkälti oikeiston toimesta Suomeen luotu
ja joka täällä sen takia on edelleen voimissaan. Mä kannatan lämpimästi, että me siirrytään kaikkien näiden osalta perustuloon tai sen tyyppiseen ratkaisuun. Käytännössään tilanne ei ole suinkaan niin kuin täällä joku sanoi, että opiskelijat tekee semmoisia töitä, joita työttömät eivät suostu tekemään, vaan kysymys on siitä, että työkkärirahalla on vielä vaikeampi tehdä hanttihommia kuin opintotuilla. Se on vielä pitemmälti niin byrokratisoitu hankalaksi suhteessa työntekoon. Ja sen takia työttömät eivät kerta kaikkiaan uskalla ottaa töitä, kun se sotkee niin pahasti talouden kuukausiksi eteenpäin. Ja opiskelijoilla tämä malli on vähän parempi, koska siinä tätä vertailua tehdään kerran vuodessa, eikä kuukausittain tai 21 päivän välein niin kuin työttömän kohdalla. Mutta siis tämä on laajempi, iso ongelma meidän järjestelmässä. Meidän järjestelmä ei kannusta työntekoon, ei anna edes mahdollisuutta työntekoon, jos joku sitä vähän haluaisikin, ja siihen pitäisi pystyä myös laajemmin puuttuun. Tässä kohtaa en kuitenkaan kannata näiden tulorajojen poistamista, koska minusta ne rahat, mitä meillä on opintotukeen lisää laitettavia, olisi laitettava se opintorahan perusosan nostamiseen sellaiselle tasolle, että sillä jotenkuten pystyisi elämään. Herra puhemies, suomalainen koulutusjärjestelmä on aina perustunut sille, että meillä on kaikilla mahdollisuus kouluttautua. Ja nyt tietysti meidän erityisesti kansanedustajien tehtävä on katsoa, että mikä on se malli, jolla edelleen kaikille suomalaisille nuorille tarjotaan tasavertaisesti opiskelumahdollisuus. Nyt täällä on painotettu kovasti lainaa näissä viimeisissä hallituksen keskusteluissa, ja nyt kun täällä on hallituspuolueiden edustajia paikalla, niin mielelläni lähettäisin sen viestin, että suomalainen opintotukijärjestelmä, olkoon se minkälainen tahansa, ei saa mennä siihen suuntaan, että se rajaa joitakin opiskelijoita varallisuuden tai taloudellisen tilanteen vuoksi pois opiskelumahdollisuuden ääreltä. Se on se kaikista tärkein peruspilari. Ja sitten toinen asia, mihin täällä viitattiin, että pääkaupunkiseudulla on niin huikea asuntotilanne, että opiskelijoille niitä ei tahdo löytyä, ei riittää, eikä heillä ole niihin varaa. Niin kysymykseni kuuluu, että miksi samalla hetkellä hallitus tekee sellaista politiikkaa, että se ohjaa erityisesti opiskelupaikkoja kasvupaikkakunnille ja kasvukeskuksiin, kasvukaupunkeihin, sellaisille paikoille, jossa asunnot loittonevat yhä kauemmas opiskelijoiden käden ulottuvilta. Eikö opiskelupaikkoja kannattaisi suunnata sinne, missä on huokea asuntokanta ja siellä on mahdollisuus opiskella muutoinkin huokeammin, toisin sanoen elää vähän alhaisemmalla elintasolla. Tässähän ei ole mitään järkeä, että me suunnataan opiskelupaikat sinne, missä on ennestään jo korkea elintaso, korkeat asuntojen hinnat, ja viedään niitä opiskelupaikkoja pois sellaisilta paikkakunnilta, missä mahdollisuudet opiskella olisivat huokeammat. Jos tähän annatte vastauksen, niin meidän ei tarvitse kovin pitkään näistä asioista keskustella. Edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, muutama sana työelämän lähtöisyydestä ja opiskelusta. Itse olen seurannut kauan aikaa sitten. Puhun nyt toisen asteen opiskelusta. Siellä vuonna 2000 tehtiin ensimmäiset askelmerkit siihen, että sitä työelämän lähtöisyyttä korostettiin ja opiskeluun tuli matkaan mukaan työssäoppimisjaksot 3 vuoden aikana. 5 vuotta. Se on erinomainen uudistus. Olin itse silloin tekemässä erässä silloisessa yrityksessä, missä olin töissä yhdessä työnantajan kanssa näitä pelisääntöjä, mitä siinä on. Ja se oli erinomainen uudistus. Sitä pitää jatkaa. Olen samaa mieltä siitä, että se pitää olla vielä työelämän lähtöisempää. Tällä hetkellä työmarkkinajärjestöiltä on useita ehdotuksia siitä, että millä tavalla tämä työelämän lähtöisyys saadaan vielä paremmin toimimaan kuin se tällä hetkellä toimii. Jään mielenkiinnolla ottamaan tässä nyt näitä työmarkkinaratkaisuja kaiken kaikkiaan, mitä tässä syntyy ja toivon, että ja tiedänkin, että siellä on myöskin osana matkassa tämä opiskelukuvio. En ole opetusministeri, mutta hallituspuolueen jäsen kyllä. Tämä, minkä takia tänne kasvukeskuksiin niitä määriä on lisätty, niin siihen on nyt ihan oikeasti yksi ainut syy. Sen takia, että kun ne ihmiset on täällä, se on se syy kaiken kaikkiaan.
Ja tämä asuntopula, se on tietenkin niin totta täällä Helsingin seudulla ja yleensä kasvukeskuksessa kuin olla taitaa, mutta perussyy, minkä takia niitä opiskelupaikkoja tänne on lisätty, on se, että täällä on ne ihmiset, ne opiskelijat. Edustaja Saarakkala. Arvoisa puhemies, itse oletan näin, että tämä 15% takaisinmaksukorko, mikä tällä hetkellä on, niin on siellä sen takia, että sillä on haluttu nimenomaan pelotella opiskelijoita, että he eivät lähtisi työelämään ilman tutkintoa. Mutta tässä omassa lakiehdotuksessani on nimenomaan kyse siitä, että tähän takaisinperintään joutuu vain siinä tilanteessa, että on nostanut tukia eikä ole pysynyt siinä 5 opintopisteen opintovauhdissa per kuukausi. Eli tässä on niin kuin mun mielestä hyvällä tavalla pystytään yhdistämään opiskelu ja sitten työelämälähtöisyys, jota me tarvitaan. Me tarvitaan nimenomaan, että saadaan niitä työpaikkoja nuorille, että he pääsee kiinni tähän työelämään. Ja mitä yhteiskunnan etuun tulee, niin mielestäni tätä ei voi verrata aivan kaikkiin muihin etuuksiin, mitä annetaan, koska mielestäni se, että joku opiskelee siinä tahdissa, mitä vähintään edellytetään opintotuen saamiseksi, ja sitten vielä kykenee tekemään töitä, niin se kombinaatio on erittäin yhteiskuntaa hyödyttävä, ja sitä ei pidä vertailla ihan mihinkä tahansa muihin sosiaalietuuksiin. Edustaja Eloranta. Arvoisa puhemies, eikö edustaja Kerolan mukaan koulutuspaikkoja tulisi olla tarjolla siellä, missä niitä nuoriakin on? Tuntuu todella turhauttavalta tämä jatkuva keskustelu ja tivaaminen näistä opiskelupaikoista siinä mielessä, että tuntuu, että eikö pääkaupunkiseudun nuorilla tai suurten kaupunkien nuorilla ole oikeus myöskin saada opiskelupaikka sieltä, missä he itse asuvat, missä oma kotiseutu on. Ja mitä tähän Saarakkalan esitykseen tulee, niin on paljon hyviä esityksiä, mitä kaikkia mukavaa opintotuelle voisi tehdä, ja niin kovin mielellään kuin niihin yhtyisikin, niin olisi hyvä ensin selvittää niiden kustannusvaikutukset, koska nämä ovat helposti hyvin kalliita uudistuksia, ja olisi tarkkaan mietittävä, että mikä se paras tapa tämän opintotukijärjestelmän kehittämiseen on. Vastauspuheenvuoro edustaja Kerola. Vaan yksioikoisesti se viesti, joka oma viestini on ollut kautta aikaan, että tarvitsemme opiskelupaikkoja sinne alueelle, missä on nuoria, suhteessa ikäluokkaan ja elinkeinoelämän tarpeisiin. Ja nyt näin vaan ei tapahdu näiden viimeisten suunnitelmien mukaan. Me toivomme ja odotamme, että opetusministeri oikaisee nämä omat laskelmansa ja lukunsa näistä korkeakoulupaikkaleikkauksista ja ammatillisen leikkauksista ja tasoittaa ne sinne, missä on nuorten ikäluokkaa ja missä on elinkeinoelämän tarpeet näitä ammattinimikkeitä vaativia, että tämän yhtälön, kun saamme ratkaistua, ei ole mitään valittamista. Vastauspuheenvuoro edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, se 2016 vuoteen tähtäävä uudistus, joka opetusministeriössä on tekeillä, niin sehän tähtää nimenomaan sitä kautta, että sieltä, mistä opiskelijat vähenee niin tai ikäluokat pienenee, anteeksi, niin sieltä myöskin niitä opiskelupaikkoja vähennetään. Ja jos se, nyt en muista tarkkoja lukuja, ne on työhuoneesta, löytyisi kyllä, mutta tällä hetkellä vähän yli 60% keskimäärin Suomessa pystytään tarjoamaan opiskelupaikka. Tämän uudistuksen jälkeen se luku alkaa kasilla, se on muistaakseni 82%. Se on mun mielestä aikamoinen uudistus. Ja sitten puhujalista, edustaja Karhu. Arvoisa puhemies. Sen verran tuohon edustaja Kerolan avaukseen, että nuoret, väki, ihmiset, elinkeinoelämän tarpeet tuppavat olemaan alueilla, jotka ovat ruuhka-alueita, ja sitä kautta myös tämä vaikuttaa. Eli vähän vastauksena tuohon avaukseen, että näillä ruuhkaisilla alueilla on ne ihmiset, ja monet haluavat jäädä lähelle kotipaikkakuntaansa opiskelemaan. Mutta toisesta asiasta olen edustaja Kerolan kanssa täysin samaa mieltä, eli tästä, että opiskelu kuuluu kaikille. Mielestäni hän otti esiin vakavan huolen siitä, että koko ajan näiden uudistusten ollessa kyseessä pitää taiten se esillä, että esimerkiksi vanhempien varallisuus ei saa vaikuttaa siihen, pääseekö nuori opiskelemaan, vaan kysymys on hänen omista kyvyistään ja opiskeluhaluistaan. Ja uskallanpa väittää sitä, että muun muassa tämä niin sanottu Suomen ihme,
jolla pieni Suomi sodan jälkeen nousi sellaiseksi kuin nousi, perustuu siihen, että tässä maassa oli kaikki suomalaiset aivot käytössä vanhempien varallisuudesta riippumatta. Kaikki pystyivät kouluttautumaan, jotka halusivat. Eli uskon, että tällä tiellä tämä on paras tie Suomelle jatkossakin. Edustaja Saarikko. Niin, arvoisa puhemies, turkulaiselle kollegalle edustaja Elorannalle en voi olla mainitsematta, nyt kun viittaatte siihen, että eikö koulutuspaikkoja pidä olla siellä niin kuin suurissa kasvukeskuksissa. On kuitenkin nyt väistämättä totta, että mikäli tämä hallituksen koulutuspaikkaleikkaus toteutuu, niin meille tulee Suomen alueita, esimerkiksi Pohjois-Karjala, jossa jo nyt näiden niin kuin lukujen valossa tilanne on sellainen, että vain harva löytää itsensä niin kuin tien koulutukseen. Mitä tulee kotikaupunkiimme Turkuun? Löysin tässä Helsingin Sanomien artikkelin, jossa kaupungin nuorisotoimen johtaja, joka ymmärtääkseni aivan julkisesti edustaa kaiken lisäksi samaa puoluetta kuin te, niin toteaa, että nämä leikkaukset kohdistuvat myös Turkuun. Vaikka me kuinka tehdään etsivää työtä ja ohjausta, se ei ratkea, jos ohjaajilla ei ole paikkoja, jonne ohjata. Turussa opiskelupaikkoja on tällä hetkellä vähemmän kuin nuoria. Ajatus nuorisotakuusta on hyvä, mutta keinoja ei ole annettu riittävästi. Eli kyllä tämä niin kuin kohtaamisen ongelma ei koske vain niitä syrjäseutuja, joihin te kuvittelette keskusta viittaavaa, vaan aivan koko Suomea, jos tämä koulutuspaikkaleikkaus tällaisenaan toteutuu. Keskustelu laajenee nyt opintotuesta tähän koulutuksen paikkoihin, mutta on erittäin perusteltua, jos ja kun lähdemme siitä, että ajatus opintotuesta on kaikille yhteinen. Se tarkoittaa, että se ajatus myös siitä, että koulutus on kaikille mahdollista, on jatkossakin totta. Edustaja Saarakkala. Niin, arvoisa herra puhemies, tämä tulorajakeskusteluun liittyy myös se, että minkä tyyppistä työtä opiskelija voisi sitten näiden tulorajojen puitteissa tehdä. Ja tämä oma lakiehdotus mahdollistaa esimerkiksi just korkeasti koulutulle oman alan töitä enemmän. Että tavallaan se, jos mikä voi jossain tilanteessa olla vähän kyseenalaistakin, että tavallaan haluaisi ottaa oman alan töitä, kehittyä siinä ja saada aidosti sen jalan sinne oven väliin just niihin töihin, mitä aikoo tulevaisuudessakin tehdä, mutta kyllä nämä nykyiset tulorajat on sen tyyppisiä, että ellei sitten perintään halua, niin kyllä ne on yleensä aika paljon muunmoisia töitä, mitä lähdetään tekemään, ja ei siinä mitään. Ne on hyviä töitä, mutta että kannattaisi myös miettiä sitä, että paljonko se tuo, että pääsee niihin oman alan töihin. Ja sitä on tosi vaikea niin kuin minkään ekonomisti lähteä laskemaan. Ja kyllä mäkin olen aiemmin ollut sitä mieltä, että ensisijaista olisi tämä, että tällä opintorahalla nimenomaan opiskellaan ja asumislisällä tullaan toimeen. Mutta kun se ei nyt vaan riitä ja siinä ei ole saatu aikaa mitään isompaa kokonaisuudistusta, niin pakko jostakin on aloittaa. Ja tämä ei varmasti vie tätä mihinkään huonoon suuntaan, koska me nyt jo tiedetään, kuinka pieni määrä opiskelijoita suorittaa niin edes tämän minimiopintovauhdin. Se on joitakin kymmeniä prosentteja. Niin nyt kun tässä edellytetään vähintään sitä vauhtia, ja sitten saa vielä valtavan hyödyn niin kuin jatkoelämäänsä ajatellen, ja yhteiskuntakin hyötyy, niin kyllä tässä kaikki voittaa. Edustaja Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies. Opintotukijärjestelmää uudistettaessa niin olisi hyvä etsiä erityisesti just sellaista mallia, joka kannustaisi siihen, että siellä erityisesti opintojen alussa pääsisi opiskelemaan mahdollisimman täysipainoisesti, täysipäiväisesti ja saisi sitten ne opinnot vauhtiin ja pitkälle. Ja sen jälkeen sitten tulee kysymykseen se, että voisi sitten saada jo oman alankin töitä, kun sitä omasta alasta on jo olemassa niitä opintoja ja taustaa. Ja tähän tietysti tarvitaan sitten myös niitä työnantajia, että työnantajat taloudellisista tiukoista tilanteista huolimatta panostaa esimerkiksi kesätyöntekijöiden rekrytointiin ja haluaa sitä hyvää työvoimaa saada jo siihen yritykseen kiinnittymään mahdollisesti ennen valmistumistakin. Tänään huomasin, että Suomen ylioppilaskuntien liiton puheenjohtaja lausui hyviä sanoja työmarkkinajärjestöjen roolista tässä keskustelussa. Hän sanoi, että on täysin vastuutonta, etteivät työmarkkinajärjestöt kyenneet tuomaan ratkaisuja työurapakettiin. Ratkaisujen puute työurien keski- ja loppupään toimenpiteistä kohdistaa kaiken paineen työurien alkupäähän. Sukupolvien välisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta tämä on täysin kestämätöntä. Työmarkkinajärjestöt tuntuvat täysin unohtaneen nuoret. Ja tämä on minunkin mielestä ollut viimeaikaisessa keskustelussa leimallista, että kovasti puhutaan siitä, että alkupäästä ja keskeltä ja
ja näin, mutta loppupäässä niin ne toimenpiteet on kyllä nyt viime aikoina näyttäytynyt hyvin vaikealta saada aikaan, ja painetta loisin nimenomaan myöskin sinne päähän. Ja on välttämätöntä, että tässä tilanteessa, kun opiskelijoita tarvitaan kestävyysvajeen paikkaamiseen huoltosuhteen kehityksen myötä, niin on väistämätöntä, että opiskelijoille on tarjolla jossain vaiheessa myöskin jotain porkkanoita eikä pelkästään keppiä. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sivistysvaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään lakivaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Kärnä. Arvoisa puhemies, tässä lakialoitteessa on kyse ryhmäkanneoikeuden laajentamisesta koskemaan kaikkia siviilioikeudellisia riita-asioita. Yleinen ryhmäkanne tulisi mahdolliseksi jokaiselle yleisessä ryhmäkanteessa erikseen määritellyn ryhmän jäsenelle sekä rekisteröidylle yhdistyksille, kuten esimerkiksi ammattiliitoille. Yleisen ryhmäkanteen pääasiallinen soveltamisala keskittyisi todennäköisimmin työlainsäädännön piiriin kattaen esimerkiksi irtisanomis- ja lomautustilanteita, liikkeen luovutusta, määrä- ja osa-aikaisten työsopimusten perusteiden laillisuutta, vuokratyövoiman käyttöä, työsuhdeetuja, työsuojelua, työterveyshuoltoa sekä syrjintää ja tasa-arvoista kohtelua työelämässä. Toinen hyvin mahdollinen yleisen ryhmäkanneoikeuden soveltamisala on laajamittaiset ympäristöoikeudelliset siviiliriita-asiat. Nykyinen ryhmäkannelaki tuli voimaan Suomessa vuonna 2007. Ennen lain voimaantuloa ryhmäkannelain säädäntöä on vuosina 1992-2006 pohdittu useissa eri oikeusministeriön työryhmissä ja selonteoissa. Niissä käsiteltiin myös ryhmäkannemahdollisuuden ulottamista erilaisiin siviiliriita-asioihin. Lain säätämisvaiheessa päädyttiin se soveltamisella rajaamaan kuitenkin koskemaan vain varsin suppeasti eräitä kuluttajaoikeudellisia riita-asioita. Rajauksen taustalla vaikutti erityisesti elinkeinoelämän voimakas ryhmäkanneoikeuden vastustus. Se ei kuulemma käynyt päinsä, että tavalliset Matti Meikäläiset alkaisivat perätä ihan porukalla oikeuksiaan vääryyksien sattuessa. Tästä rajauksesta johtuen voimassa oleva ryhmäkannelaki on jäänyt lähinnä kuolleeksi kirjaimeksi. Sen soveltamisala ja soveltamisedellytykset ovat niin suppeat, että laki ei täytä sitä tehtävää, joka sille alun perin tarkoitettiin. Ensinnäkin lakia voidaan soveltaa vain kuluttajien ja elinkeinonharjoittajien välisissä riita-asioissa. Lisäksi kuluttaja-asiamies on ainut osapuoli, joka voi nostaa kanteen ja edustaa kuluttajaryhmää oikeudessa. Kolmanneksi kuluttajan on jätettävä kuluttaja-asiamiehelle kirjallinen kuittaus, mikäli haluaa liittyä kanteen osapuoleksi. Näiden rajaavien ehtojen vuoksi kanneoikeus ei ole pystynyt suojaamaan heikomman markkina-aseman omaavan osapuolen, eli kuluttajan asemaa elinkeinonharjoittajaa vastaan, vaan on pikemminkin kääntänyt ylösalaisin suojaten pitkälti yksityisiä elinkeinonharjoittajia kanneoikeuden soveltamiselta. Arvoisa puhemies! Nykyinen oikeudenkäyntimenettely ja voimakkaasti rajattu ryhmäkanneoikeus eivät tarjoa riittävästi keinoja kollektiivisten, hajaantuvien tai pirstoutuneiden siviilioikeudellisten oikeussuojatarpeiden tyydyttämiseen. Järjestöjen kanneoikeutta on Suomessa käsitelty esimerkiksi yhdenvertaisuuslainsäädännön uudistamista koskeneessa toimikunnassa. Toimikunta ei kuitenkaan ottanut kantaa asiaan, vaikka moni toimikunnan jäsen ja työhön osallistunut yhdistys ilmoitti kannattavansa kanneoikeutta. Useat kansalaisjärjestöt vaativat ennen eduskuntavaaleja antamassaan kannanotossa järjestöjen kanneoikeutta koskevan lainsäädännön valmistelun aloittamista. Järjestöjen kanneoikeuden laajentaminen on siten ollut viime vuosina kasvamassa määrin esillä kotimaisessa lainsäädäntökeskustelussa. Nyt käsillä oleva esitys yleiseksi ryhmäkannelaiksi sisältäisi kanneoikeuden sekä rekisteröidylle yhdistyksille että kanteessa määritellyn ryhmän jäsenille. Ryhmäkanne on varsin tavallinen oikeuksien ajomuoto angloamerikkalaisissa maissa, ja joukkokannejärjestelmä on laajassa muodossa käytössä esimerkiksi Yhdysvalloissa, Englannissa, Kanadassa ja Australiassa. Näissä maissa on voimassa ryhmäkannejärjestelmän soveltamisalaltaan yleinen malli, joka mahdollistaa hyvin erilaisten siviilioikeudellisten kanteiden ajamisen ryhmän puolesta. Euroopassa yleinen ryhmäkannejärjestelmä on voimassa esimerkiksi Ruotsissa. Arvoisa puhemies,
Ryhmäkanneoikeuden laajentamisen keskeinen tavoite on oikeudenloukkauksesta kärsineiden oikeusturvan lisääminen ja oikeusjärjestelmän väärinkäytöksiä ehkäisevän voiman lisääminen sekä prosessiekonomisten etujen saavuttaminen korvaamalla useita erillisiä oikeudenkäyntiä yhdellä kollektiivisella oikeudenkäynnillä. Mahdollisuus ryhmäkanteen ajamiseen parantaa oikeussuojan saatavuutta, etenkin pirstoutuneissa asioissa tasapainottamalla oikeudenkäyntiin liittyvien riskien, kuten oikeudenkäyntikulujen ja siinä saavutettavissa olevien etujen suhdetta. Tilanteissa, joissa oikeuden loukkauksen kohteeksi joutuneen passiivisuus johtuu esimerkiksi varallisuuteen liittyvistä, tiedollisista, taidollisista, terveydellisistä tai muista vastaavista esteistä, tai joissa oikeudenloukkauksen kohteeksi joutunut on muista syistä toiseen nähden selvästi alistetussa asemassa, loukatun yksilön oikeussuojaa on ryhmäkanteen avulla perusteltua parantaa. Tällainen alisteinen asema voi ilmetä esimerkiksi työsuhteessa, luotonantosuhteessa tai muussa sopimussuhteessa. Vastaavasti työelämään liittyvissä asioissa työnantajan saattaa nykyisellään olla jopa kannattavampaa rikkoa lakia ja työehtosopimusta, koska kaikki eivät välttämättä tiedä oikeuksistaan tai eivät eri syystä uskalla niitä ajaa. Työpaikat kun ovat taloudellisen alamäen takia niin tiukassa, ettei yksittäisellä työntekijällä voida kohtuudella edellyttää epäkohtiin puuttumista. Kukapa haluaisi itselleen hankalan työntekijän maineen. Voimassa olevan lainsäädännön mukaan ammattiliiton on saatava jokaiselta työntekijältä valtakirja, ennen kuin se voi viedä jutun oikeuteen. Menettely on hidasta ja vaivalloista. Työntekijältä vaaditaan myös rohkeutta esiintyä oikeudessa omissa nimissään, eivätkä kaikki loukkausten kohteeksi joutuneet edes löydä tietään ammattiliittojen tarjoamaan avun pariin. Samalla työsuojeluviranomaisten mahdollisuudet valvoa työehtoja ovat resurssi- ja rakennesyistä jatkuvasti heikentyneet. Kanneoikeus täydentäisi viranomaisvalvontaa ja tehostaisi sitä. Kanteen nostamismahdollisuus jo sinällään hillitsisi esimerkiksi ulkomaalaisen työehtojen polkemista. Tällöin työntekijöiden suoja heikompana sopimuspuolena paranisi. Useasti esimerkiksi ulkomaalainen työntekijä ei välttämättä edes tunne suomalaisia työehtoja ja oikeuksiaan täysimääräisesti. Voidaan myös ajatella, että syrjimättömyys on niin tärkeä ihmis- ja perusoikeus, ettei yksilö voi siitä tehokkaasti luopua. Siitä syystä kanneoikeus on perusteltua rakentaa niin sanotun opt-out-järjestelyn varaan, jossa ryhmän jäsen tulee automaattisesti tuomion oikeusvaikutusten piiriin, ellei hän nimenomaisesti siitä erikseen irtaudu. Ryhmäkanneoikeus on sikäli myös elinkeinoelämän etu, että se ehkäisee epäasiallista kilpailua esimerkiksi työntekijöiden työehtoja polkemalla, kun uhkana on vaikkapa ammattiliiton nostama ryhmäkanne. Näin ollen se ehkäisee epäasianmukaista toimintaa ja luo tilaa terveelle kilpailulle. Olen yksi edustaja Kärnän lakialoitteen allekirjoittajista ja kannatan vilpittömästi ryhmäkanneoikeuden laajentamista. Kannatin sitä jo laajemmassa muodossa edellisellä kierroksella, mutta sitten valitettavasti käsittelyn aikana päädyttiin tähän riisutumpaan, kapeampaan malliin. Tuolloin, jos historiasta sananen, pelättiin todellakin sitä, että Suomessa yleistyisivät amerikkalaistyyliset, ehkä turhatkin oikeudenkäynnit, joissa vaadittaisiin valtavia vahingonkorvauksia. En pidä tätä mahdollisuutta kovin todennäköisenä, koska eihän Suomen lainsäädäntö muutenkaan noudattele Yhdysvaltain lainsäädäntöä. Meidän korvaussummamme ovat muissakin oikeudenkäynneissä eri kokoisia. Mielestäni tämä lain laajentaminen vain vahvistaisi yksilön oikeusturvaa, se karsisi päällekkäisiä oikeudenkäyntiä ja ylipäätään mahdollistaisi sen, että ihan tavallinen ihminen, jonka oikeuksia loukataan, saattaisi lähteä viemään asiansa eteenpäin. Kenties nykyisessä tilanteessa hän ei siihen jostain syystä joko talouden tai muiden voimavarojensa vuoksi pysty. Eli vilpittömästi kannatan, että tämä asia menee eteenpäin. Edustaja Eloranta. Arvoisa puhemies, tämä lähetekeskustelussa oleva
lakiehdotus yleisestä ryhmäkanneoikeudesta näissä siviiliriita-asioissa on erittäin tervetullut ja lämmittää sydäntä näin ystävänpäivänä oikein kovasti. Ja tämä on sellainen asia, josta silloin pari vuotta sitten, kun kaikki kävimme näitä eduskuntavaalikampanjaa, niin todella usein tuli kansalaisten kanssa tämä asia ja toivekeskustelu. On todella kiva, että tämä on nyt täällä käsittelyssä. Niin kuin edustaja Kärnä aloitteessaan toteaa, niin tosiaankin nykyinen oikeudenkäyntimenettely ja tämä aika voimakkaasti rajattu ryhmäkanneoikeus ei tarjoa riittävästi keinoja näiden kollektiivisten oikeussuojatarpeiden tyydyttämiseen. Ja olisikin todella hyvä, että meillä olisi ryhmäkannelaki, joka sisältäisi kanneoikeuden sekä näille rekisteröidyille yhdistyksille että sitten kantiassa määritellyn ryhmän jäsenille. Tämä lakialoitteen tavoitteessa todettu mahdollisuus ryhmäkantien ajamiseen parantaisi oikeussuojan saatavuutta muun muassa siinä mielessä, että se tasapainottaisi näitä oikeudenkäyntiin liittyviä aika isojakin riskejä, kuten oikeudenkäyntikuluriskejä ja siinä saavutettavissa olevien etujen suhdetta. Tämä on aika merkittävä asia yksilöiden kannalta. Ja ryhmäkanteella myöskin saavutetaan näitä prosessuaalisia etuja, niin kuin tässä aloitteessa todetaan. On paljon järkevämpää ajaa samanlaisiin perusteisiin nojautuvaa asiaa samaa vastaajaa vastaan ryhmäkanteella, kun oikeudenkäynti voi pohjautua tähän ihan samaan todistelu- ja oikeudenkäyntiaineistoon. Ja tosiaankin tämä tulee myöskin vastaajan hyväksi, se on hyvä huomata. Ja uskoisin, että myöskin oikeuslaitoksen resursseja tulee mahdollisesti säästymään tällä tavalla, kun ei samaa asiaa tarvitse käsitellä niin kauhean monta kertaa. Myöskin muun muassa ympäristövahingot, jotka Kärnä tässä ottaa esille, jossa voi olla hyvinkin laaja vahinko kysymyksessä, mutta että se voi niin kuin pirstoutua hyvin pieniin osiin, niin myöskin tämmöiset asiat voidaan saada helpommin tuomioistuimeen, kun tämä yhteinen intressi voi olla hyvinkin merkittävä. Ja mä näkisin, että myöskin nämä ympäristövahingot olisi tosiaan yksi sellainen tärkeä asia, joka me saataisiin paremmin sitten korvausten piiriin, jos tämä aloite sitten hyväksyttäisiin. Mutta kaikkein ehkä tärkein tämä ryhmäkannen mahdollisuus olisi siinä, näissä työelämään liittyvissä asioissa, koska on tietenkin totta, että kaikki työntekijät eivät välttämättä edes tiedä oikeuksiaan tai sitten he eivät uskalla niitä ajaa. Esimerkiksi monet pelkää sitä, että menettää työpaikkansa, jos lähtee asiansa ajamaan. Ja voimassa olevan lainsäädännön mukaan ammattiliitto pitää saada jokaiselta työntekijältä se valtakirja, ennen kuin voi viedä jutun sinne oikeuteen, ja tämä on aika hankalaa. Työntekijät myöskin vaaditaan aika paljon rohkeutta esiintyä oikeudessa omissa nimissään, ja kaikki ihmiset, jotka joutuu tämmöisten loukkausten kohteeksi, ei edes löydä tietään sinne ammattiliittojen avun piiriin. Järjestöjen ja muiden yksilöiden ryhmien kanneoikeus mahdollistaisi lainsäädännön tehokkaamman täytäntöönpanon ja sen tarkoituksen paremman toteutumisen, niin kuin täällä todetaan. Se myöskin täydentäisi viranomaisvalvontaa ja tehostaisi sitä. Kanteen nostamismahdollisuus jo sinällään hillitsisi esimerkiksi ulkomaalaisten työntekijöiden työehtojen polkemista, joka on todellinen ongelma meillä tämän päivän Suomessa. Useasti tämmöinen ulkomaalainen työntekijä ei välttämättä edes tunne suomalaisia työehtoja ja oikeuksiaan täysimääräisesti. Ja näin sitten, jos tämä ryhmäkanneoikeus olisi, niin tämä epäterve kilpailu työehtoja polkemalla voisi sitten tulla ehkäistyksi. Mä todella toivon tälle aloitteelle menestystä. Edustaja Lindström. Arvoisa herra puhemies, vaikka me oppositio ja hallitus aina aika ajoin otamme täällä kovastikin yhteen ja olemme eri mieltä asioista, niin tässä kyseisessä lakialoitteessa, jonka itsekin olen allekirjoittanut, niin en voi olla mitään muuta kuin samaa mieltä tämän ryhmäkanneoikeuden tarpeellisuudesta. Ja toivotan tälle lakialoitteelle menestystä. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia. Olen itse tehnyt kirjallisen kysymyksen ryhmäkanteesta liittyen vakuutus- ja potilasvahinkoasioihin ja saanut siitä vastauksen, että oikeusministeri Henrikssonilta tähän ei katso sitä mahdolliseksi. No, se keskustelu varmaan vielä jatkuu. Tässä asiassa olisi tietysti toivottavaa, että ymmärrystä löytyisi. Ja vaikka täällä on vain kahden perussuomalaisten kansanedustajan nimi, eli allekirjoittaneen ja edustaja Mölsän nimi, niin uskon, että meidän ryhmästä tälle aloitteelle ja tälle ajatukselle löytyy enemmänkin tukea, vaikkei tällä nimiä ole tämän enempää. Erittäin hyvä lakialoite. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies. Ryhmäkanneoikeus lakialoitteena edustaja Kärnän toimesta on erittäin hyvä ja
olisin itsekin allekirjoittanut lakialoitteen, jos olisin sen nähnyt, mutta tässä kuitenkin haluan puoltaa tätä lakialoitetta puheenvuorolla. Olisi lukemattomia esimerkkejä, millä voitaisiin puolustaa tämän kaltaista lakialoitetta, ja haluan yhden erittäin tärkeän esimerkin nostaa tässä vaiheessa. Me muistetaan kaikki, kuinka tällä Pandemrix-rokotteella usea lapsi ja varsinkin nuori sai elinikäisen sairauden sen johdosta, että saatiin vääränlaista lääkettä. Lääkettä, joka ei ollut valmis ja jota ei olisi pitänyt ihmisille antaa. 6.2.2013 mennessä on nyt rekisteröity 145 narkolepsia-tapausta ja heille on erilaisia korvauksia suoritettu. Tunnen itse yhden perheen ja heidän lapsensa, joka sai 14-vuotiaana tämän sairauden narkolepsian, ja heille maksettiin korvausta siten, että he saivat ennakkokorvauksena 8700 euroa ja pysyvänä haittakorvauksena 1133 euroa 33 senttiä. Eli yhteensä alle 10 000 euroa. Lisäksi heille on luvattu, että kun lapsi täyttää 18 vuotta, eli hän juuri nyt tänä vuonna täyttää 18 vuotta, silloin neuvotellaan uudelleen lisäkorvauksesta, mikä tulee täysikäiselle. Ja Kaveminen tietojen mukaan se keskiarvo uudelleen korvaus on 22 000 euroa 18 vuoden ikään tullessaan. Mutta käytännössä se 30 000 yhteensä noin on kokonaiskorvaus elinikäisestä sairaudesta, joka vie monelta työkyvyn, jopa kyvyn opiskella, kyvyn iloita elämästä. Kuten tälläkin nuorella pojalla, hän ei pysty nauraa esimerkiksi, koska se laukaisee sen narkolepsian. Ja tämmöisissä tilanteissa me olisimme voineet nostaa yhdessä, tai ne omaiset, jotka ovat saaneet tämän sairauden lapsillensa, olisivat voineet nostaa ryhmäkanteen ja saada aivan toisenlaisen lopputuloksen lastensa tulevaisuuden turvaamiseksi. Ja tämän esimerkin johdosta jo meidän lainsäätäjän tulee suoda se mahdollisuus, että vanhemmat saavat oikeutta kokemalleen vääryydelle näin isoja lääkejättejä ja tässä tapauksessa myös THL kohtaan. Edustaja Saarakkala. Arvoisa herra puhemies. Perussuomalaisten viime eduskuntavaaliohjelmassa todetaan seuraavaa, lainaus. Tarpeeksi kovat sanktiot työntekijöittensä työehtoja laiminlyöville työnantajille, AY-liikkeen kanneoikeus sekä veronumeron luominen ulkomaisille työntekijöille ovat ensimmäisiä askeleita erityisesti ravintola- ja rakennusalamme saamisessa tasapainoon. Lisäksi meillä on täällä maininta myös tilaajavastuulaista ynnä muuta ja myös näiden sanktioiden korottamisesta. Eli itse ainakin näen, että tämä kanneoikeus, se on sekä työntekijän että työnantajan etu, eikä jaa siten mitenkään omasta mielestäni millään poliittisella akselilla tätäkään salia, tai ainakaan näin ei saisi olla. Eli kannatan tätä edustaja Kärnän tekemää lakialoitetta. Ehkä perussuomalaiset odottivat, että SDP kun on hallituksessa, niin tämä olisi saattanut tulla ihan hallituksen esityksenäkin, mutta näin ei nyt käynyt, mutta tässähän on menossa erilaisia poliittisia hankkeita, joissa myös siinä tilanteessa, että allekirjoituksia on alle 100 lakialoitteessa, niin siinä on hallituksen riveistä mukana porukkaa. Ja siten, jos ajattelee sitä tilannetta, niin tämä aloitehan saattaa vielä edetä ihan eteenpäin. Ja toivoisin nimenomaan, että sen aloitteen sijaan, mistä nyt tässä mainittiin esimerkkinä, niin tämä aloite voisi olla sellainen. Ja tietysti meillä muillakin on paljon hyviä aloitteita, että jos se pää saataisiin tästä nyt auki, niin olisi paljon hyviä aloitteita, mitä voitaisiin viedä yhdessä eteenpäin. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään lakivaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Tämän asian yhteydessä sallitaan keskustelu myös päiväjärjestyksen 5. ja 6. asiasta. Keskustelu, edustaja Rauhala. Arvoisa puhemies, lakialoitteeni koskee raskauden keskeyttämistä koskevan lain muuttamista.
Aloitteessa esitetään, että lääkäreiden ja muun terveydenhoidon ammattihenkilöstön oikeuksia toimia oman tuntonsa ja vakaumuksensa mukaan parannettaisiin. Ehdotamme oikeutta vakaumuksen perusteella kieltäytyä tekemästä lupapäätöstä raskauden keskeyttämisestä ja oikeutta kieltäytyä raskauden keskeyttämisestä, jos nämä tehtävät eivät muodosta olennaista osaa virkatehtävistä ja että tehtävät on mahdollista hoitaa työnjaollisin järjestelyin vaarantamatta potilaan oikeuksia. Tiedämme, että läntisen Euroopan maista ainoastaan Suomessa ja Ruotsissa on terveydenhuollon henkilöstöllä siis ei ole lakiin perustuvaa oikeutta kieltäytyä vakaumuksen perusteella suorittamasta aborttia tai laatimasta niihin liittyviä lausuntoja. On kestämätöntä puolustaa oman tunnon vapauden puutetta sillä, että näin vaikeutettaisiin aborttioikeuden toteutumista, koska missään muualla näissä, joissa tämä lupa on, ei kuitenkaan näin ole käynyt. Siis EU:n 25 jäsenmaasta tämä mahdollisuus toimia oman tunnon syystä näin, että kieltäytyy osallistumista raskauden keskeytyksiin, on olemassa. Ja Euroopan neuvoston 47 jäsenmaasta vain 6 maassa terveydenhuollon työntekijät eivät saa kieltäytyä osallistumisesta. Aborttikysymyksessähän on vastakkain voimakkaita eettisiä argumentteja, kun aborttilainsäädäntö suojaa lähinnä niiden vakaumusta, jotka katsovat ihmisen elämän alkavan vasta lapsen syntyessä. Näin on suuri vaara, että aborttiin negatiivisesti suhtautuvat terveydenhuollon ammattihenkilöt joutuvat syrjinnän kohteeksi uskonnosta tai muusta syystä johtuvan oman vakaumuksensa vuoksi. Puuttuvan kieltäytymisoikeuden vuoksi ollaan erittäin lähellä syrjintää esimerkiksi niiden lääkäreiden kohdalla, jotka eivät vakaumuksensa vuoksi voi erikoistua gynekologiaan. Kuitenkin käytännön työssä toimiminen olisi täysin mahdollista suorittamatta raskauden keskeytyksiä. Lääkärin toimiessa virkamiehenä hänen keskeisin yleinen velvollisuutensa on suorittaa virkatehtävät henkilökohtaisesti, eikä hän saa siirtää tehtäviään toiselle virkamiehelle, ellei erityissäännös tähän anna mahdollisuutta. Tällöinkin asiasta päättää ylempi viranomainen toimivaltansa puitteissa. Virkamiehellä on samat perusoikeudet kuin kaikilla muilla henkilöillä, eikä pelkkä virkamiesasema tee mahdolliseksi virkamiehen perusoikeuksien rajoittamista. Arvoisa puhemies, perusoikeussäännökset ovat erityisen merkityksellisiä lainsäätäjän toiminnassa, ja niistä voidaan johtaa eduskuntaan lainsäätäjänä kohdistuvia aktiivisia toimintavelvoitteita. Koska oikeus kieltäytyä aborttiin koskee erittäin keskeistä eettistä periaatetta elämän suojelua, terveydenhuollon henkilökunnan oman tunnon ja vakaumuksen suoja tulisi toteuttaa lainsäädännöllä, eikä jättää sitä tapauskohtaisena yksittäisten henkilöiden toteutettavaksi tai riippuvaiseksi hallinnollisista järjestelyistä. Tämän hallituksen hallitusohjelmassa onkin kirjaus, että selvitetään, onko tarvetta ja mahdollisuuksia säätää sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöstölle oikeus eettisin perustuen kieltäytyä jonkin työtehtävän kuuluvan toimenpiteen suorittamisesta ja miten asiakkaiden ja potilaiden turvallisesta hoidosta ja palveluista tuolloin huolehditaan. Sosiaali- ja terveysvaliokunta on perusoikeusuudistuksen yhteydessä jo todennut, että terveydenhuollon henkilökunnan uskonnollisista ja muusta vakaumusta on kunnioitettava. Jo perusoikeuskomitea puolsi, että viranhaltijan tai työntekijän vakaumusta raskauden keskeyttämiseen liittyvissä tehtävissä terveydenhuollossa suojattaisiin hallinnollisin järjestelyin. Hallitus totesi esitykseen, hallituksen esitys 309/1993, että uskonnon ja omantunnon vapaus puoltaa yleisesti työnjaollisia tai muita hallinnollisia järjestelyitä,
joilla vältettäisiin henkilön velvoittaminen vakaumustaan loukkaavaan tehtävään. Hoitotoimenpiteestä kieltäytyminen tulee kysymykseen siinä tapauksessa, että on muita vaihtoehtoja. Tällaisissa tapauksissa työn järjestelyillä tai muilla vastaavilla toimenpiteillä tulee varmistaa asianmukainen hoito ja huolto muun henkilön suorittamana. Myös perustuslakivaliokunta on yhtynyt tähän näkemykseen silloin 90-luvun alussa. Jo ennen arvoisa puhemies, haluan vielä tässä ottaa esille, että Euroopan neuvoston päätöslauselmassa 1763 vuodelta 2010 todetaan, että hoitohenkilökunnalla on oltava oikeus ilman mitään sanktiota tai syrjintää kieltäytyä tekemästä tai avustamasta abortin tai eutanasian suorittamisessa. Neuvoston jäsenmaiden tuleekin kehittää säädöksensä niin, että ne turvaavat henkilöstön oman tunnon vapauden. Tiedämme, että etiikka on hyvän ja pahan ja oikean ja väärän pohtimista, eikä vain oikeudellisten normien noudattamista. Kun lääketieteen yhä kehittyessä lääkäriltä ja myös muilta terveydenhuollon ammattihenkilöiltä edellytetään yhä enemmän eettistä pohdintaa, heille tulisi olla myös oikeus toimia tämän pohdinnan tulosten mukaisesti silloin, kun potilaan perusoikeudet, henki ja mahdollisuus saada tarvitsemaansa hoitoa eivät tästä syystä vaarannu. Edustaja Kontula. Arvoisa puhemies, mä itse kannatan nykyistä laajempaa aborttioikeutta. Samalla mä kuitenkin kannatan ihmisille mahdollisuutta noudattaa omaa vakaumustaan ja toimia oman tuntonsa mukaan. Erityisesti kannatan sitä silloin, kun tämä vakaumus jotenkin oleellisesti poikkeaa omastani ja se sillä lailla voisi jollakin lailla kyseenalaistua. Mä en usko, että kieltäytymismahdollisuus käytännössä aiheuttaisi merkittäviä ongelmia. Meillä on hyvin tavanomasta jo nykyisessä terveydenhuoltojärjestelmässä, että joku tekee jotakin ja joku erikoistuu johonkin muuhun. Ei siellä korvalääkäri mitään abortteja tee ja niin poispäin. Että kysymys on enemmänkin käytännön järjestelyistä. Ja niin kauan, kun henkilön oikeus saada abortti silloin, kun se on ajankohtaista, ei vaarannu toisen henkilön oikeudella saada kieltäytyä tekemästä aborttia tai päättämästä siitä vakaumuksensa vuoksi, niin niin kauan mä en ymmärrä, miksi nämä kaksi ei voisi elää rinnakkain. Edustaja Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, tästä aiheestahan on parhaillaan lausuntokierros käsittääkseni vieläkin meneillään, ja myös sosiaali- ja terveydenhuollon eettinen neuvottelukunta on siinä yksi lausuja, ja sieltä lausuntoa on odotettavissa tähän erittäin eettiseen kysymykseen. Itse kuitenkin, kun näitä kuulemisia olen ollut etenen jäsenenä kuulemassa, niin tuli se käsitys, että julkisen terveydenhuollon piirissä ei ole mitään operaatiota, mitä henkilökunta voisi kieltäytyä tekemästä tällä hetkellä. Ja lähden siitä, että ei voida ajatella, että lääkärit ja hoitajat voisivat alkaa valita, mitä tekevät ja mitä eivät tee. Erityisesti pienissä kunnissa ja pienissä yksiköissä tämä ei olisi käytännössä mahdollistakaan. Aina tulee kysyttäväksi se kysymys, että entä jos äidin terveys on uhattuna ja henkilökunta kieltäytyykin toimenpiteestä. Ja toisaalta sitten myöskin on tärkeää, ettei henkilökunnan asenteet ylipäätään näy siinä prosessissa, koska meidän aborttilakikin lähtee siitä, että valinta on nimenomaan perheen oma, ja koska kyse on näin sensitiivisestä asiasta ja vaikeasta päätöksestä jo varmaan lähtökohtaisestikin, niin on erittäin tärkeää, että henkilökunta suhtautuu näihin tilanteisiin neutraalisti eikä yhtäkkiä esimerkiksi ilmoita, että minun vakaumukseni estää tämän toimenpiteen suorittamisen. Pelkään myös, että jos hoitohenkilökunnan mahdollisuutta kieltäytyä abortista, niin jos tällainen laki olisi, niin se voisi olla avaus valikoivalle tekemiselle noin muutenkin. Valitaanko tulevaisuudessa sekin, että hoidanko jotain jonkun vakavan rikoksen tehnyttä henkilöä, tai hoidanko itse aiheutettuja elämäntapasairauksia, vai onko sekin, tai elintapasairauksia, onko sekin jollain tavalla tämän
tämmöinen oman tunnon kysymys. Ja lähden siitä, että lääkäri ja muun terveydenhuollon henkilökunnan elämä on täynnä vaikeita tehtäviä, vaikeita päätöksiä. Ei pidä hakeutua työelämässä sellaisiin tehtäviin, joita ei lain antamissa raameissa pysty hoitamaan. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, yli puolet raskauden keskeytyksen läpikäynnistä oli masentuneita ja alakuloisia vielä vuosi keskeytyksen jälkeen. Ja 2% sairastui vakavaan masennukseen. Tämä on vain yhdestä tutkimuksesta, jossa on tutkittu raskauden keskeytyksen läpikäyneitä henkilöitä. Se lisää syyllisyyden tunnetta ja nostaa itsemurhan riskiä myös monessa tapauksessa. Joten kysymys on myös henkisesti vaikeasta päätöksestä, jos tällaiseen lähtee. Missä vaiheessa sikiö on ihminen, ei ratkea tässä keskustelussa tänään. Mielenkiintoista on kuitenkin tietää pari asiaa sikiön kehityksestä. Ja erityisesti haluan tämän kertoa odottavalle äitille Grahn-Laasoselle. 17 päivän ikäisenä sikiöllä on omat verisolut. 24 päivän ikäisenä sydän sykkii jo säännöllisesti. 6 viikon ikäisenä luusto on täysin kehittynyt, refleksit toimivat ja sen aivotoimintaa voidaan rekisteröidä. 8 viikon ikäisenä sen vatsa, munuaiset, maksa ja aivot ovat täydessä toiminnassa. 12 viikon ikäisenä sikiö nielee ja oksentaa lapsi vettä. 4 kuukauden ikäisenä sen sukupuoli on selvästi nähtävissä. Se pystyy tarttumaan käsillään, uimaan, potkimaan ja tekemään kuperkeikkoja. Arvoisa puhemies, itse ainakin olen heikomman puolella ja lapsi äidin kohdussa on sellainen. Varsinkin kun se on syntynyt riippumatta millä tavoin, on sen hentoa elämää aina suojeltava. Koska sikiö on myös usean terveydenhoitohenkilön mielestä ihminen siinä, kun syntymätön lapsi on, tai syntynyt lapsi, olisi eettisesti oikein myös suoda heille oikeus olla osallistumatta raskauden keskeytykseen. Tässä asiassa on mielestäni tärkeämpää kuulla Jumalan antamaa omaa tuntoa enemmän kuin työantajansa ilman rangaistuksen pelkoa. Arvoisa puhemies, en voi myöskään ymmärtää sellaisia kannanottoja, kuten edustaja Grahn-Laasonen mainitsi, että terveydenhuollon henkilön ei tulisi ajautua sellaiseen tehtävään, jossa joutuu toimimaan vastoin omaa tuntoa. Tämä on aivan käsittämätön perustelu asialle. Minun vaimoni itse on kätilö. Hän on ollut vuosia synnytyssairaalassa töissä. Hän tekee kaikkeensa puolustaakseen syntymätöntä ja syntyvää lasta. Olisi kohtuutonta häneltä vaatia osallistumaan aborttiin sen johdosta, että hän on kouluttautunut kätilöksi ja sanoa, ei olisi pitänyt kouluttautua tälle alalle, jossa suojellaan elämää. Lääkäri valakin velvoittaa suojelemaan elämää. Ja jos näin huono tilanteessa ollaan Suomen lainsäädännössä päätetty, että ihmiset heittelevät mielipiteitä tästä asiasta ja sen perusteella säätävät tai eivät säädä lakeja, niin sanon, että ollaan aika huonolla rappion tiellä. Se ei ole oikeudenmukaista, että terveydenhuollon henkilöstö ei voi olla osallistumatta aborttiin, jos se on hänelle oman tunnon kysymys. Edustaja Modig. Arvoisa puhemies, olisin toivonut, että edustaja Grahn-Laasonen nimellä mainittuna olisi saanut vastauspuheen, mutta ehkä sen aika tulee myöhemmin. Toisin kuin edustaja Niikko, mä yritän lähestyä tätä esitystä muuta kautta kuin sen kautta, miten itse näen abortin asiana. Mä ymmärrän hyvin edustaja Grahn-Laasosen esiin tuomat huolet siihen, mihin tämä voisi kehittyä, mutta tämä on hyvin rajattu esitys. Tässä puhutaan yhdestä nimenomaista asiasta.
Ja jos mä olen monen otteeseen täällä puolustanut jokaisen oikeutta omaan vakaumukseen ja sitä, että sitä tulee kunnioittaa, niin tässä kohtaa se tarkoittaa sitä, että jokaisella on oikeus aborttiin, se on jokaisen oma päätös, mutta niin pitää olla myös hoitohenkilökunnan valinta osallistua tähän toimenpiteeseen. Siinä on äärimmäisen tärkeää se, mitä edustaja Kontulakin alleviivasi, mikä mielestäni esityksessä tulee kyllä esiin, että se ei saa millään tavalla vaikuttaa siihen, että toimenpiteen hakija ei saa hyvää ja laadukasta huolta ja sitä palvelua. Se ei saa johtaa siihen, että häntä moralisoidaan tai syyllistetään tai painostetaan toisenlaiseen ratkaisuun. Mutta mä uskon myös, että toivon, että jos nämä nyt valiokuntakierroksella pystytään näyttämään ja miettimään, miten tämä voisi toteutua niin, että työpaikkojen työnjako toimii, toimenpidettä tarvitseva haluava saa laadukkaan palvelun ja henkilöiden valintaa toimia oman vakaumuksen mukaan pystytään kunnioittamaan, niin en näe syytä, minkä takia tätä lakiesitystä ei voisi kannattaa. Aiemmalla kyselytunnilla ministeri Ihalainen peräänkuulutti sitä, että meidän yhteiskunta tarvitsee enemmän suvaitsevaisuutta. Ja mä oon siinä aivan samaa mieltä hänen kanssa. Meidän on pakko luoda keinoja, miten me pystytään elämään yhdessä, tehdä töitä yhdessä, kunnioittaen toinen toisemme vakaumuksia. Sen ei pitäisi olla keneltäkään mitään pois, miten toinen asian näkee ja kokee. Yhteiset palvelut voidaan silti järjestää tasavertaisesti jokaiselle. Vastauspuheenvuoro sitten edustaja Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, edustaja Niikko teki tästä nyt jotenkin turhankin henkilöivän keskusteluun. Me keskustellaan nyt tästä yhdestä lakiesityksestä, joka koskee tätä abortin tekemistä ja hoitohenkilökunnan osuutta siinä. Ja lähdin lähinnä niin kuin lähestymään tätä asiaa siitä näkökulmasta, että miten henkilökohtaisesta asiasta on kysymys silloin, kun perhe tällaista harkintaa tekee. Syyt ovat pääsääntöisesti, kun meillä tehdään noin 10 500 aborttia vuodessa, niin niistä 92% tehdään tällaista sosiaalisista syistä, ja siinä on hyvin vaikea lähteä arvioimaan toisten puolesta, että mitkä ne perheen mahdollisuudet on vastaanottaa tähän maailmaan uusi asukas, uusi ihminen. Mutta lähdin siitä, että aborttilaki nykyisellään jo on aika tiukka, siihen vaaditaan pääsääntöisesti kahden lääkärin hyväksyntä, ja kuitenkin se toteutetaan sillä tavalla terveydenhuollossa nykymallilla turvallisesti, että en kyllä ymmärrä, että tai oikeastaan haluaisin sanoa Niikolle sen, että hän ottaisi huomioon sen, että tämä asia on niin sensitiivinen, että sellaiset ylimalkaiset heittelyt eduskunnan pöntöstä ei välttämättä kaikista niistä ihmisistä tunnu hyvältä, joita itsekin luettelit, jotka näitä mahdollisesti myöskin jälkikäteen sitten punnitsee, että oliko se valinta oikea vai miten kävi. Vastauspuheenvuoro edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, kysymys ei ole mistään tunteellisesta heittelystä puhujapöntöstä, vaan kysymys on nyt, niin kuin itsekin sanot, on lakialoitteesta, ja puhutaan terveydenhoitoalan henkilökunnan oikeudesta osallistua siihen. Nythän ei puhuta siitä, etteikö saataisi aborttia suorittaa tai tehdä. Nythän ei ole tämä keskustelu menossa tässä, vaikka siihenkin olisi varmaan minulla oma kantani. Mutta se, että abortteja tehdään sosiaalisista perusteista yli 90%, ei ole mikään peruste siihen, että se on oikeutettu, jos tätä yritit esittää. Minun mielestäni sosiaalinen syy Suomessa voi olla se, että rahat ei riitä etelän matkaa, jos mä synnytän lapsen ja rupean hoitaa sitä. Tämä on aivan totta ja tilastoitua faktaa. Sosiaalinen syy voi olla ihan mikä tahansa tänä päivänä saadakseen abortin tehtyä. Tälle keskustelutasolle, jos me mennään, niin tämä on yhtä leveitä kuin tämä on pitkääkin. Vastauspuheenvuoro edustaja Saarikko. Arvoisa puhemies, koen kyllä nyt velvollisuudekseni nuorena naisena täällä puolustaa tuota edustaja Grahn-Laasosta. Minullekin tuli sellainen kokemus, että edustaja Niikko tätä asiaa lähestyessään katsoi tätä, ei niinkään nyt vain kokonaan terveydenhuollon näkökulmasta ja terveydenhuollon henkilöstön näkökulmasta, niin kuin edustaja Rauhala esityksessään hyvin niin kuin asiantuntevasti ja perustellusti teki. Tämä nyt ikään kuin lipsahti pikkusen sille moraalipuolelle, että miten oikeutettu abortti ylipäätään ottaen on siitä henkilökunnan oikeutuksesta. Ja minusta näihin tutkimustuloksiin vetoaminen, ettei ensinnäkään edustaja Niikko kertonut, mistä tutkimuksesta on kysymys, kun arvelitte, että abortin tehneen naisen elämässä voi käydä niin, että se aiheuttaa ahdistusta ja masentuneisuutta. Siihen ei varmasti tarvita minkäänlaista tutkimustakaan edes, että voimme todeta, että se on niin raskas päätös, oli kyse minkälaisesta sosiaalisesta elämäntilanteesta tahansa,
edustaja Niikko, taustalla voi olla esimerkiksi raiskaus. Ja siksi totean, että en lähtisi ylimalkaan arvioimaan tutkimustuloksia, joihin ette pysty toteamaan parempaa katetta, kun kysymyksessä on hyvin henkilökohtainen ratkaisu. Ja toivoisin, että keskustelu keskittyisi nyt terveydenhuollon asemaan. Vastauspuheenvuoro, edustaja Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, minuakin kiinnostaisi kuulla näistä tutkimuksista enemmän. Ja kun viittasitte tähän, että näihin sosiaalisiin syihin, että se syy voi olla ihan mikä vaan, niin se on kyllä ihan totta käytännössä, että sosiaaliset syyt kriteerillä, niin tänä päivänä terveydenhuollon henkilökunta sanoo, että pääsääntöisesti lähtökohtaisesti kaikki halukkaat Suomessa saa niillä alkuvaiheen ensimmäisen kolmanneksen raskausviikoilla sen abortin. Ja se on mielestäni ihan oikein, koska silloin on mahdoton toisen ihmisen toisen puolesta arvioida sitä omaa henkilökohtaista tilannetta, mikä siellä kotona ja muutenkin on. Mä painottaisin vielä sitä, mitä ensimmäisessä puheenvuorossani totesin siitä, että on erittäin tärkeää, että ne hoitohenkilökunnan asenteet on neutraaleja. Ja se saattaa olla, että jos meillä tällainen mahdollisuus olisi kieltäytyä näistä operaatioista, niin se saattaisi tätä neutraliteettia kyllä niin kuin vaarantaa, että siinä henkilökunta alkaa itse arvioimaan, että minä en pysty sitä tekemään, koska minulla on tällainen eettinen vakaumus. Eli se olisi erittäin tärkeää, että siinä ei tällaista pohdintaa ja harkintaa tulisi sen asiakkaan tietoon nimenomaan, koska sen päätöksen pitää olla ehdottomasti edustaja se perheen oma. Kiitos, arvoisa puhemies. Abortti on hyvin herkkä asia, eikä ratkaisu varmasti ole koskaan kenellekään helppo. Edustaja Saarikko sanoi, että Niikko lipsahti hieman yli. Ei lipsahtunut, vaan meni roimasti yli. Jos yksikään ihminen, joka on tähän vaikeaan toimenpiteeseen joskus joutunut, kuuntelee tätä keskustelua, siitä kumpuaa se ahdistus ja masennus, niin edustaja Niikko, teidän puheestanne. Tällainen syyllistäminen, väheksyminen ja moralisoiminen ei edistä tätä asiaa ollenkaan. Edustaja Grahn-Laasonen esittämä huoli siitä ja toive siitä, että henkilökunnan pitää olla neutraalia, on erittäin tärkeä. Se on juuri näin. Ja sen takia mä palaan mun aikaisemmassa puheenvuorossa sanomaan, että meidän on löydettävä keinoja, missä me voimme yhdessä toisiamme kunnioittaen elää yhdessä ja tehdä toita yhdessä, toistemme vakaumuksia kunnioittaen. Mä toivoisin, että puhemies pitäisi keskustelun asiallisella tasolla. Vastauspuheenvuoro, edustaja Niikko. Kiitos, puhemies. Mähän juuri luin vaan faktaa siitä, millainen on sikiön kehitys. En mä ottanut kantaa siihen, että mä syyllistin tai en syyllistänyt ketään ihmistä. Tämähän on selkeä tunne niillä terveydenhuolton henkilökunnalla, jotka kokevat pakotettuna joutumaan osallistumaan aborttiin. Tämähän on heidän tunteensa, että he kokevat, että se on lapsi, jonka he joutuvat saattamaan maailmaan kuolemaan. Ja he kokevat, että he haluaisivat olla erossa siitä prosessissa. Tästähän on lakialoitteessa nyt kysymys. Ja se, miksi tämä meni näin lavealle, tämä keskustelu, johtuu siitä, että samanlainen lakialoite on minulla tulossa seuraavan tämän lakialoitteen keskustelun jälkeen. Mutta niihin tutkimustuloksiin. Tämä tutkimustulos, mikä yksi on Söderbergin tutkijan niminen henkilö, jossa yli puolet keskeyttäneiden läpikäynnöstä oli masentuneita ja alakuloisia vielä vuosikeskeytyksen jälkeen. Ja sitten toinen tulos oli Stakes, Kissler and Hemming and Lönkvist, suomalainen tutkimus, jossa naisten itsemurhariski raskauden keskeyttämisen jälkeen arvoidaan kolminkertaiseksi synnyttäneisiin naisiin nähden. Eli onhan näitä tuloksia vaikka kuin paljon, mutta tämä ei ollut minun argumenttini ydin. Ja nyt sitten siirrytään puhujalistana edustaja Östman. Arvoisa herra puhemies, abortti on hyvin herkkä asia, niin kuin edustaja Modig äsken totesi. Haluaisin lisätä, että aborttiasia on liian vakava asia, että se oikeuttaisi kenenkään syyllistämään tai moralisoimaan. Mutta on hyvä, että voidaan käydä asiallista keskustelua aborteista. Lähetekeskustelussa on tänään myös toinen lakialoite. Aborttilakiin tällä hetkellä sisältyvän niin sanotun eugeenisen pykälän kumoamisesta. Eugeeninen pykälä mahdollistaa raskauden keskeyttämisen sikiön vammaisuuden perusteella 24. raskausviikon loppuun asti. Terveiden lasten kohdalla ehdoton yläraja abortille on 20
raskausviikkoa. Arvoisa puhemies, nykyinen laki raskauden keskeyttämisestä tuli voimaan vuonna 70. Lakia on sittemmin viikkorajojen osalta muutettu ja eugeeninen pykälä lisättiin siihen vuonna 86. Muutoksen tarvetta perusteltiin muun muassa silloisten sikiödiagnostisten menetelmien ongelmilla. Lapsivesitutkimuksessa mahdollisesti paljastuva kromosomipoikkeavuus saatiin usein selville vasta 20. raskausviikon jälkeen, jolloin aborttia ei enää voitu suorittaa. Tutkimuskäytännöt ovat kuitenkin noista ajoista kehittyneet, ja myös tulokset on mahdollista saada aikaisemmassa raskauden vaiheessa. Myös ennen raskausviikkoa 24 syntyneitä keskosia on pystytty pitämään hengissä. Lisäksi tänä päivänä WHO:n suosituksen mukaisesti 22. raskausviikolla syntynyt rekisteröidään lapseksi, syntyypä hän elävänä tai kuolleena. Nykyinen lainsäädäntö asettaa vammaiset ja niin sanotusti terveet ihmiset eriarvoiseen asemaan. Vammaisjärjestöt totesivat tämän jo lakimuutosta tehtäessä 80-luvulla. Esimerkiksi Down-syndrooman perusteella tehtävien aborttien määrä onkin lakimuutoksen jäljiltä kasvanut. Lainsäädäntö antaa viestin, etteivät vammaiset ihmiset ole tervetulleita keskuuteemme. Tämä viesti on väärä. Tänään käsittelemämme aihe on, se on herkkä ja vakava. Siitä huolimatta asiasta on uskallettava puhua ääneen. Emme voi vaieta siitä, että toiset saavat syntyä ja toiset eivät. Ihminen on arvokas riippumatta hänen ominaisuuksistaan tai kyvyistään. Ja koska monia päätöksiä tänä päivänä perustellaan taloudella, on ehkä hyvä myös muistuttaa, että ihminen on arvokas huolimatta siitä, tuoko hän yhteiskunnalle verovaroja vai viekö hänen hyvinvointinsa järjestäminen rahaa. Me kristillisdemokraatit haluamme muistuttaa, että ihmisarvo on aina markkina-arvoa tärkeämpää. Kuka meistä olisi riittävän hyvä syntymään, jos se kovilla arvoilla mitattaisiin? Arvoisa puhemies, sairauden tai vamman perusteella suoritetun raskauden keskeyttämisen ehdotonta takarajaa tulee mielestämme laskea vähintään 20 raskausviikkoon. Edustaja Eloranta. Arvoisa puhemies, naisen seksuaali- ja lisääntymisterveyteen liittyvät oikeudet ovat hyvin tärkeitä ja perustavia ihmisoikeuksia, joilla on tärkeä merkitys naisen itsemääräämisoikeudelle ja edellytys sille, että jokainen lapsi voisi syntyä tähän maailmaan toivottuna. Jos ajatellaan maailmanlaajuisesti, niin näillä oikeuksilla on erittäin suuri merkitys muun muassa köyhyyden voittamisessa. Edustaja Rauhalan lakialoite lääkäreiden ja terveydenhuollon henkilöstön oikeudesta kieltäytyä aborttiin koskee erittäin keskeistä eettistä periaatetta, elämän suojelua. Ja terveydenhuollon henkilökunnan omantunnon ja vakaumuksen suoja tulisikin toteuttaa lainsäädännöllä eikä jättää sitä tapauskohtaisena yksittäisten henkilöiden toteutettavaksi tai riippuvaiseksi hallinnollisesta järjestelystä, niin kuin edustaja tässä aloitteessaan toteaa. Tärkeää kuitenkin tässä on se, että tästä hoitotoimenpiteestä kieltäytyminen tulee kysymykseen vain siinä tapauksessa, että on muita vaihtoehtoja. Eli tällaisissa tapauksissa työjärjestelyillä tai muilla vastaavilla tavoilla sitten voidaan potilaan asianmukainen hoito ja tehdä sitten muun henkilön suorittamana. Tämä on hyvin tärkeä. Toisaalta sellaisessa teossa, joka on sitten hyvin merkittävä osa sitä virkatehtävää, niin siitä ei sitten kumminkaan voisi kieltäytyä. Kiinnitin huomioon siitä, että tässä esityksessä kerrotaan, että Euroopan neuvoston päätöslauselmassa vuodet 2011 todetaan, että tämmöinen oikeus myöskin pitäisi olla. Ja myöskin Lääkäriliitto toteaa, että olisi hyvä olla olemassa tällainen oman tunnon oikeus. Yllättävää oli se, että Euroopan maista ainoastaan Suomessa ja Ruotsissa ei ole tällaista oikeutta olemassa. Näin ollen mä pidänkin edustaja Rauhalan esitystä hyvänä, eli sillä tavalla, että
oikeus olisi kieltäytyä tästä raskauden keskeyttämisestä ja muihin siihen liittyvistä asioista, jos nämä tehtävät eivät muodosta olennaista osaa virkatehtävistä ja ne on todellakin mahdollista hoitaa työn ja olisi järjestely vaarantamatta potilaan oikeuksia. Tärkeänä pidän sitä, että potilaan oikeudet todellakin menevät sitten tämän oikeuden edelle, eli kannatan esitystä. Edustaja Rauhala. Puhemies, niin kuin täällä on jo monessa puheenvuorossa tullut esille, niin juuri tässä lakialoitteessa on nimenomaan kysymys vakaumuksen mahdollisuudesta toteuttaa vakaumusta siinä työssä, missä terveydenhuollossa tai sosiaalihuollossa ollaan. Ja tietenkin se, että me, niin kuin täällä edustaja Grahn-Laasonen sanoi, että jos ei pysty lain puitteissa toimimaan, niin ei pidä sitten senlaisille aloille mennä pyrkiä tai kouluttautua. Niin tämä on juuri se ongelma, kun jos jollakin on, ei se tarvitse olla mikään muu kuin ehkä oma näkemys omista taidoistaan ja kyvyistään ja siitä, että haluaa tulla esimerkiksi lääkäriksi, haluaa toteuttaa ammattia lääkärinä ja kouluttautua lääkäriksi. Ja silloin siinä olisi jo eriarvoinen asema, että hän ei voisi tämän vakaumuksensa vuoksi kouluttautua lääkäriksi, jos hän näkee, että sen myötä hän pystyisi tässä elämässä toteuttamaan itseänsä. Niin musta se ei ole hyvä peruste, että silloin sanotaan näille, että te ette saa sitten lääkäriksi lähteä kouluttautumaan. Ja samoin se ajatus, että yhtäkkisesti joutuu niin kuin edustaja Grahn-Laasonen sanoi, että valitsemaan tilanteen, että ei teekään, että ilmoittaa yhtäkkisesti, että ei teekään tätä toimenpidettä. Nyt ehkä joutuu tällaisia tilanteita, syntyy näitä tilanteita, että tulee yhtäkkisiä tilanteita, mutta juuri jos me saadaan tähän lakiin muutos, että kaikilla työyhteisössä, työn johdossa ja työtovereilla on kuva siitä, minkälaisiin tehtäviin itse kukin on valmis, niin mä uskon, että sillä voitaisiin sitä semmoista työyhteisössä hyväksyntääkin myös aikaan saada, että ei siellä tule mitään yllättäviä tilanteita, vaan kaikille on hyväksyttävänä tilanteena laki, että voi vakaumuksen puolesta sen ei tarvitse, tai siis voi kieltäytyä. Ja näen sen tässä myös hyvin tärkeänä sen, että ne, jotka haluaa kieltäytyä, niin siinä on kysymys myös siitä, että millä tavalla sikiö nähdään jo ihmiseksi. Haluaako edustaja jatkaa? Mä tuun toisen puheenvuoron pitämään. Sitten edustaja Saarikko. Niin, arvoisa puhemies, haluan vielä edelleen kiittää kristillisdemokraattisia edustajia tämän asian hyvin niin kuin vakavasta, mutta asiallisesta lähestymistavasta. Koska kaikki tiedämme, että tässä aiheessa on niin suuri riski ja mahdollisuus kiihkoiluun, joka ei ainakaan niiden ihmisten mielestä, joita tämä aihe on elämää koskettanut, joko abortin suorittavana henkilökunnan jäsenenä tai abortin ratkaisuun päätyneen naisena, niin näissä asioissa meiltä vaaditaan erityistä herkkyyttä. Jäin paljon pohtimaan tuota edustaja Modigin puheenvuoroa, jossa hän ihmisten oikeuteen, omaan vakaumukseen ja sen mukaan elämiseen vedoten kannatti tätä edustaja Rauhalan esitystä. Ja minusta siinä kannatuspuheenvuorossa oli syvä viisaus siitä, että pohdin tätä asiaa myös sen aborttiin päätyvän naisen ja ehkä myös hänen puolisonsa näkökulmasta, mutta ennen muuta sen naisen näkökulmasta. Miltä hänestä tuntuu kohdata sellainen henkilökunnan jäsen, joka eleillään ja pahimmassa tapauksessa katseella tai sanoilla osoittaa, että en ratkaisuasi hyväksy. Se tilanne tuskin on kummallekaan osapuolelle mieluisa. Yhtenä näkökulmana on ehkä vielä syytä nostaa esiin se, että me turhan kapeasti ehkä ajattelemme tämän lainsäädännön, jos sellainen tästä syntyisi, koskeva vain meitä suomalaisia kantaväestön koulutettuja terveydenhuollon ammattilaisia. Meillä on yhä enemmän ja jatkossa meillä täytyy olla yhä enemmän muualta tulleita lääkäreitä, terveydenhuoltoalan ammattilaisia, joiden oma uskonnollinen vakaumus todennäköisesti ja monissa paikoin on joku muu kuin evankelis-luterilainen, ja heidän maailmankuvassaan saattaa olla vieläkin jyrkemmät suhtautumiset tähän, ja siten se on esteenä työnteolle ainakin tietyssä kohdin tässä maassa. Edustaja Halla-aho.
Arvoisa herra puhemies, edustaja Grahn-Laasonen ei pitänyt hyvänä sitä, että terveydenhoitohenkilökunta voisi valikoida, mitä tekee ja mitä ei. Ja hänen mukaansa ei pidä hakeutua alalle, jolla ei pysty toimimaan. Täytyy muistaa, että yksi keskeinen motiivi lääkäreksi hakeutuvilla on halu puolustaa elämää. On täysin perusteltua sanoa, että esimerkiksi abortti tai eutanasia eivät suoranaisesti ole elämän puolustamista. Oltiin abortista tai eutanasiasta sinänsä mitä mieltä hyvänsä. Oma etiikkani kyllä venyy hyväksymään molemmat. Joissain tilanteissa tietenkin abortti tehdään äidin terveyden puolustamiseksi, mutta yli 90% tapauksista näin ei ole. Esimerkiksi Britanniassa on todettu, että muslimitaustaisella farmaseutilla on oikeus olla myymättä kondomeja, ja muslimitaustaisella sairaanhoitajattarella oikeus olla hoitamatta miespotilaita. On katsottu, että asiakkaan oikeudesta saada ostaa kondomeja ei seuraa jokaisen yksittäisen farmaseutin velvollisuus myydä niitä. Tärkeintähän on, että asiakkaan oikeus toteutuu, ei se, että työntekijää kyykytetään pakottamalla hänet toimimaan mielestään sopimattomalla tavalla. Suomessa tästä ei vielä ole ennakkotapauksia, mutta odotan kyllä mielenkiinnolla, miten niihin tullaan suhtautumaan. Saavatko vähemmistökansalaisten eettiset rajoitteet kenties enemmän ymmärrystä osakseen? Abortti tai eutanasia on eri kaliberin kysymys. Kuten sanottua, hyväksyn abortin pitkin hampain, mutta silti pidän sitä ihmisen tappamisena. Minun mielestäni ketään ja kaikkien vähiten elämän suojelemiseen sitoutunutta lääkäriä ei pitäisi velvoittaa ihmisen tappamiseen. Jos kyse on terveestä sikiöstä ja terveestä äidistä, kuten yleensä on, ja jos muitakin tehtävään kykeneviä henkilöitä on saapuvilla, kuten yleensä on, pitäisin tällaista pakkoa lähinnä sadismina. Edustaja Kontula piti minun mielestäni asiasta hyvän puheenvuoron, johon pääosin yhdyn. Pidän myös lakialoitetta hyvänä. Edustaja Kontula. Kiitos puheenjohtaja. Koska tämän pykälän kohdalla keskustellaan myös parin seuraavankin asioista, niin mä haluaisin lyhyesti kuvata sitä, että mitenkä monimutkainen asia abortista säätäminen on. Silloin kun tätä keskustelua 60-70, osittain 80-luvulla käytiin, niin ensinnäkin käytiin keskustelua siitä, että onko abortti ylipäätään hyväksyttävää vaiko ei. Ja tämä on ensimmäinen niin kuin osapuolia jakava asia. Siinä välissä on erilaisia tasoja, millä ehdoin abortti voisi olla hyväksyttävä, jos se on hyväksyttävä, millä aikataululla ja millaisissa tilanteissa ja niin edespäin. Toinen kysymys sitten kokonaan on, jos ajatellaan, että abortti ei ole toivottavaa, oli se hyväksyttävää tai ei, mutta se ei ole toivottavaa yhteiskunnallisesti, niin kuin varmasti suurin osa myös aborttioikeuksien kannattajista ajattelee, niin millä keinoin me parhaiten tässä yhteiskunnassa estämme abortteja, vähennämme abortteja mahdollisimman paljon. Ja tämä on sitten niin kuin erillinen keskustelu abortin eettisyyteen nähden, ja tästä meillä on kansainvälisesti aika paljon informaatiota, että ne maat, joissa abortin saaminen on kaikkein helpointa, ovat yleensä myös maita, joissa abortteja kaikkein vähiten tehdään ja joissa aborttien terveysvaikutukset on kaikkein vähäisimpiä. Usein myös maita, joissa naisten lisääntymisoikeudet muuten on verrattain hyvällä mallilla. Tämän kaiken lisäksi haluaisin tähän vielä korostaa myös aborttia tekevän henkilön oikeuksia suhteessa tähän nyt Rauhalan tekemään aloitteeseen. Mä luulen, että jos mä joutuisin jossakin tilanteessa tekemään abortin, niin mä toivoisin, että siellä olisi sellainen henkilökunnan jäsen vastassa, joka suhtautuu vähintäänkin neutraalisti tähän asiaan, ei ainakaan kovin hostiilisti minuun ja päätökseeni. Ja että tällä tavalla myös haluatko jatkaa, niin sitten puhuja korokkeelle. En hyvä. Puhemies, luulen, että asia tuli jo selväksi. No niin, sitten edustaja Karhu.
Hyvä, että keskustelu on tasottunut. Se oli jossain kohtaa osin syyttelevää ja moralisoivaa. Uskon, että abortin tekeminen on varmasti niin raskas päätös, ettei enää ulkopuolista tuomiota tarvita. Ei keneltäkään ja kaikkein vähiten varmasti siltä henkilökunnalta, joka on juuri sillä hetkellä terveydenhuollossa vuorossa ja töissä. Itselläni ei ole asiaan tiukkaa kantaa, ymmärrän molemmat lähestymistavat, joilla tätä nimenomaista lakialoitetta on nyt lähestytty. Mutta olen myös taipuvainen katsomaan asiaa edustaja Grahn-Laasosen näkökulmasta, viitaten siihen, kun hän totesi, että missä sitten menee tavallaan tämän hoidosta kieltäytymisen raja. Nyt tuntuu mahdottomalta, että joku kieltäytyisi vaikkapa elämäntapasairauksien vuoksi sairastuneen hoidosta, mutta mitä 5 tai 10 vuoden kuluttua, voiko tällainen itse hankittu sairaus olla niin vastentahtoinen hoidettava, että se on kieltäytymisperuste. Ja tästä syystä, vaikka ymmärrän, että kyseessä on periaatteellinen kysymys, muutan sen pragmaattiseksi ja kysyn, että kuinka isosta ongelmasta tässä on kysymys. Eikö asia ole hoidettavissa nimenomaan työaikajärjestelyin ja niin, että ne henkilöt, joilla tällainen vakaumus on, eivät joudu näihin tehtäviin työpaikalla? Edustaja Saarakkala. Arvoisa herra puhemies, tätä keskustelua on täältä takarivistä nyt jonkun aikaa seurannut ja kyllä tähän asti tämän keskustelun järkyttävin ylilyönti ja siinä ehdottomuudessa on ihan omaa luokkaansa oli tämä edustaja Grahn-Laasosen puheenvuoro, jossa hän sanoi näin, että ei pidä hakeutua alalle, jos ei ole valmis tällaista toimenpidettä lääkärinä eli aborttia suorittamaan. Minusta se oli kyllä kaikkein ehdottomin ja siihen ei näköjään lopulta kovin monellakaan edustajalla ollut sitten selkärankaa jostain syystä puuttua, mutta minä kyllä ajattelin, että puutun ja minusta se ei ole kyllä mitään moralisointia. Ja tuen tätä edustaja Rauhalan aloitetta ja koen näin, että en tässä halua syvemmin lähteä tätä asiaa analysoimaan. Mielestäni tässä on aika epätasapainoisesti puututtu erilaisiin argumenteissa esiintyviin kärjistyksiin ja koen, että keskustelu ei näin ole ollut kauhean mielekästä seurattavaa. Edustaja Rauhala. Puhemies, en haluaisi tässä yhteydessä enkä muuallakaan lähteä arvioimaan meidän ammattihenkilökuntaa terveydenhuollossa, että he ovat niin sanottuja valikoivia työntekijöitä, että he sen kaiken koulutuksen, niin ammatillisen vahvan koulutuksen kuin eettisen periaatteiden mukaan, miten he sitä työtä tekevät, että he valikoisivat töitänsä, mitä he haluavat tehdä ja mitä he eivät halua. Eli emme tällä lakialoitteella, jotka olemme tämän allekirjoittaneet, niin ole missään tapauksessa niin kuin lähtökohtana ollut se, että on kysymys valikoinnista yleensä, että työn valikoinnista, että mitä teen ja mitä en tee, vaan tässä on paljon syvemmästä, niin kuin täällä on tullut, ihmisen vakaumuksesta ja omasta tunnosta kieltäytyä sellaisista tehtävistä, jotka rikkovat hänen ihmiskuvaa ja sitä, miten hän ihmiselämän näkee, sikiön elämän ja sen elämän arvokkuuden ja sitä kautta, niin kuin Hippokrateen valassa jo sanotaan, lääkärit vannovat, että en tule antamaan kenellekään mitään kuolettavaa myrkkyä, samoin en tule antamaan naiselle sikiötä tuhoavia aineita, eli Maailman lääkäriliiton vuonna 1948 antamassa ja Geneven julistuksessa se kunnioitus ihmiselämään alkaa alkiosta, ihmiselämän alkaminen alkaa hedelmöittymisestä ja siitä alkaa ihmiselämän kunnioittaminen, jota ei tuhota. Ja tähän vakaumukseen perustuu se, että ei halua myöskään silloin olla, tai ei voi olla siinä aborttitilanteessa mukana, mutta kunnioittaa siis ihmistä. Tässä on kysymys, etteikö tällainen henkilö, niin kuin täällä jo tuotiin, että kunnioitetaan toisenlaisenkin ajattelun ja ihmiskuvan omaavaa ihmistä, tietenkin. Se on nimenomaan eettisesti oikein. Haluan tässä vielä nostaa esille sen, mitä edustaja Östman toi tästä ihmisarvon kunnioituksesta. Tämä toinen lakialoite, jossa alennetaan tätä aborttitekemisrajaa. No niin, ja sitten täytyisi tulla puhujakorokkeelle. No niin, sitten edustaja Niikko. Puhemies,
haluan vielä palata tuohon aikaisempaan puheenvuoroon, että puheessani en ottanut kantaa siihen, onko abortti hyväksyttävää vai ei. Kerroin vain esimerkin tavoin sen, että monen terveydenhoitajan ja siinä alalla työskentelevän näkemyksen mukaan sikiö on lapsi, eikä hän halua osallistua sen surmaamiseen abortin keinoin. Ja tästä johdostahan tässä omantunnonvapausasiassa keskustellaan. Eli itse en tietenkään tuomitse ketään, joka tekee tai harkitsee abortin tekemistä, vaikkapa sosiaalisin syyn, kuten täällä todettiin, että yli 90% tekevät sen johdosta. Se on aina suuri tragedia, siinä on monta ihmiskysymystä menossa ja me emme niitä tunne, mutta toivoisin sitä, että me voisimme myös tukea niitä raskaana olevia äitejä, jotta ei liian helposti synny tilannetta, että he ajautuvat elämäntilanteen takia ainoastaan siihen raskauden keskeyttämiseen, joten tämäkin olisi hyvä myös muistaa, että me voimme myös niinä vaikeina hetkinä tukea heitä. Edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies, edustaja Rauhala kyllä pitkälti jo sanoi sen, mitä itsekin haluan nyt sanoa vielä kertaalleen. Edustajat Grahn-Laasonen ja sen jälkeen edustaja Karhu pohtivat sitä, että johtaisiko lääkärin omantunnon vapaus aborttikysymyksessä laajempaan valikointiin. Seuraisiko siitä esimerkiksi lääkärin oikeus kieltäytyä hoitamasta itse aiheutettuja sairauksia? Minun mielestäni tässä ei ole mitään harmaata vyöhykettä. Lääkärin perustehtävä, niin kuin aiemmassa puheessani sanoin, on halu, tai hänen keskeinen motiivinsa on halu puolustaa ja ylläpitää elämää. Abortti on elämän lopettamista, hyväksyttiin se tai ei. Se on tässä mielessä jyrkästi ristiriidassa lääkärin perustehtävien kanssa, minkä vuoksi se on mielestäni mitä suurimmassa määrin erityiskysymys. Edustaja Rauhala. Vielä haluan oikeastaan vastata tai jatkaa siitä, mitä edustaja Karhu hyvin kysyi, että kuinka paljon näitä ja miten tämä, eikö tämä hoidu työnjohdollisin kysymyksiin. Ymmärrän, että näissä kysymyshän ei ole tuhansista tai monista, vaan riittävän monista sillä lailla, että sille yksittäiselle henkilölle se on kuitenkin ainutkertainen ja tärkeä asia. Oli se sitten vaikka yksi tai kaksi, mutta tiedämme, että näitä on käytännössä jatkuvasti. On ainakin itselleni tullut hyvinkin niitä, että miten raskasta se on, kun sitä ei voi tehdä. Ja on tieto myös siitä, miten joku on erotettu virastaan ja on viety oikeusasteisiin saakka. Tiedän, esimerkiksi 70-luvulta on tämänlaisia, että sen vuoksi, että me ei jouduta tämänlaisiin tilanteisiin, kun ei työnjohdolliset keinot ei auta, niin silloin me saataisiin tällä lailla se turvattua, että jokainen voisi turvallisesti tehdä sitä työtä oman eettisen vakaumuksensa ja osaamisensa perusteella. Ja kaiken kaikkiaan minusta tästä, silloin kun puhutaan abortista ja nyt tästä myös ihmisten vakaumuksesta, niin siinä on niin kuin ihmiselämän kunnioituksesta ja arvokkuudesta, että millä tavalla kaikki ovat arvokkaita, myös se syntymätön lapsi. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, tämä lakialoitteeni on hyvin samankaltainen kuin edustaja Rauhalan lakialoite, josta äsken kävimme paljon keskustelua. Mutta haluan siinä vielä jonkun näkökulman nostaa esille. Suomessa tehdään vuosittain noin 10 500 raskauden keskeyttämistä. Jos ne jaettaisiin tasaisesti vuoden jokaiselle päivälle, yhden päivän aikana keskeytettäisiin noin 29 raskautta. Sen jälkeen, kun laki raskauden keskeyttämisestä 24.3.1970 astui voimaan, on keskeyttämisiä tehty yhteensä yli 500 000. Suurin osa keskeyttämisistä tehdään 20-24-vuotiaille naisille. Myöhäisimmillä raskausviikoilla tehtyihin raskauden keskeyttämisiin sisältyy erityinen eettinen ongelma. Eräs kätilö kävi eduskunnassa julkisesti kertomassa omasta kokemuksestaan tähän liittyen. Hän oli ollut työvuorossa, kun viikolla 22 abortoitava sikiö alkoi syntyä.
Kun lapsi syntyi, se päästi ensimmäisen parkauksensa ja kätilö juoksi konsultoimaan lääkäriä. Elvyttäminen ei kuitenkaan ollut mahdollista, koska kyseessä oli raskauden keskeyttäminen. Vanhemmat pyysivät saada lapsen syliinsä, sillä se oli täydellisesti muodostunut pieni ihminen ja joutuivat katsomaan, kun alkanut elämä loppui. Tämä kätilö, kuten myös osa terveydenhuollon ammattihenkilöstöstä, eivät haluaisi tehdä lainkaan raskauden keskeyttämisiä. Siksi olenkin jättänyt aiheesta tämän lakialoitteen. Aloitteen tarkoitus on taata terveydenhuollon henkilöille ja työntekijöille omantunnon vapaus eettisiin perustein kieltäytyä avustamasta tai suorittamasta raskauden keskeyttämistä. Euroopan neuvoston parlamentaarisen yleiskokouksen toteamus oli, että terveydenhuollon työntekijöillä on oltava oikeus ilman mitään sanktiota tai syrjintään kieltäytyä tekemästä toimenpidettä, joka on heidän vakaumuksensa vastainen. Päätöslauselman 1763 vuonna 2010 mukaan neuvoston jäsenvaltiolla on velvollisuus varmistaa, että terveydenhuollon toimijoiden oikeutta omantunnon vapauteen kunnioitetaan. Suurimmassa osassa Euroopan neuvoston jäsenmaita, Suomi ja Ruotsi pois lukien, tämä oikeus onkin henkilökunnalle taattu. Lakialoitteen tarkoitus on muuttaa lakia raskauden keskeyttämisestä siltä osin, että omantunnon vapauden toteutuminen taataan myös Suomessa. Sanotut tehtävät tulee silloin voida naisen terveyttä vaarantamatta hoitaa työjaollisin järjestelyyn, eivätkä ne saa olla olennainen osa lääkärin virkatehtävistä. Hallitusohjelmaan onkin kirjattu seuraavasti. Lainausmerkit. Selvitetään, onko tarvetta ja mahdollisuuksia säätää sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöstölle oikeus eettisiin perustein kieltäytyä jonkin työtehtäviin kuuluvan toimenpiteen suorittamisesta ja miten asiakkaiden ja potilaiden turvallisesta hoidosta ja palveluista tuolloin huolehdittaisiin. Lainausmerkit kiinni. Ehdotettu lain muutos ei luonnollisestikaan vaikuttaisi terveydenhuollon ammattihenkilöstöstä annetun lain 559/1994 15 pykälän ja 3 momentissa säädettyyn terveydenhuollon jokaisen ammattihenkilön yleiseen ammattieettiseen velvollisuuteen. Lainausmerkeissä aina antaa kiireellisen hoidon tarpeessa olevalle apua. Joten, arvoisa puhemies, tämä lakiesitys takaisi edelleenkin sen, että kaikki saavat turvallista ja turvallista ja asianmukaista, tarpeenmukaista terveydenhoitoa, mutta myös antaisi sen mahdollisuuden, että ihmiset, jotka eivät eettisesti tai uskonnollisen perusteen halua siihen osallistua, saisivat sen oman tunnon syystä olla tekemättä tai osallistumatta. Kiitoksia. Edustaja Eloranta. Arvoisa puhemies, periaatteessa tämä edustaja Niikon tekemä esitys on hyvin samansuuntainen tuon edustaja Rauhalan esityksen kanssa, ja tähän voikin siinä mielessä ihan yhtyä, mutta olisi ollut mukavaa, että tässä olisi todettu nyt tässä, on vaan todettu, että lääkärillä on oikeus, niin olisi ollut hyvä lisättua terveydenhuollon henkilöstö siihen myöskin. Ja olisi ollut mukavaa, että tässä olisi ollut mukana myöskin sanat vaarantamatta potilaan oikeuksia. Se olisi ollut hyvä lisäys tähän mukaan. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Eloranta. Arvoisa puhemies, edustaja Östman itse pitikin jo oman puheenvuoronsa tästä tuossa aikaisemmassa kohdassa, mutta tosiaankin tämä aloite on sinänsä ihan hyvällä asialla. On selvää, että näihin eugeenisin syin aborttia tulisi voida tehdä vain siihen rajaan asti, kun tämä sikiödiagnostiikan keinoin voidaan sikiön vaikea sairaus tai vamma saada selville. Eli olen sitä mieltä, että yhtään niin sanottua turhaa ekstra aikaa ei tule tässä asiassa olla. Edustaja Östman toteaa esityksessään, että nykyisin nämä tutkimuskäytännöt ovat muuttuneet ja tulokset näistä asioista saadaan jo varhaisemmassa raskauden vaiheessa. Perustelussa ei kuitenkaan tule ilmi, millä raskausviikolla tällä nykyisellä tekniikalla tai tutkimusmenetelmillä nämä sairaudet ja vammat voidaan selvittää, ja senpä takia tätä aloitetta on vähän vaikea kannattaa. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan.
Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään hallintovaliokuntaan. Edustaja Hirvisaari. Arvoisa puhemies, lakialoitteessa on kyse kansainvälistä suojelua hakevan vastaanotosta annetun lain muuttamisesta seuraavalla tavalla. Ihmiset ovat huolissaan siitä, miten lähidemokratia kunnissa toteutuu. Kuntalaiset ovat palveluiden lisäksi kiinnostuneita kaikista omaa lähiympäristöä koskevista asioista, ja demokraattisten periaatteiden mukaisesti vuorovaikutusasioiden valmisteluvaiheessa, arvioinnissa ja toimintojen kehittämisessä on tärkeää. Lakialoitteeni kansainvälistä suojelua hakevan vastaanotosta annetun lain muuttamisesta parantaisi lähidemokratian toteutumismahdollisuuksia kunnissa. On tärkeää ja hyvin arvokasta, että asukkaat voivat esittää omia näkemyksiään oman asuinalueensa kehittämisestä, ja pääsääntöisesti näin tapahtuukin, mutta nykylainsäädännön mukaan sisäasiainministeriön valtuuttamalla maahanmuuttovirastolla on oikeus rajoittaa kansalaisoikeuksiamme ja siten suoraan vaikuttaa lähiympäristömme asukkaiden mielipiteiden vastaisesti ja mahdollisesti hyvinkin kielteisin vaikutuksin. Maahanmuuttovirasto ei tarvitse yhteistyökykyistä kuntaa vastaanottokeskuksen perustamiseen, vaan se voi aloittaa neuvottelut perustamisesta kiinnostuneiden kansalaisjärjestöjen kanssa riippumatta kunnan tai sen asukkaiden mielipiteestä. Käytännössä tämä tarkoittaa, että erilaiset maailmanparantamiseen keskittyvät järjestöt voivat vapaasti vuokrata tiloja kenen tahansa naapurista ja sopia pakolaisten vastaanottamisesta ja toiminnan aloittamisesta ja täysin riippumatta siitä, miten muut lähiympäristössä asuvat tilanteen kokevat. Eräs kansalainen kiteytti nykyisen käytännön seuraavasti. Naapuri ei saa rakentaa omalle pihalleen mitään kysymättä muilta naapureilta, mutta maahanmuuttovirasto saa tehdä ihan mitä vaan kysymättä keneltäkään mitään. Kuntalaiset kokevat jo nyt, että valtio on varastamassa valtaa itselleen ja viemässä kansalaisilta viimeisetkin mahdollisuudet vaikuttaa oman lähiympäristönsä asioihin. Sisäministeri on vastauksessa kirjalliseen kysymykseeni todennut, että jos kunnalla ei ole halukkuutta tai mahdollisuuksia perustaa vastaanottokeskusta, niin se perustetaan tällaisten kansalaisjärjestöksen avustuksella, siis pakolla, eli tilanne on aivan pöyristyttävä. On tärkeää huomioida myös tällaisen pakottamisen vaikutus ihmisten suhtautumiseen maahanmuuttajiin. Integroituminen ei ole nytkään helppoa. Pakottamalla ja kuntalaisten oman tahdon yli kävelemällä jännitteitä ja ristiriitoja synnytetään takuu varmasti lisää. Arvoisa puhemies, tilanne on erittäin ongelmallinen ja lähidemokratian vastainen, kun kansalaisjärjestöt voivat ohittaa paikallisen asukkaiden tahtotilan. Asukkaiden mielipidettä ei lainsäädännössä huomioida hankkeiden suunnittelu- ja toteutusvaiheessa, eikä riittävää avoimuutta muutenkaan edellytetä. Laajamittaisen maahanmuuttotulon yhteydessä ongelmat eskaloituvat, koska kuntia voidaan määrätä varautumissuunnitelman tekemiseen ja kunnilta voidaan suoraan edellyttää vastaanotto- ja järjestelykeskuksen perustamista, vaikka kunta itse hanketta vastustaisi asukkaista puhumattakaan. Päänvaivaa vastaanottopalvelujen ja suojelun koordinoiduksi järjestämiseksi aiheuttaa myös se, että suojelua hakeva tai suojelua saava voi järjestää majoituksensa myös yksityisesti ja aivan eri kuntaan kuin missä vastaanottokeskus sijaitsee. Vastaanottokeskusten vaikutusten arviointia lähiympäristöön ei myöskään ole sisällytetty lakiin, vaikka perustamisratkaisuilla voi olla huomattava vaikutus muiden kuin asianosaisten elämään, työntekoon tai muihin oloihin. Tiedotuksessa on myös merkittäviä puutteita. Jännitteet kantaväestön ja turvapaikanhakijoiden välillä vähenisivät, jos todella toimittaisiin ihmislähtöisesti, kuten lähidemokratiaan kuuluu.
Kunnallisella päätöksenteolla ja asukkaiden mielipiteellä on oltava länsimaisen sivistysvaltion mukainen mandaatti osallistua elinympäristönsä päätöksentekoon. Arvoisa puhemies, kansainvälistä suojelua hakevan vastaanotosta annettua lakia tulee muuttaa siten, että kunnallisella päätöksenteolla ja asukkaiden mielipiteellä on vaikutusvaltaa keskustan perustamis- ja siirtopäätöksiin, ja lisäksi suojelua hakevien tai saavien sijoittuminen tulee rajoittaa vastaanottopalveluja tarjoavan kunnan sisällä. Lisäksi tiedonsaantioikeutta pitää maltillisesti laajentaa, jotta vastaanottopalvelujen tuottamisen tehokkuutta voitaisiin luottamuksellisesti arvioida. Toivon, että eduskunta asettuu kansalaisen asemaan ja parantaa lähidemokratian toteutumismahdollisuuksia tekemällä lainsäädäntöön tarvittavat muutokset. Lähidemokratia on elinvoimaisten kuntien ja tyytyväisten asukkaiden elinehto, ja kuntalaisten mielipidettä tulee sen mukaisesti kunnioittaa antamalla heille mahdollisuus vaikuttaa oman lähiympäristönsä asioihin. Edustaja Immonen. Arvoisa herra puhemies, edustaja Hirvisaaren lakialoitteessa kansainvälistä suojelua hakevan vastaanotosta annetun lain muuttamisesta todetaan, että nykyisessä lainsäädännössä ei edellytetä riittävästi hyvän hallintotavan mukaista avoimuutta, eikä kuntien ja asukkaiden mielipiteen huomioimista vastaanotto- tai järjestelykeskushankkeiden suunnittelu- ja toteutusvaiheessa. Asia on juuri näin, kuten edustaja Hirvisaari sen esittää. Voimassa olevan lain mukaanhan maahanmuuttovirasto voi aloittaa neuvottelut kansalaisjärjestöjen kanssa, jos kunta ei ole halukas vastaanottokeskuksen perustamiseen. Arvoisa puhemies, ei ole oikein, että maahanmuuttovirasto voi perustaa vastaanottokeskuksia oman mielensä mukaan kunnan ja sen asukkaiden tahdosta riippumatta. Prosessista tulisikin tämän ehdotetun lakimuutoksen myötä huomattavasti nykyistä demokraattisempi. Tällä aloitteella muutettaisiin lakia siten, että kunnan ja kuntalaisten mielipidettä ei voisi sivuuttaa vastaanottokeskusta suunniteltaessa ja perustamispäätöstä tehtäessä, vaan kunnallinen päätöksenteko olisi huomioitava nykyistä paremmin. Hyvää tässä aloitteessa on myös se, että sillä rajattaisiin suojelua saavien ja sitä hakevien sijoittuminen vastaanottopalveluja tarjoavan kunnan sisälle. Myös tiedonsaantioikeutta laajennettaisiin ja avoimuutta lisättäisiin jo suunnitteluvaiheessa. Lisäksi sopimusmääräyksissä edellytettäisiin elinympäristöön kohdistuvien vaikutusten kausittaista arviointia. Arvoisa herra puhemies, tämän lakimuutoksen myötä Suomessa otettaisiin askel kohti demokraattisempaa päätöksentekoa. Ja edellä mainituin perustein kannatan edustaja Hirvisaaren tekemää lakialoitetta. Edustaja Halla-aho. Puhemies, otin väärän paperin mukaan. Arvoisa herra puhemies. Kokemusperäisesti vastaanottokeskuksiin liittyy varsinkin pienillä paikkakunnilla lieveilmiöitä, jotka vaikuttavat kielteisesti paikallisen väestön viihtyvyyteen, turvallisuuden tunteeseen ja jopa todelliseen turvallisuuteen, sekä tätä kautta esimerkiksi vastaanottokeskusta lähellä olevien kiinteistöjen arvoon. Jo tästä syystä on hyvin tärkeää, että paikkakunnan asukkailla on todellinen mahdollisuus vaikuttaa vastaanottokeskushankkeisiin. Jos keskus tarjoillaan kuntalaisille tapahtuneena tosiasiana ja jos kuntalaisten kuuleminen
ja vuoropuhelu rajoittuvat siihen, että Punaisen Ristin edustaja käy haukkumassa asukkaiden asenteet, kuten eräällä paikkakunnilla on tapahtunut. Tämä on omiaan synnyttämään negatiivista ilmapiiriä keskusta, sen asukkaita ja viranomaistoimintaa kohtaan. Sikäli kuin maahanmuutto on rikkaus ja moninaisuus mukavaa, kuten meille usein kerrotaan, meidän pitää markkinatalouden hengessä antaa kuntalaisten itsensä päättää, haluavatko he nauttia niistä kotinurkillaan. Edustaja Hirvisaaren lakialoite merkitsee ennen kaikkea askelta kohti parempaa hallintoa, läpinäkyvämpää hallintoa, ja se on sen vuoksi erinomaisen kannatettava. Kiitos. Edustaja Soukola. Arvoisa herra puhemies, se maahanmuuttokeskustelu lähti se mistä suunnassa tahansa liikkeelle. Se yleensä päätyy jollain tavalla rasismikeskusteluun. Tämä edustaja Hirvisaaren esille tuoma laki ja nykytilanne on yhtenä osasyynä vaikuttamassa, niin kuten edustaja Halla-aho toi esille, ihmisten asenteen maahanmuuttajia kohtaan. Ja kun niihin ei pystytä vaikuttamaan ja saadaan huonosti tietoa tai jos ei ollenkaan tietoa, ne on myöskin aiheuttamassa uhupuheita ja niiden kautta epävarmuutta ja joskus jopa vihaa tunteita maahanmuuttajia kohtaan. Haluaisin vielä tuoda tässä esille Punaisen Ristin roolin. Olen useammasta suunnasta saanut hiljattain viime aikoina kuulla, että Punainen Risti suunnittelee ajokoulutuksen antamista maahanmuuttajille yhtenä sopeuttamistoimenpiteenä ja myöskin autojen hankkimista maahanmuuttajille. Nyt juuri kun korttiuudistus tuli, joka nostaa ajokortin hintaa 1 000 eurolla vähintään, niin tämä ei suinkaan ole edesauttamassa näiden maahanmuuttajien kotouttamista. Keskustelu, edustaja Hirvisaari. Arvoisa puhemies, kaikkien kyselyiden ja mielipidemittausten mukaan suuri osa kuntien asukkaista ei halua vastaanottokeskusten synnyttämiä ongelmia ympäristöönsä. Tavallisella kansalla onkin tolkku tallella. Jos kuntiin ei turvapaikanhakijoita haluta, pitäisi hälytyskellojen soida. Miksi ihmeessä viedä demokratiassa eteenpäin sellaista asiaa, jota kansalaiset vastustavat? Kuntalaiset voivat pääsääntöisesti päättää esimerkiksi kaavoituksesta ja muista omaa kotiseutuaan koskevista asioista. Miksi niin merkittävässä asiassa kuin pakolaiskeskuksen perustamisessa saadaan toimia kunnallisen demokratian vastaisesti? Arvoisa puhemies, pieni Suomi ei voi koko maailmaa pelastaa, ajatuskin on täysin hullu, eli tasopakolaisuus on yhteiskunnallemme kestämätön taloudellinen rasite. Työperättömästä maahanmuutosta ei ole meille yhtään mitään hyötyä, vaan täysin päinvastoin. Aivan puuta heinää on myös tässä yhteydessä puhe ulkomaisen työvoiman tarpeesta. Paljon puhutaan myös kansalaispalkasta, mutta niin kauan kuin kaiken maailman turvapaikkaturisteille myönnetään kansalaisuus pelkän puumerkin perusteella, ei perustulostakaan pidä puhua yhtään mitään. Arvoisa puhemies, kenellä tässä yhteiskunnassa pitäisi olla oikeus päättää lähiympäristöstä, niillä ketkä siellä asuvat vai valtion virkamiehillä? No nyt on keskustelu päättynyt ja asia lähetetään hallintovaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Kerola. Arvoisa herra puhemies, nyt keskustelemme siis alkoholin mielikuvamainonnasta, jota nimenomaan kohdennetaan lapsiin ja nuoriin, eli alaikäisiin ihmisiin. Emme siis keskustele nyt mistä tahansa mainonnasta, vaan nimenomaan alkoholin mielikuvamainonnasta. Ja niille edustajille, jotka eivät ole täällä aiempina vuosina istuneet, niin on paikallaan varmasti kertoa historiaa tästä lakialoiteasiasta. Viime kaudellahan tein lakialoitteen, johon keräsin yli 100 nimeä, muistaakseni 106 nimeä oli tässä aloitteessa, eli vahva eduskunnan enemmistö. Ja sillä toiveella tätä lakialoitetta tietysti edistettiin, että se menisi käsittelyyn, ja niinhän se menikin. Ja
tästä käsittelystä sitten kerron tässä puheessani nyt vähän lisää. Mutta ensimmäiseksi tällaiset järjestöt, jotka tekevät nuoriso- ja raittiustyötä, ovat mielestäni lausuneet nasevasti, missä mennään tässä mielikuvamainonnassa. He ovat todenneet omassa tiedotteessaan, että viivyttely alkoholin mielikuvamainonnan kieltämisessä on kestänyt jo liian kauan, ja tämä pitää juuri paikkansa. Arvoisa puhemies, alkoholimainonta on herättänyt ärhäkkää keskustelua sekä viime että tällä hallituskaudella. Viime hallituskaudella enemmistö kansanedustajista, niin kuin tuossa äsken mainitsin, allekirjoitti aloitteen alkoholimainonnan rajoittamisesta. Asia ei edennyt kuitenkaan tuonaikaisen ministerin pöydältä alkoholiteollisuuden kiivaan vastustuksen ansiosta. Asian käsittely sai surkuhupaisia piirteitä. Valiokuntaa ohjastettiin ministeriöstä käsin asian käsittelyn aikana useaan otteeseen. Ja se on perin harvinaista tässä talossa. Vaalien läheisyydelläkin lakialoitteen esille tuomista perusteltiin. Sekin oli naurettava peruste, koska juuri ministerin toimesta asiaa vitkuteltiin niin, että käsittely venyi vaalien alle. Ministerin tuoma silloinen esitys ei olisi muuttanut tämänhetkistä vallitsevaa tilannetta mihinkään suuntaan. Lopulta tunteet kuumenivat siihen pisteeseen, että valiokunnassa jo asiantuntijavaiheeseen päässeellä lakialoitteellamme nakattiin harakoita. Ja tämä tapahtui ministerien paimenkirjeen saattelemana. Tällä vaalikaudella mainon rajoittamista on valmisteltu peruspalveluministeri Maria Guzenina Richardsonin johdolla. Hän ajaa tiukkaa lainsäädäntöä ja hän oli muuten istumassa valiokunnassa viime kaudella, kun tätä asiaa käsiteltiin. Mallin valmistelussa on otettu mallia Ranskasta. Siellä alkoholin niin sanottu mielikuvamainonta on ollut jo pitkään kiellettyjen listalla. Hallituksen lakiesitystä odotettiin jo keväällä. Yleisesti arvellaan, että kaksi hallituspuoluetta tällä hetkellä jarruttavat valmistelua, jolle muuten on laajasti tukea sekä hallituspuolueissa että oppositiossa. Myös kansalaisten enemmistö on rajoitusten kannalla, ja tämä perustuu useisiin tehtyihin kyselyihin, joita on toteutettu suomalaisten keskuudessa. Kun lakialoitteemme on nyt päätetty ottaa käsittelyyn, haluamme vauhdittaa ja pönkätä valmistelevan ministerin työtä. Toivomme hänelle tässä taistelussaan uupumattomuutta ja voimia. Sitä hän varmasti tarvitsee. Ja nyt vaalitkin ovat tarpeellisen kaukana, joten niihinkään ei voi tällä kertaa vedota. Vastakkain pitkään jatkuneessa kädenväännössä ovat olleet päihdehaittojen vähentäminen ja alkoholiteollisuuden intressit. Alkoholimainonnan vaikutuksista nuorten alkoholikäyttöön on nykyään olemassa vahva, myös kansainvälinen tietopohja. Se on EU-tasoista. Alkoholimainonta sekä aikaistaa että lisää nuorten alkoholin käyttöä. Mainonnan rajoittaminen onkin nousemassa vahvasti eurooppalaiseen keskusteluun keinona vähentää päihdehaittoja. Mutta mitä tähän väliin sanoo suomalainen panimoteollisuus? Heidän viestinsä vuodelta 2006, ilmeisesti helmikuussa painetussa lehdessä, on, että alkoholijuomien elämäntapamainonta on suomalaisen panimoteollisuuden elinehto. Ja kun tämän kuulemme, ei tarvitse ihmetellä, miksi panimoteollisuudella ja sen edustajilla on eduskunnassa myös niin suuret intressit. Ehkäisevän päihdetyön järjestöt kannattavat mielikuvamainonnan kieltoa, koska siinä alkoholin kulutuksesta annetaan myönteinen kuva. Alkoholin kanssa elämä olisi hauskempaa. Asialliset alkoholin tuotetiedot kertova informaatio on kuluttajan edun mukaista, ja se olisi mielestäni sallittava. Suomalaisnuorista suurin osa altistuu jatkuvalle alkoholimainonnalle elinympäristössään. Noin 90 13-17-vuotiaista suomalaisnuoresta on havainnut alkoholimainontaa, ja heistä yli 80% parin viikon sisällä tai lähimpäivinä
Tämä tutkimus perustuu vuoteen 2011 ja edelleen 2012 tulokset näyttävät ihan samanlaisia tuloksia. Nuorten kaveripiirissä yleisimmin käytettävät alkoholituotteet, siis olut, siideri ja lonkero, ovat samoja, joiden mainontaa nuoret havaitsevat parhaiten. Alkoholimainontaa havaitaan useimmiten televisiossa, kaupoissa ja lehdissä. Noin puolet nuorista oli lisäksi havainnut alkoholia käsittelevää ulkomainontaa. Toivon, että lakialoite saa valiokunnassa tällä kertaa asianmukaisen ja häiriintymättömän käsittelyn. Tämä lakialoite ei mullista maailmaa, mutta se on signaali Suomen kansan ajatusten mukaisen linjan kanssa. Haluamme yhdessä hallitumpaa elämää nuorisolle. On turhaa keskustella työurista, jos viitaamme kinttaalla niihin ongelmiin, mihin lainsäädännöllä voimme vaikuttaa. Arvoisa puhemies, vielä pari tiivistelmää siis siitä, mitä tämä lakialoite sisältää. Tämä perustuu kieltoihin, ei sallivuuteen. Ja miksi tämä periaate? Tämä periaate on tähän lakialoitteeseen otettu siksi, että kieltämällä on helpompi tehdä rajauksia ja sallimalla jotakin on helpompi kiertää tätä mielikuvamainontaa. Se on nähty kenttäelämässä, siis todellisuudessa, kun näitä mielikuvamainoksia on analysoitu asiantuntijoiden toimesta. Ja tässä lakialoitteessa siis on rajoitteena, että miedon alkoholijuoman ja vähintään 1,2 tilavuusprosenttia etyylialkoholia sisältävän juoman mainonta, epäsuora mainonta ja muu myynnin edistämistoiminta on kielletty, paitsi jos tässä mainoksessa esitetään esimerkiksi tuote, hinta ja sisältötietoja. Toinen tärkeä asia on se, että mainonta on kiellettyä, jos se kohdistuu alaikäisiin tai muihin henkilöihin, joille alkoholijuomaa ei 16 pykälän mukaan saa myydä, taikka siinä kuvataan tällaista henkilöä. Lisäksi tähän lakialoitteeseen sisältyy aikaraja, jota ennen mainostamista ei saisi tehdä, siis tuo kello 23. Ja puhemies, tiivistettynä on siis kysymys siitä, että alkoholin mielikuvamainonnassa ei saa ilmi antaa sellaista tunnetta tai tunnetilaa, jonka seurauksena ja alkoholin käytön seurauksena nuoren elämä muuttuisi jotenkin mukavammaksi tai miellyttävämmäksi. Eli mielikuvat ovat ne, jotka vaikuttavat nuorisoon, kun alkoholia mainostetaan. Ja ihan lopuksi tässä tiivistetysti tässä lakialoitteessa kerrotaan siitä, että sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontaviraston hyväksymät majoitus- ja ravitsemisalan vähittäismyynnin ammattijulkaisut ovat niitä, missä alkoholimainontaa voi harjoittaa ja lisäksi alkoholijuomien anniskelupaikat ja niin edelleen. Eli arvoisa puhemies, tiivistetysti siis nuoriin kohdistuva mielikuvamainonta on saatettava sellaisille raiteille, että sillä emme ainakaan anna signaalia nuorille, että alkoholin käyttö olisi hyväksyttävää, taikka sitä annettaisiin alaikäisille lapsille ja nuorille. Edustaja Saarikko. Arvoisa puhemies, edustaja Kerola kävi varsin perusteellisesti ja ansiokkaasti läpi tämän lakialoitteen. Vielä ehkä täydennykseksi, miksi tämä lakialoite jätettiin. Se on siis sisällöltään käytännöllisesti katsoen sama kuin se, jota edustaja Kerola ja muut viime kauden edustajat täällä käsittelivät. Meillä oli vakaa käsitys ja vilpitön käsitys siitä, että tämän hallituksen toimesta ja peruspalveluministerin toimesta tämä asia olisi saatu hallituksen esityksenä käsittelyyn eduskuntaan normaalin käytännön mukaisesti. Miksi meillä oli tällainen käsitys? Siksi, koska se on hallitusohjelmaan kirjattu. Siksi, koska laki on ollut lausunnoilla ja käytännöllisesti katsoen se on vain lähettämistä vaille valmis tänne eduskunnan käsittelyyn. Kuten olemme saaneet tiedotusvälineistä lukea, syy ei taida nyt olla tässä kohdin peruspalveluministerissä, miksi laki ei tänne asti ole edennyt. Edustaja Kerola kävi läpi, niin ehkä tuohon vielä täydennykseksi,
me emme, niin kuin näin myös joulun alla, että meillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tuoda tämä asia eduskunnan käsittelyyn lakialoitteen kautta, koska lupauksista huolimatta ja siitä huolimatta, että hallituksen esityksen listoilla tämä esitys pyöri, niin kuin tänäkin keväänä, meillä ei ole vieläkään minkäänlaista varmuutta, että se tänne milloinkaan päätyisi. Olisi ollut toivottavaa, että tätä lakialoitetta ei olisi tarvinnut tehdä, ottaen huomioon, että tälle on vahva suomalaisten tuki, tällä on kyselyiden perusteella eduskunnan enemmistön tuki. Ja mikä yllättävintä, kun itse nyt aiheeseen olen perehtynyt, tätä asiaa on ajettu Suomessa nyt kohta 10 vuoden ajan. Ensimmäistä kertaa tämä on ollut hallituksen käsittelyssä jo vuonna 2005. Kyllä täytyy hämmästellä, mikä on niin vahva voima yhteiskunnassa, että päättäjien ja kansalaisten tahdosta huolimatta lasten ja nuorten hyvinvointia ja suojeluun keskittyvä laki ei milloinkaan päädy tänne hallituksen esityksenä. Edustaja Karhu. Puhemies, asia on juuri näin, että hallitukset ovat vaihtuneet ja tämä laki on vain jäänyt säätämättä. Olen yksi niistä 106 edustajasta, jotka viime kaudella allekirjoittivat edustaja Kerolan aloitteen ja olen edelleen tämän aloitteen takana ja pidän hyvänä, että se on nyt jätetty ja toivon, että tässä tällä kaudella päästäisiin eteenpäin. Suomalaisten alkoholin käyttö on ylipäätään erittäin runsasta. Se on lisääntynyt meidän perinteisen perjantaipullon, josta myös pohjoismaista juomatapaa nimenä käytetään. Rinnalle on tullut keskieurooppalainen lasiviini ja silloin toinen tällöin jokapäiväinen tissuttelu ja kokonaismäärä kasvaa koko ajan. Ongelmat lisääntyvät, voidaan puhua jo kansanterveydellisestä, jos ei olla jo pitkään voitu puhua kansanterveydellisestä ja varmasti ajan myötä kansantaloudellisesta ongelmasta, jolle siitäkin voidaan jo tässä kohtaa puhua. Erityisen surullista on seurata raskaana olevia äitejä, jotka tuhoavat samalla kovalla juomisella sikiön mahdollisuudet elämässä. Tämä kuitenkin nyt kohdentuu mielikuvamainontaan, mainontaan, joka kohdentuu nuoriin ihmisiin, henkilöihin, jotka ovat alttiita mainonnalle ihan tutkitusti. En ole koskaan ymmärtänyt sitä, minkä takia meidän pitää hyväksyä tilanne, jossa alkoholipainotteinen elämäntapa markkinoidaan nuorille jotenkin hienompana, parempana elämäntapana, ja samaan aikaan pyrimme ehkäisemään alkoholihaittoja. Se on jotenkin niin kaksinaismoralistista kuin on mahdollista. Ja nyt on todella tärkeää, että hoputan hallitusta viemään tätä eteenpäin. Ihan hyvä, että tämä avaus tehtiin ja muistutettiin jälleen kerran, että tuntuu olevan isompia voimia täällä, jotka ovat esteenä, että hyvä laki saataisiin eteenpäin. Edustaja Immonen. Arvoisa herra puhemies, osa maamme poliittisesta johdosta haluaisi tällä hetkellä kieltää alkoholimainonnan kokonaan. Henkilökohtaisesti en kuitenkaan kannata tiukennuksia nykyiseen alkoholilainsäädäntöön. Alkoholin liikakäytöstä aiheutuvia kansanterveydellisiä ja yhteiskuntataloudellisia ongelmia ei tule lainkaan vähätellä. On kuitenkin kokonaan toinen asia, ovatko esimerkiksi nämä suunnitellut kieltotoimenpiteet oikea keino puuttua ongelmiin. Alkoholimainonnan kieltojen tarkastelu maailmalla osoittaa, että mainontakielloilla ei ole pystytty vähentämään ihmisten alkoholin kulutusta. Sitä paitsi alkoholimainontaa koskeva lainsäädäntö on Suomessa jo nykyisellään erittäin tiukka, mikä osaltaan karsii mainonnan ylilyönnit. EU-maista vain Ruotsissa ja Ranskassa alkoholimainonta on Suomea tiukemmin säänneltyä. Alkoholimainonnan kielloilla pyritään vaikuttamaan erityisesti siihen, etteivät lapset ja nuoret altistuisi kyseiselle mainonnalle. Mainonnan kieltämisellä kotimaisessa mediassa ei pystyttäisi kuitenkaan poistamaan alkoholia heidän elämästään. Alkoholia nähdään joka tapauksessa edelleen kotona, kaupassa, internetissä, elokuvissa, TV-sarjoissa ja niin edelleen. Loppujen lopuksi alkoholimainonnan kieltämisestä seuraisi ainoastaan kärsimystä suomalaiselle panimoteollisuudelle sekä muulle yritys- ja elinkeinoelämälle. Sen sijaan mainonnan kieltämisestä ei olisi hyötyä kenellekään. Arvoisa herra puhemies, Suomessa tulisi pyrkiä muuttamaan nykyistä humalahakuisuuteen perustuvaa alkoholi- ja juomakulttuuria kohtuukäytön kulttuurin suuntaan. Ensimmäinen askel muutoksen tiellä voisi olla se,
että luopuisimme alkoholin liiallisesta demonisoinnista ja mystifioinnista ja siirtyisimme realismiin pohjautuvan valistuksen tielle. Suomalaisille lapsille ja nuorille olisi kerrottava rehellisesti sekä kouluissa että kotona, mitä hyötyjä ja haittoja alkoholista todellisuudessa on. Toisille ihmisille viinilasillisen nauttiminen voi olla hyvä tapa rentoutua, kun taas toisille alkoholi ei sovi välttämättä ollenkaan. Edustaja Rehula. Arvoisa herra puhemies, olin aloittamassa puheenvuoroni sillä, että täällä on eduskunnan salissa lähes yksimielisyys siitä, että alkoholin mielikuvan mainontaa on valmius muuttaa. No, sana lähes ei tietysti poista sitä, että olisi, että edelleen voin näin sanoa, mutta tiedän ja tunnistan omasta eduskuntaryhmästänikin, että on henkilöitä, joiden mielestä lakialoite, jonka edustaja Kerola on eduskunnalle jättänyt, ei ole sellainen, jota tietä pitäisi edetä. Arvoisa herra puhemies, meillä on asioita ja esityksiä, jotka etenevät, vaikkei niitä kukaan halua. Ja sitten meillä on asioita, joita halutaan, eduskunnan enemmistö haluaa niitä, mutta ne eivät etene. Täällä edustaja Kerola, edustaja Karhu puheenvuoroissaan viittasivat historiaan siitä, miten pitkään me olemme yrittäneet eri hallituskokoonpanoilla muuttaa alkoholin mielikuvamainontaan liittyvää lainsäädäntöä. Omaa henkilökohtaista kokemusta ajalta, jolloin yritettiin löytää sopumallista, jolla lainsäädännöllä alkoholin mielikuvamainontaa rajoitetaan. Nyt seuraan mielenkiinnolla, mitä tapahtuu. Valiokunnalle luvattiin hallitusohjelman mukaisesti valtiopäiville 2012 tuoda esitys alkoholin mielikuvamainonnan rajoittamisesta. Tuota esitystä emme ole vieläkään saaneet. Siksi keskustan ryhmässä katsoimme, että on asian edistämiseksi tarpeen muistuttaa, että tämä kysymys, tämä asia ei saa unohtua. Omalta osaltamme yritämme viestittää, että meiltä löytyy halua viedä asiaa siihen suuntaan, joka on tähän lakialoitteeseen kirjoitettu. Alkoholiin, sen käyttöön voidaan vaikuttaa merkittävällä tavalla kahdesta näkökulmasta ja osaltaan myös kolmannella tavalla. Ensinnäkin alkoholin hinta ja alkoholin saatavuus ovat nämä isot kysymykset, joiden kautta me pystymme vaikuttamaan asioihin. Se kolmas on, niin on miltä näyttää, niin on millaisen mielikuvan haluamme asioista luoda. Ja tässä kohtaa on kyse siitä, että mitä lainsäätäjä haluaa, millä tavalla me haluamme lähestyä kysymystä, millaisen viestin tämä yhteiskunta on halukas alkoholiin liittyen antamaan. Arvoisa herra puhemies, tässä asiassa on vahvoja mielipiteitä, vahvoja näkemyksiä siitä, että minkälaisia uusia rajoituksia ei pitäisi tehdä, niin kuin täällä edellinen edustajakin puheenvuorossaan totesi. Kyllä minä ihmettelen sitä, että jos tämä olisi täysin merkityksetön asia, miksi mielipiteet ovat niin jyrkkiä ja vahvoja. Tämän vaalikauden aikana, kun on kulkenut Mannerheimin tietä, siitä on joitakin kuukausia, voi olla jo vuosikin aikaa, siellä oli alkoholiin liittyvää mainontaa, jossa tehtiin selväksi, että tässä talossa on edustajia, jotka eivät ymmärrä tästä asiasta yhtään mitään. En sanasta sanaan sanamuotoa muista, mutta tehtiin täysin selväksi se, että me olemme ymmärtämättömiä, me emme ymmärrä, me päättäjät, mistä on kysymys. Meistä päättäjistä annettiin mielikuva tämän asian käsittelyn yhteydessä. Toisekseen
vetoaminen siihen, että tällä romutettaisiin yksi elinkeinohaara, tulee seudulta, jossa sopimusperusteinen maltaanviljely on olennainen osa seudun aluetaloutta. Sillä on merkitystä, että viljelläänkö ohraa ja miten tuo ohra mallastetaan. Minä tunnistan ne perusteet, mitkä elinkeinopoliittisesti tähän liittyvät, mutta kun toisella puolella on lapset ja nuoret tilanteessa, joihin sillä on merkitystä, miltä näyttää, millainen mielikuva halutaan luoda ja mitä asioita halutaan painottaa. Kannatan sitä, että alkoholin mainonta jatkuu, mutta missä muodossa sen tulee jatkua tuotetietoa sisältävänä mainontana. Vain tuotetietoa sisältävänä mainontana. Jos se on tarpeen, jos se katsotaan välttämättömäksi, sitä tämän lakiehdotuksen mukainen lainsäädäntö, se mahdollistaisi tämän. Sillä on merkitystä, miten meidän lapsemme ja nuoremme, miten he suhtautuvat ylipäätänsä yhteiskunnassa oleviin ilmiöihin ja asioihin, millaisten viestien varassa, millaisten näkemysten varassa ollaan. Meillä on ongelma, joka on miljardi kokoluokkaa. Jos me haluamme tuosta miljardimäärästä, jonka tällä hetkellä käytämme alkoholin haittojen hoitamiseen, jos me haluamme käyttää noista euroista edes osan johonkin ihan muuhun, on pystyttävä löytämään niitä toimenpiteitä, jolla edistetään alkoholin kulutuksen vähentämistä. Vahva tuki tälle esitykselle, mutta kaikkein olennaisinta, arvoisa herra puhemies, on se, että keskustan eduskuntaryhmä odottaa, että hallitus peruspalveluministerin esittelystä tuo tänne alkoholin mielikuvamainontaa rajoittavan hallituksen esityksen. Tätä me odotamme ja tämä lakialoite on oiva keino aika ajoin tämän lähetekeskustelun jälkeenkin muistuttaa siitä, että tuo esitys ei saa jäädä odottamaan seuraavia vaaleja. Edustaja Kerola. Arvoisa herra puhemies, mielenkiintoista, että tässä salissa on muitakin mielipiteitä kuin vain yksituumaisia mielipiteitä, ja nyt viittaan tietenkin edustaja Immosen mielipiteeseen. Ja erittäin hyvä, että toitte näitä asioita esille. Ja näin on käynyt aina, että kun ollaan erimielisiä nimenomaan tästä mielikuvamainonnasta, niin ryhdytään puhumaan aikuisten maailmasta. Mutta nyt meidän täytyy muistaa, että tämä lakialoite ja tämä asia tähtää nimenomaan lasten ja nuorten mielikuvamainontaan, ei kauttaaltaan ympäri ämpäriä. Ja siksi haluan edustaja Immoselta kysyä, jota en nyt täällä salissa kyllä näe, että kun hän sanoo, että tästä ei olisi mitään hyötyä, niin esitän hänelle vastakysymyksen, että mitä haittaa tästä mahtaa olla, jos mielikuvamainonta kiellettäisiin. Ja kysyn samaan hengenvetoon sitä, että mitä ihmettä varten mainoksia on, jos on todettu, että niillä ei ole mitään vaikutusta mihinkään. Mitä ihmettä varten on psykologeja, mielikuvamainonnan tekijöitä, niiden suunnittelijoita ja yleensä iso komppania mainoshenkilöitä, jos heillä ei ole tarkoituksena se, että joku tuote saataisiin kaupaksi. Vielä pahemman minusta tästä asiasta tekee se, että tämä mainostaminen kohdennetaan alaikäisiin lapsiin ja nuoriin. Silloin voi kysyä, että kenellä on vastuu, onko edes vastuuta kenelläkään mistään asiasta. Ja toivon, että tässä ei ryhdytä moralisoimaan, vaan nimenomaan katsotaan asiaperusteisesti sitä, että ovatko lapset ja nuoret ne oikea kohde, joihin meidän täytyy kohdentaa alkoholin mielikuvamainontaa. Edustaja Saarikko. Niin, arvoisa puhemies, edustaja Kerola osui kyllä naulan kantaan toteamalla sen suuren ristiriitaisen paradoksin, jota elinkeinoelämä, panimoteollisuus, ne tahot, jotka eivät tähän rajoitukseen myönteisesti suhtaudu, myös mainos- ja viestintäalan tietyt tahot, kun he toteavat, että
että mitäs merkitystä tällä mainonnalla on, että ei sillä ole vaikutusta lasten ja nuorten suhtautumiseen ja käyttäytymiseen alkoholin kanssa. Jos tämä näin olisi, niin miksi ihmeessä sitten mainostettaisiin? Miksi yritykset tuhlaisivat miljooniaan siihen, että tuotteita mainostettaisiin, ellei sillä olisi myynnin edistämisen kannalta mitään merkitystä? Kuten edustaja Rehula aikaisemmassa puheenvuorossaan totesi, alkoholipolitiikkaan vaikuttavat keskeisellä tavalla tuotteen hinta, tuotteen saatavuus ja kolmantena tekijänä sen mainonta. Emme ole yrittäneetkään keskustassa, me siis koko eduskuntaryhmä, joka tämän lakialoitteen allekirjoitti, väittää, että tällä mielikuvamainonnan rajoittamisella, vain tuotetietojen esittämisellä ja muulla tavoin lasten ja nuorten kohdistuvan mielikuvamainonnan rajoittamisella jollain tavalla muutettaisiin koko suomalaisen alkoholipolitiikan suunta. Ei tietenkään, mutta tämä on yksi osa sitä ja yksi askel sitä. Se laajempi kuva, jossa sitten mukaan astuvat myös aikuiset ja jotenkin ympyrää sulkien näistä keskusteluista kysymyksemme työurasta. Siitä, miten alkoholi on monelle syy työkyvyttömyyteen ja sairauspoissaoloihin, miten suuri sosiaalinen ja inhimillinen ongelma se on usealle perheelle, miten valtavat taloudelliset kustannukset yhteiskunnalle siitä koituu suorina haittavaikutuksina miljardiluokkaa. Nämä ovat isompia kysymyksiä, jotka koskevat koko alkoholipoliittista lainsäädännön uudistusta, joka niin ikään on hallitusohjelmaan kirjattu tämän mielikuvamainonnan tavoin. Arvoisa puhemies, näitä molempia esityksiä täällä eduskunnassa keskustan eduskuntaryhmä nyt kuumeisesti odottaa. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 9. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään hallintovaliokuntaan. Edustaja Soukola. Arvoisa herra puhemies, on kunnia saada esitellä valtiopäivien ensimmäinen lakialoite. Tapahtukoon se arvolleen ansaitsemallaan paikalla. Kuntien toiminnassa on enenevä merkitys sellaisilla osakeyhtiöillä ja muilla yhteisöillä, jotka harjoittavat liiketoimintaa ja joissa kunnalla on sellainen ratkaiseva määräysvalta, joista viittauksen kirjanpitolain 1. luvun 5. pykälän säädetään kuntalain 16a pykälässä, jonka mukaan tuollainen osakeyhtiö tai muu yhteisö yhteisnimityksellä kunnan tytäryhteisö kuuluu osana kuntakonserniin. Ja kuntakonsernin kuuluvien osakeyhtiön toiminnasta on kunnallisten päättäjien ollut joskus hyvin vaikea saada ajantasaista tietoa. On katsottu, että osakeyhtiön laki estää toimittamasta yhtiön taloudellista tilanteesta tietoa esimerkiksi kuntien tarkastuslautakunnille. Kuntakonsernin kuuluvalla tytäryhteisöllä on kuntalain muutoksessa säädetyn 70 pykälän mukainen tiedonantovelvollisuus kunnan hallitusta kohtaan. Kunnan hallituksen oikeustietojen saantiin on kyseisessä pykälässä ilmaistu jossain määrin rajoittavasti, nimittäin sanolla, sitaatti alkaa, kuntakonsernin taloudellisen aseman arvioimisen ja sen toiminnan tuloksen laskemiseen tarvittavat tiedot, sitaatti päättyy. Sanamuoto viittaa lähinnä vain pääkohdittaiseen tietojen antamiseen. Lain kohdasta ei liian selvästi ilmene kumpi taho, kunnanhallitus tai tytäryhteisö, erimielisyyden ilmetessä ratkaisee, mitkä tiedot ovat kyseisiä tarvittavia tietoja ja mitkä eivät. Käytännössä on esiintynyt epätietoisuutta esimerkiksi siitä, onko kunnanhallituksella oikeus saada kunnan tytäryhtiöltä kaikki yhtiön palkattujen johtohenkilöiden palkka, palkkaustiedot mahdollisine bonus-, eläke- ja muine järjestelyineen. Kunnan tarkastuslautakuntaa nähden ei tytäryhteisölle ole säädetty minkään asteista kyselyä koskevaa tiedonantovelvollisuutta. Tämä ilmenee vastakohtaispäätelmillä kuntalain 70 pykälästä ja etenkin 74 pykälästä. Rajaahan kyseinen 74 pykälä tiedonsaantioikeuden kohdistumaan vain kunnan viranomaisiin. Arvoisa puhemies, selostettu tiedonsaantia koskeva nykyinen asiantila ei ole kunnallisen demokratian hyvän kunnallisen hallinnon kannalta paras mahdollinen. Kunnan hallitus ja tarkastuslautakunta koostuvat kuntavaalitulokseen perustuvalla tavalla demokraattisesti valitusta luottamushenkilöistä, ja niillä on kunnan asioiden hoidossa ja hoidon kontrolloinnissa keskeinen asema.
jäävittömän kontrollin merkitystä korostavat ne intressikytköksistä johtuvat rajoitukset, jotka kuntalain 35 pykälän ja 71 pykälässä säädetään henkilön vaalikelpoisuudelle kunnanhallitukseen ja tarkastuslautakuntaan. Edellä kerrotusta syystä on aiheellista täydentää ja selventää nykyistä sääntelyä kuntalaissa. Ensinnäkin on syytä uuden säännöksen myötä nostaa tarkastuslautakunta sellaiseksi elimeksi, jolla on tiedonsaantioikeus myös tytäryhteisöjen osalta ja vieläpä samassa laajuudessa kuin kunnanhallituksella. Toiseksi on kummankin elimen osalta syytä säätää tiedonsaantioikeus sillä tavoin laajaksi, että kysyvä instanssi, siis kunnanhallitus tai tarkastuslautakunta, määrää, mitä tietoja ja missä laajuudessa on annettava ja tiedot on annettava viipymättä. Arvoisa herra puhemies, Transparency International Suomi on tutkimuksessaan korruptio Suomessa kritisoinut yhteiskunnan rakenteellista piilokorruptiota. Tällaista piilokorruptiota ja hyvävelijärjestelmää on kuntien ja niiden toimintaan läheisesti liittyvien yhtiöiden toiminnasta vaikea havaita. Lakialoitteen tarkoitus on tehdä näiden kuntakonsernin kuuluvien osakeyhtiöiden hallinnointia läpinäkyvämmäksi ja poistaa tällä tavoin tilaisuuksia piilokorruptioon. Huolimatta nyt esitetystä tiedonsaantioikeuden laajentamisesta ei ole tarpeen erikseen sääntää muutoksia julkisuus- ja salassapitonormistoon. Niiden osalta tullaan edelleen toimeen sillä nykyisellä lainsäädännöllä, joka sääntelee liike- ja yrityssalaisuuksien suojaa sekä muuta tietosuojaa. On kuitenkin syytä todeta, että kuntakonsernin kuuluvan tytäryhteisön johdon palkka, palkkaus ja muut etuusjärjestelyt eivät ole liike- tai yrityssalaisuus, jolla ne pitäisi kuntalaisilta salata. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään hallintovaliokuntaan. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 10. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 15.2.2013 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen hyväksytty. Eduskunnan seuraava täysistunto on perjantaina 15.2.2013 kello 13. Täysistunto on päättynyt.